Tervetuloa kuuntelemaan Charles Dickensin teosta Elämän taistelu. Tässä tarinassa seuraamme nuoren miehen David Copperfieldin matkaa kohti aikuisuutta, täynnä kipeitä, mutta myös toivoa antavia kokemuksia. Dickens kuvaa elämän kovia taisteluita ja yksilön kamppailuja unelmien ja todellisuuden ristiaallokossa. Liitymme Davidin matkaan, kun hän kohtaa elämän ilot ja surut, rakkauden ja petoksen, ystävyyden ja vihamielisyyden. Ja kaikki nämä teemat avaavat syvällisiä pohdintoja inhimillisestä kärsimyksestä ja kestävyydestä. Chapter 1. Taisteltiinpa kerran kuuluisassa Englannissa yhdentekevää milloin ja missä surmaava taistelu, oli pitkä kesäinen päivä ja aaltoileva ruoho vihantana. Moni itsestään kasvanut kukka, jonka luoja oli aikonut hyvän tuoksuiseksi kasteen vastaanottajaksi, tunsi sinä päivänä lasitetun kupunsa reunoihin asti verestä täyttyneeksi ja nyökistyi maahanpäin kauhistuksissaan. Moni hyönteinen, joka oli saanut hennon värinsä viattomista kasveista ja niiden lehdistä sai nyt toisenlaista väriä kuolevista miehistä ja jätti peljästyneenä lennellessään jälkeensä luonnottomia merkkejä. Välkkyvä perho tahrasi siipensä reunat vereen. Joki virtasi punertavana, ja tannertunut maa muuttui ropakoksi, sillä ihmisten ja hevoisten jälkihin kokoutui verta, joka punersi ja loisti kaikkialla auringonpaisteessa. Parasta, ettemme saisi tietää, mitä kuu näki tällä taistelukentällä, kun se nousi ilman äären mustahkosta reunasta, joka yhtätasaisena siellä täällä pistäytyi puun tahi töyräkkeen taakse, ja kun se sitten kohosi taivaslai ja silmäili alalta kenttää, jossa makasi kuolleita kasvot ylöspäin. Aikoinaan olivat nämä äitinsä rinnoilla tähystelleet äitinsä silmäyksiä tai uinailleet onnellisina. Parasta ettemme saisi tietää salaisuuksia, joita jäljestäpäin kuiskaili myrkyttynyt tuuli, puhaltaessaan tämän päivän hävitysten, tämän yön kärsimysten ja kauhujen näyttämön yli. Monta kertaa valaisi yksinäinen kuu tätä taistelupaikkaa, monta kertaa vahtasivat tähdet sitä surullisina sekä tuuli puhalsi. Monta kertaa sen yli, mistä ilmansuunnasta milloinkin, ennen kuin tämän taistelun jäljet ennättivät haihtua pois. Tosin hävisivät ja haihtuivat ne vähitellen, mutta pysyivät sentään yhä jäljellä. Pienissä yksityissuhteissa sillä luonto, joka on paljon ylhäisempi. Ihmisen intohimoja tuli kohta jälleen levolliseksi ja hymyili rikokselliselle taistelukentälle samoin kuin ennenkin sen viattomana ollessa. Leivot visertelivät yläällä sen kohdalla. Kiitävien pilvien varjot ajelivat toisiansa nopeasti ruohokon, viljavainioiden, naurismaiden metsän likeisen kaupungin huoneiden ja kirkontornien kattojen yli selkeän ilman ääreen päin, jossa taivas ja maa kohtaavat toisensa ja jonne iltarusko katoaa. Toukoja pantiin, ne kasvoivat ja korjattiin. Joki, joka kerran oli virrannut punertavana, käytti nyt myllyä. Miehet työskentelivät auran ja viikatteen kanssa rauhallisissa toimissa. Lampaat ja karja syönnöstivät. Lapset juoksentelivat huutaa hoilat, peltojen välillä lintuja karkottelemassa, savu pöyrysi ilmaan mökkiä, uunin piipuista. Kirkonkellot ilmoittivat sapatin levon, vanhat tulivat, aikansa eläneiksi ja kuolivat, kedon rauhalliset eläimet samoin kuin kukatkin pensaissa ja maassa kehittyivät täysikasvuisiksi ja kuolivat määrättyyn aikaansa, ja kaikki tämä tapahtui sillä jylhällä, verisellä kentällä, jossa tuhansia oli kaatunut isossa taistelussa. Mutta kasvavassa viljassa oli alussa mustanvihreitä pilkkuja, joita kaikki kammoksuen silmäilivät. Joka vuosi tuli sellaisia pilkkuja viljaan ja tiedettiin, että näiden viljavien paikkojen alla oli joukottain ihmisiä ja hevosia haudattuna, ja se teki maan viljavaksi. Kynnettäessä tuli siellä aina näkyviin isoja matoja, jotka kauhistuttivat peltomiestä. Ja niitä lyhteitä, jotka sieltä koottiin, sanottiin kauan perästäpäin sotalyhteiksi ja pantiin ne erikseen. Ei koskaan tapahtunut, että sotalyhdettä olisi nähty viimeiseksi kuormassa elojuhlalla. Kauan jälkeenpäin tuli kynnettäessä aina näkyviin sodanjätteitä, missä taistelu oli tulisimpana riehunut. Niillä kohdilla tavattiin silvotuita puita, hajonneiden ja hävitettyjen valli, ja ulkovarustusten jäännöksiä sekä niin tannertuneita paikkoja, ettei mikään taimi eikä vesa voinut niissä saada juurta. Pitkään aikaan ei kukaan tienoon tyttönen tahtonut hiustensa tai rintansa kaunisteeksi ottaa koreintakaan kukkaa tältä kuolon kentältä. Ja vaikka taistelupäivästä oli kulunut jo monta monituista vuotta, luultiin yhä siellä kasvavien marjojen tekevän poimijan käden paljon punaisemmaksi kuin tavallisien marjojen. Vaikka vuoden ajat kiiruhtivat edelleen yhtä nopeasti kuin kesäiset pilvenhattarat, kuluttivat ne kuitenkin vähitellen pois sodan jätteitä ja haihduttivat ympäristön asujanten mielestä sen muistoja, jotka tarinoissa vielä aina pysyivät eleillä. Mutta vihdoin ruvettiin näitä tarinoita pitämään ainoastaan vanhojen ämmien jaarituksina, jotka vuosien kuluessa tulivat yhä epäselvemmiksi, kun niitä talvivalkean ääressä juteltiin, missä itsestänsä kasvaneet kukat ja marjat olivat aikoja saaneet olla rauhassa varsissansa, sinne tehtiin nyt puutarhoja ja rakennettiin huoneita,
joiden ympärillä lapset leikittelivät sotamiehisillä. Silvotut puut oli aikoja sitten poltettu kuluvalkeassa. Vihreät pilkut olivat kadonneet viljasta, samoin kuin niiden muistokin, joista ne johtuivat. Tosin tuli kynnettäessä vieläkin joskus näkyviin ruosteisia metallipaloja, mutta vaikeeta oli sanoa, mihin niitä oli aikanaan käytetty. Ja ne, jotka sattui semmoisia löytämään, oudostelivat niitä aina ja arvelivat niistä yhtä ja toista. Vanha kiemurainen rintaharniska ja kypäri olivat niin kauan riippuneet kirkon kalkitussa holvissa. Vanhuuden heikko, puolisokea ukko sanoi niiden jo hänen lapsena ollessaan riippuneen siinä, jos ne miehet, jotka tällä kentällä saivat surmansa, olisivat yhtäkkiä nousseet ylös, kukin samasta paikasta, jossa aikainen kuolema hänet saavutti, niin olisi. Sadottain kalpeita, silvotuita sotilaita pilkistellyt sisään asuinhuoneiden ikkunoista ja ovista. Niitä olisi noussut rauhallisten asuntojen uunin liedestä. Niistä olisivat ladot ja vilja-aitat täyttyneet. Niitä olisi noussut kätkyttä tuutivan lapsenhoitajan edestä, joessa mennyt niitä joukottaen alas, myötävirtaa, myllyn rattaassa pyörähdellyt niitä, puutarha tullut niitä täyte, niityt, tallautuneet ja olkiaumat pinnistyneet kuolevista miehistä. Niin muuttunut oli nyt se taistelupaikka, jossa tuhansittain sotilaita kaatui isossa tappelussa, mutta ei se missään liene ollut muuttuneempi noin 100 vuotta takaperin kuin vähäisessä puutarhassa, jonka vieressä oli vanha kivirakennus ja sen edessä punaiseksi maalattu pylväskäytävä. Kirkkaana syysaamuna kuului tästä puutarhasta soitto ja nauru, ja 2 tyttöä tanssi siellä iloisesti nurmella, puoli tusinaa talonpojan naisia, jotka seisoivat tikapuiden päällä ja ottivat omenia puista, taukosivat työstänsä silmäilemään tyttöjä ja heidän iloansa. Heidän tanssinsa olikin viehättävää, vilkasta ja luonnonelollista. Päivä oli kaunis ja itsepaikka erinäinen, ja tytöt tanssivat keveästi ja iloisesti sydämen halulla ja riemulla. Jos ei mitään semmoista kuin miellytyshalua olisi maailmassa, niin minä luulen, ja sama lienee teidänkin ajatuksen. Me olisimme itse paljon onnellisemmat sekä paljon paremmin huvittaisimme myös muita kuin nyt teemme. Viehättävää oli nähdä, kun nämä tytöt tanssivat. Heidän tanssiansa näkemässä ei ollut ketään muita kuin nuo naiset, jotka tikapuilla seisoen ottivat omenia puista. Heistä oli ilahuttavaa, että voivat miellyttää omenanottajia, mutta omaksi huviksensa he sentään tanssivat, siltä se ainakin näytti. Ja yhtä vähän kuin he voi olla tanssimatta, yhtä vähän olisitte tekään voineet olla heitä ihailematta. Ja millaista oli heidän tanssinsa? Ei se ollut sellaista kuin operatanssijattarien, ei suinkaan, eikä myöskään niin kuin rouva X:n täysikuntoisten oppilaitten tanssi. Ei vähääkään. Ei se ollut katrillia eikä minuettia, eikä edes kohtajaistanssiakaan. Ei se ollut vanhan eikä uuden aikaista. Ei Ranskan eikä Englannin tanssia, vaan jonkunlaista Espanjan tanssia se mahtoi pikemmin olla, sillä sehän on semmoista kevyttä ja iloisaa ja siinähän sitä tulee viehättävää. Tilapäiseen mielenkiihkoon pienien kastanisien nakseesta, kun he tanssivat hedelmäpuiden alla hiekoitettuja polkuja ylös ja alas, kevyesti pyörähytellen toisiansa, näytti heidän vilpeäin liikkeidensä vaikutus leviävän ympäriinsä tältä auringonvalaisemalta näyttämöltä, ikään kuin vesiympyrä laajenee tyvenessä vedessä. Heidän liehuvat hiuksensa, heidän löyhkevät leninkinsä, kimpoilias ruoho, heidän jalkainsa alla, puiden oksat, jotka suhisivat aamutuulesta, vipisevät lehdet ja niiden täplämuotoiset varjot vihreällä maanpinnalla. Sulolemuinen tuuli, joka puhalsi maiseman yliä ikään kuin. Huviksensa pyöritti kunnaalla olevan tuulimyllyn siipiä, kaikki mitä oli näköpiirissä korkean selänteen harjalle asti, jossa mies kynti härällä ja näytti pilviä, vasten olevan ikään kuin maailman äärimmäisessä reunassa, kaikki näytti tanssivan näiden tyttöjen tavalla. Vihdoin heittäytyi nuorempi tanssivista sisarista, hengästyneenä ja nauraen, penkille levähtämään. Toinen nojautui puuta vasten hänen viereensä. Soitto, joka oli harpun ja viulun sävelistä, päättyi venähdyksellä ikään kuin kerskaten mahdistansa, vaikka se oikeastaan koetti päättyä samassa kuin tanssikin, ettei mitenkään jatkuisi puolta minuuttiakaan pitemmälle. Omenanottajat tikapuilta ilmoittivat mieltymyksensä ja alkoivat hiljaa supisten jatkaa keskeytynyttä työtänsä. Alkoivatkin tavallista ahkerammin, sillä vanhanpuoleinen herrasmies, joka ei ollut kuka muu kuin tohtori Jedler itse, tämä oli näet tohtori Jedlerin talo ja puutarha, sekä tytöt hänen tyttäriensä tuli kiireesti ulos katsomaan, mitä oli hankkeessa. Ja kuka herja piti sellaista soitonmelua hänen puutarhassansa ennen murkinaa. Tohtori Jedler oli suuri filosofi, eikä mikään soitonrakastaja oikeastaan. Soittoja ja tanssia tänään, sanoi hän, mutta pysähtyi sitten ja puhui iteksensä, luulin, että tätä päivää pidettäisiin kunniassa. Mutta maailma on täynnä ristiriitaisuutta ja lisäsi sitten korkeammalla äänellä, minkä tähden ollaan tänään tavallista mielettömämpiä. Älkää panko siitä huoliaksenne, isä, vaikka niin ollaankin, vastasi nuorempi tytär Marion heittäytyen. Hänen rintaansa vasten ja katsoen hänen silmiinsä, sillä tänään on erään syntymäpäivä. Erään syntymäpäivä, tyttäreni, vastasi tohtori.
Etkö tiedä, että aina on erään syntymäpäivä? Etkö ole kuullut, että joka minuutti astuu uusia taistelijoita tälle? Ha. On mahdotonta puhua vakaisesti siitä, tälle eriskummaiselle ja naurettavalle taistelukentälle, jota kutsutaan elämäksi. En, isäseni. Niin mitäs sinä, joka on melkein nainen, sanoi tohtori. Mutta kuinka onkaan, jatkoi hän, katsoen tyttärensä kauniisiin kasvoihin, jotka vielä olivat likellä hänen kasvojansa, niin luulen, että tänään onkin sinun syntymäpäiväsi. Eipäs, luuletteko, isä, niin todellakin. Vastasi hänen lempityttärensä supistaen punaiset huulensa isänsä suudeltavaksi. Kas niin, tässä on rakkauteni, sanoi tohtori, painaen huulensa tyttärensä huulihin. Ja palatkoon tämän merkityksinen päivä vastedeskin aina onnellisena. Tällaisessa jälkinäytelmässä kuin tässä, sanoi hän sitten itseksensä, onkin sopiva toivottaa syntymäpäivää onnellisena palaamaan. Ha. Tohtori Jedler oli, kuten jo sanottiin, suuri filosofi. Hänen filosofiansa ytimenä ja salaisuutena oli se, että maailma oli pidettävä suunnattoman suuren leikkikenttänä, eräänlaisena mahdottomuutena, jota ei järjellinen ihminen voinut tutkia. Hänen uskonjärjestelmänsä oli alusta pitäen samasta taistelukentästä syntynyttä, jossa hän eli, niin kuin kohta tulemme näkemään. Hyvä, mutta keitä oli teillä soittajina? Kananvarkaita tietysti. Mistä ne viulunvinguttajat tänne joutuvat? Alfred ne lähetti tänne, vastasi hänen tyttärensä Grace, joka juuri kiinnitti kukkia sisarensa hiuksiin. Ihaillessaan Marionin nuorellista ihanuutta, oli hän puolta tuntia ennemmin itse pannut ne Marionin päähän, mutta ne tanssiessa olivat päässeet välilleen. Vain lähetti Alfred soittajat, virkkoi tohtori. Niin, hän kohtasi heidät tiellä mennessänsä tänä aamuna varhain kaupunkiin. He kulkevat jalkasin ja olivat kaupungissa olleet yötä. Ja koska tänään on Marionin syntymäpäivä, ja Alfred luuli siten tekevänsä Marionille hyvää mieltä, niin lähetti hän heidät tänne, kirjoittaen mulle lyijykynällä lapun, että he tulisivat pitämään Marionille serenaadia, jos minä myöntäisin sen. Vai niin, virkkoi tohtori välinpitämättömänä, hän tiedustaa siis aina sinun mieltäsi. Minä en ollutkaan sitä vastaan, jatkoi Grace iloisesti, oltuaan hetkisen äänetönnä, jolloin hän, pää taaksepäin kallistuneena, silmäili sisarensa kukilla koristeltuja hiuksia. Marion, ollen iloisella mielellä, alkoi tanssia, ja minä rupesin tanssimaan hänen kanssansa. Me tanssimme Alfredin toimittaman soiton mukaan, kunnes tulimme hengästyksiin. Ja meistä oli se soitto niin kaunista, kun se oli Alfredin toimittama. Eiks niin, Marion? Oi, en minä tiedä, vastasi Mario. Aina sinä vedät minulle Alfredia. Onko se vetämistä, kun mainitsen rakastajasi nimeä? Sanoi sisar, mutta minäpä en haluakaan kuulla häntä mainittavan, vastasi itsepäinen kaunotar reväistä lehtiä muutamista kukista, joita hänellä oli kädessä, ja pudottaen ne maahan. En jaksaisi enää kuulla puhuttavan hänestä, enkä siitä, että hän on muka minun rakastajani. Olen nyt, älä puhu siten hänestä, jolla on sinua kohtaan uskollinen sydän, ja joka on kokonaan sinun omasi, virkkoi sisar, älä leikilläkään puhu niin. Ei ole maailmassa sinulla Alfredia uskollisempata, ei, virkkoi Marion, nostaen silmäkulmiansa ja välinpitämättömän näköisenä miettien, EHK ei olekaan, mutta mitä erinomaista ansiota on hänelle sitten siitä. Minä en ensinkään tahdo häntä olemaan niin uskollinen, en ole koskaan pyytänyt sitä. Jos hän ehkä tahtoo minua, mut hyvä Grace, mitä tarvitsee meidän ensinkään puhua hänestä nyt juuri. Viehättävää oli nähdä näiden kauniiden sisarusten käsikädessä kävelevän puistossa ja pitävän tällaista puhetta, jossa vakaisuus vastusti kevytmielisyyttä, mutta rakkaus sentään vastasi rakkauden sanoihin. Aivan omituista oli nähdä kyyneleiden valtaavan nuoremman sisaren silmät ja syvän, palvan tunteen lannistava, hänen puheissansa esiytyvää itsepäisyyttä, ikään kuin pitäen sen kanssa tuskallista taistelua. Heidän ikänsä välillä ei voinut olla eroa kuin korkeintaan 4 vuotta. Mutta niin kuin usein on laita tällaisissa tapauksissa, kun äidin hoito puuttuu kummaltakin, tohtorin vaimo oli nimittäin kuollut, piti Grace niin hellää huolta sisarestansa, että häntä olisi luullut vanhemmaksi kuin olikaan, vaikka heidän luonnontaipumuksensa erosivat enemmän toisistansa kuin heidän ikänsä näytti tahtovan myöntää, ei Grace sentään voinut muuten kuin myötätuntoisuudella ja rakasmielisyydellä ottaa osaa sisarensa lapsellisiin mielikuvituksiin. Oi ylhäinen äidin tehtävä, kun tällainenkin varjomainen ja himmeä kuvastus siitä jo puhdistaa. Niin sydämen ja korottaa hienostuneen ihmisluonteen lähemmäksi enkeleitä. Kun tohtori silmäili heitä ja kuuli mitä he juttelivat, niin alkoi hän ensin mieli keveänä. Ainoastaan miettiä millaista hulluutta on kaikki rakkaus, kaikki mielitahtoisuus ja sellainen hyödytön pakko, joka tulee nuorille, kun he aikavälin uskovat saippuakellu kaltaisessa asiassa olevan todentekoa, vaikka kuitenkin siinä aina pettyvät. Mutta Gracen taloudellinen kyky, itsekieltoisuus, lempeä luonne ja kaino,
jossa kuitenkin piili paljon mielenlujuutta ja rohkeutta ja joiden ominaisuuksien kautta hän vähänvaateliaana talousihmisenä erosi häntä kauniimmasta sisarestansa esiytyivät selvinä tohtorin silmien eteen. Tohtori mieltä pahoitti Gracen tähden, pahoitti molempien tyttäriensä tähden se, että elämä oli semmoista naurettavaa ilveilyä, kun se oli. Ei tohtorille tullut koskaan mieleen tutkia, koettivatko hänen molemmat tyttärensä, tai jompikumpi heistä käsittää elämää jollakin tavalla todentekona. Mutta oliko hän filosofi? Luonnoltansa hyvä ja ylevämielinen mies oli hän sattunut kompastumaan tavalliseen filosofiaan, kiveen, joka ei olekaan niin tietämättömissä kuin alkemistien tutkimusten esine. Se kivi pettää usein hyvät ja ylevämieliset miehet sekä on semmoista turmiollista laatua, että se muuntaa kullan kuonaksi ja tekee kaiken, millä on arvoa, mitättömäksi. Brithen, äännähti tohtori, kuules Brithen, pieni hyvin juron ja tyytymättömän näköinen mies tuli ulos huoneesta ja vastasi tohtorille säädyttömään tapaan, mitä sitten. Missä on aamiaispöytä? Kysäisi tohtori. Sisällä vastasi Brit, etkö aio kattaa sitä täällä ulkona, kuten sanoin sulle jo eilen illalla, virkkoi tohtori. Tiedäthän, että tulee vieraita, että tässä on nyt aamulla ennen postivaunu tuloa, paljon puuhaa ja että tämä tilaisuus on aivan erinomainen. Minä en voi tehdä mitään ennen kuin naiset tuovat omenia puista, vastasi Brit, korottaen ääntänsä joka sanalla, joten se tuli liiankin korkeaksi. No, eiköhän ne nyt jo tuo, sanoi tohtori katsahtaen kellonsa ja sitten taputtaen käsiänsä. Clemency tulli joutuin alas. Kyllä, vastasi nainen tikapuiden päältä ja kiiruhti alas. Se työ on tehty. Joutukaa tytöt. Kaikki laitetaan valmiiksi puolessa minuutissa. Samassa alkoi hän kovasti puuhata, ja koska hän oli muodoltaan naurettavan näköinen, niin maksanee häntä vähän tarkemmin esittää. Hän oli noin 30 vuoden vanha. Hänen kasvonsa olivat lihavat ja hauskat, vaikka se, että ne olivat omituisesti kireellään, teki ne naurettavan näköiseksi. Mutta kuitenkin oli se erinomainen kömpelyys, joka esiytyi koko hänen ryhdissänsä, ja käytöksessänsä ilveellisempää kuin mitkään ilveelliset kasvot maailmassa. Jos sanoi, että hänellä oli molemmat jalat samalla puolella ja vieraat kädet, ja etteivät nämä 4 raajaa näyttäneet olevan minkäänlaisessa yhdistyksessä keskenään eikä oikeissa paikoissa ruumistakaan, niin saa selvän kuvauksen todellisuudesta. Jos sanoi, että hän oli vallan tyytyväinen ja mielistynyt tällaiseen jäseniensä järjestykseen, ja piti sitä asiana, joka ei ensinkään liikuttanut häntä, sekä käytti käsiänsä ja jalkojansa miten sattui, antaen niiden käänteillä aivan mielivaltaisesti, niin on se ainoastaan toden puhumista hänen miellyttäväisyydestänsä. Pukuna oli hänellä pari itsepäisiä jättiläiskenkiä, jotka harvoin pitivät lukua, mihin jalat niitä tahtoivat viedä siniset sukat, monenvärinen karttuuni leninki, jota rumemman kuosista ei rahalla ole saatavana, ja valkoinen esiliina. Hän piti aina lyhyitä hihoja, joten hänen kyynärpäänsä olivat paljaina ja niihin sattumuksen kautta syntyi kipeitä. Kyynärpäänsä näyttivät kovin huvittavan häntä, sillä alinomaa koetti hän katsoa niihin vääntämällä käsivarsiansa. Usein oli hänellä pikkuinen lakki milloin mitenkin päälailla vaan, harvoin samalla tavalla kuin muut pitävät sellaista päähinettä. Kuitenkin oli hän kiireestä kantapäähän asti erinomaisen puhdas ja näytti tahtovansa olla tavallaan sieväkin. Hänen kiitettävä halunsa pysyä miellyttävänä ja säädyllisenä sekä itsensä että muiden silmissä oli syynä hänen sellaiseen omituiseen tapaansa, että hän tuostakin nyki kureliivinsä, plansettia ja sitten leninkiänsä, kunnes se laskeutui hänen mieleisensä asentoon. Sellainen oli ulkomuodoltansa Clemency Newcomb, jonka itsensä luultiin tietämättään väärentäneen ristimänimensä Clementian tuon kaltaiseksi. Mutta ei se sentään ollut varmaa sillä. Hänen kuuro, vanha äitinsä, joka oli ollut sangen omituinen eukko ja jota hän lapsuudestansa asti oli elättänyt, ei ollut enää elossa, eikä hänellä ollut muitakaan sukulaisia. Nyt kattoi hän innolla pöytää. Välisti seisoi hän ruskeat käsivartensa ristissä, kynsien teräviä kyynärpäitänsä ja silmäillen levollisen valmistuksia. Välisti taas, kun yhtäkkiä muisti, minkä oli unohtanut kiiruhtista noutamaan. Molemmat lakimiehet tulevat, isäntä, sanoi Clemency semmoisella äänellä, joka ei ilmoittanut suurta hyväntahtoisuutta. Aha, vastasi tohtori mennen portille heitä vastaan. Hyvää huomenta, hyvää huomenta. Grace piiani, Marion, tässä ovat herrat Snitchie ja Craggs, missä on Alfred. Kyllähän kohta palajaa, vastasi Grace. Hänellä oli niin paljon puuhaa tänä aamuna matkaan valmistautuessa, että hän nousi ylös jo päivän koitossa. Hyvää huomenta, herrat. Neitiseni, sanoi herra Snitchie, saan sanoa teille omasta sekä Craggsin puolesta tämä kumarsi hyvää huomenta. Hyvä neiti, jatkoi hän sitten, kääntyen Marioniin päin, sallikaa minun suudella kättänne, ja teki sen samassa. Toivon, että saisimme vastedes vielä 100 kertaa viettää tätä merkillistä päivää, vaikka se kuitenkin oli epävarmaa.
Lähtivätkö nämä sanat hänen sydämestänsä, sillä hänessä ei näköään ollut kovin suurta myötätuntoisuutta muihin, ha, nauroi tohtori filosofiallisesti kädet taskussa. Viettää tätä suurta farssia oikein kuusinäytöksisenä. Mutta sentään ette soisi tätä suurta farssia lyhyemmäksi siinä olevan miellyttävän näyttelijättären tähden. Siitä olen varma, sanoi Snitchey, pannen sinisen portföljinsa, jossa oli asiakirjoja pöydän jalkaa vasten. En suinkaan, vastasi tohtori. Eläköön hän nauraaksensa sille niin kauan kuin jaksaa ja sanokoon sitten kuten ranskalaisessa puheenparissa sanotaan, farssi on loppunut, esirippu alas. Se ranskalainen puheenparsi, sanoi herra Snitchey, alkaen tarkastaa sinisen portföljinsa. Sisusta on väärä, ja teidän filosofianne myöskin väärä, uskokaa se. Sen olen monta kertaa sanonut. Ei mitään vakaista elämässä. Mitä on laki sitten? Leikkiä, vastasi tohtori. Oletteko koskaan ollut lakiasioissa? Kysäsi Snitchey, luoden silmänsä ylös portföljistään. En koskaan, vastasi tohtori. Sepä se, jos kerrankin olisitte ollut, niin varmaan olisitte saanut toisenlaisen käsityksen laista Craggs, jota Snitchey näytti kokonaan edustavan ja jolla ei ollut pienintäkään halua oman käsityksensä mukaan puhua tai toimia. Tohti tässä kuitenkin tehdä yhden omatakeisen muistutuksen. Siinä tuli ilmi se ainoa aate, jossa hän oli jaksanut vapautua Snitcheyn vallanalaisuudesta, tai jossa hänellä ei ollut aivan yhtäläinen ajatus kuin Snitcheyllä. Ton maailmassa sentään monta viisasta miestä, joilla tässä suhteessa on hänen mielipiteensä. Se on tehty liian helpoksi, sanoi H.R.A. Craggs. Lakiko? Kysäisi tohtori. Niin, vastasi herra Craggs, ja kaikeksi muuksikin kuin helpoksi. Kaikki on minusta nykyaikaan helppoa, ja se on juuri tämän ajan suurin vika. Jos maailman elämä on leikkiä, jota en aio vastustaakaan, niin on se ainakin pidettävä leikkinä, jota on vaikea selittää. Se on pidettävä mitä ankarimpana taisteluna. Sitä tarkoitan. Mut nyt on se todellakin tehty liian helpoksi. Elämän porttien saranat voidellaan, vaikka niiden pitäisi olla ruosteessa, ja kohta päästään varmaan. Niin pitkälle, etteivät ne portteja availtaessa anna mitään ääntä, vaikka niiden pitäisi narista. Herra Craggs näytti todellakin narisevan omilla saranoillaan lausuessaan. Tämän ajatuksen, joka toisiin teki vieläkin suuremman vaikutuksen. Sen tähden, että hän oli tunteeton, kuiva ja laiha mies, harmaissa ja sinisissä vaatteissa ja niin muodoin näköään aivan kuin piikivi. Hänen päässänsä kiilui pari pikkuista silmää, jotka näyttivät ikään kuin säkenöivän. Luonnon 3 valtakunnalla oli kullakin edusmiehensä näissä haaveellisissa kiistelevissä herroissa, sillä Snitchey oli ikään kuin harakka tai korppi, vaikkei ihan niin sileä, ja tohtorin kasvot olivat rypyissä kuin omena talvella, täynnä kuoppia, jotka merkitsivät linno. Nokan jälkiä omenassa ja niskassa pieni hiussiipukka, joka vastasi omenan kantaa. Nyt astui puutarhaan nopein askelin kaunis, nuori mies matkapuvussa. Hänen kasvonsa säteilivät ilosta ja toivosta, samoin kuin kaunis aamukin juuri näytti tekevän. Hänellä oli mukanansa mies, joka kantoi koreja ja paketteja. Nuot 3 äskeistä kiistelijäämme asettuivat vieretysten, ikään kuin onnen sisarien veljet tai ikään kuin 3 sulotarta. Mitä tuntemattomimmassa valepuvussa tai ikään kuin 3 kovanonnen profeettaa nummella ja tervehtivät äsken tullutta. Terve tulemastasi takaisin, Alf, sanoi tohtori iloisesti. Toivon, että saisitte satoja kertoja uudelleen viettää tätä merkillistä päivää, virkkoi Snitchey hiukan kumartaen. Uudelleen, kertoi Craggs paasiäänellänsä, kun Snitchey sai tuon sanotuksi. Mitä nyt, mikä patteri? Lausui Alfred seisahtuen 1, 2, 3, jotka eivät suinkaan ole hyvän merkkejä suurella merellä edessäni. Ilahuttavaa sentään, etten teitä kohtaa ensimmäiseksi tänä aamuna, sillä silloin pitäisin tätä pahan enteenä, vaan Grayson, lempeän, miellyttävän Grayson kohtasin ensisti, joten siis ei minun tarvitse yhtään peljätä teitä. Jos muistatte oikein, herra Alfred, niin minut te ensimmäiseksi kohtasitte, sanoi Clemency. Grace oli lähtenyt ulos jo ennen päivän nousua, ja minä oli sisällä. Niin olikin. Clemencyn kohtasin ensimmäiseksi, myönsi Alfred, mutta ei myöskään. Clemencyn ollessa liittolaisena, niin minun tarvitse teitä säikähtää. Ha. Minun sekä Craggsin puolesta, virkkoi Snitchey, millaista uhkamielisyyttä, ehkä ei niinkään pahaa kuin luulisi, vastasi Alfred ja pudisti kädestä tohtoria. Sekä Snitcheyta ja Craggsia, jonka tehtyä hän alkoi katsella ympärillensä. Mutta mihin kummalle ne ovat menneet? Hän kiiruhti molempain sisarusten tykö, ja tarpeetonta on likemmin selittää, miten hän tervehti ensin Marionia ja sitten Gracea. Huomautamme ainoastaan sen, että herra Craggsista oli semmoinen tervehtiminen saattanut olla liian helppoa. Luultavasti sen tähden, että tahtoi kääntää heistä pois toisten huomiota, meni tohtori Jedler pikaisesti aamiaispöytään, jonka ympärille kaikki heti ilmestyivät. Grace rupesi emännäksi,
ja valitsi itsellensä sellaisen paikan, että hän erotti sisarensa ja Alfredin muusta seurasta. Snitchy ja Craggs istuivat vastapäätä heitä, välillänsä varmuuden vuoksi Sinin portfölji, ja tohtori istui, niin kuin tavallisesti vastapäätä Gracea. Clemency tallusteli koneellisesti pöydän ympärillä tehden atrioitseville palvelusta, ja synkkämielinen Brit oli toisen, pienemmän pöydän ääressä hovimestarina, harjoittaen taitoonsa ison häränlihakimpaleen ja sian kinkun leikkaamisessa. Lihaa. Äänähti Briten, joka lihaveitsi toisessa ja kahveli toisessa kädessä, lähestyi herra Snitcheytä, pölähyttäen hänelle saman kysymyksen. Totta kaiketi, vastasi lakimies, tahdotteko tekin, kysyi hän sitten Craggsilta. Siitä olkaa varma, oli vastaus. Annettuansa näille liha- ja tohtorille myöskin tarpeenmukaisesti toisilta ei hän kysynytkään tahtoivatko he lähestyi. Hän lakimiehiä niin laikelle kuin säädyllisyys myönsi ja katseli ärein silmin, kuinka lihaa heiltä luisti. Kuitenkin lauhtuivat hänen kasvonsa, kun herra Craggs, jonka hampaat eivät olleet parhainta laatua, oli lihapalaa nielessään tukehduksissaan ja yhtäkkiä virkahti, minä luulin hänen menneen. No, Alfred, sanoi tohtori, juttele nyt muutama sana asiatoimista, kun tässä suurustelemme. Niin juttele kun suurustelemme, kertoivat Snitchy ja Craggs, joilla ei vielä ainakaan näyttänyt olevan halua lähteä pöydästä, vaikka Alfred oli istunut pöydässä mitään nauttimatta, ja hänellä oli juuri tärkeitä asiatoimia. Vieressänsä vastasi hän kuitenkin kunnioittavaisesti, kuinka vaan suvaitsette. Vakaista jos mikään, aloitti tohtori tällaisessa farssissa kuin tässä, jatkoi Alfred. Aivan niin, vakaista jos mikään tällaisessa farssissa kuin tässä, pitkitti tohtori. Pitäisi olla se, että eronhetki sattuu juuri täksi kaksinkersaiseksi syntymäpäiväksi. Tämän päivän kanssa yhdistyksessä on meillä 4 monta hauskaa tapahtumaa. Sekä muisto pitkästä ystävällisestä yhdessä olostamme, mutta se ei oikeastaan kuulu asiaan. Kyllä, vastasi nuori mies, kyllä se kuuluu asiaan, kuuluu paljonkin asiaa. Sen sanoo sydämeni minulle tänä aamuna ja samoin sanoisi teidänkin. Sydämenne teille. Siitä olen varma, jos tahtoisitte antaa sen puhua. Minä lähden teidän talostanne tänään. Minä lakkaan olemasta teidän holhottavanne. Me katkaisemme ne hellät yhdyssiteet, jotka pitkän ajan kuluessa ovat syntyneet välillemme ja joita ei koskaan enää voi samalla tavalla solmeta. Toiset siteet ovat tosin syntymäisillään, tätä sanoessansa katsoi hän Marioniin, joka istui hänen vieressänsä, mutta niiden solmeaminen on kuitenkin niin tärkein asianhaaren kanssa yhdistyksessä, etten luule voivani niistä nyt puhua. Näettehän nyt, lisäsi hän sitten tehden pilaa omista ajatuksistansa sekä tohtorista, että on sentään vakaisuutta tässä isossa, naurettavassa tomuläjässä. Tunnustetaan se tänään. Tänään, virkkoi tohtori, kuules poikaa. Ha, minkä tähden on hullunkurisen vuoden kaikista päivistä tämä juuri siihen sopivin tämä päivä. Jona iso taistelu taisteltiin tällä paikalla. Tällä paikalla, jossa nyt istumme, jossa näin tyttäreni tänä aamuna tanssivan, jossa hedelmiä äsken otettiin meidän syötäväksemme. Puista, joiden juuret imevät ravintonsa ihmisten ruumiista eikä maasta. Niin monta miestä kaatui tällä paikalla, että kokonainen hautausmaa olisi voinut täyttyä niistä luista, siitä luumaasta ja niistä murskautuneiden pääkalloja. Siruista, joita jo minunkin muistaakseni monta miespolvea tappelun jälkeen on kaivettu ylös jalkojemme alta. Eikä kuitenkaan siinä tappelussa ollut 100 miestä, jotka olisivat tietäneet minkä johdosta ja mitä varten he taistelivat. Ei 100 miestä voittoriemun pitäjissä, jotka olisivat tietäneet minkä tähden he riemuitsivat. Ei 50 ollut etua enemmän kuin tappiotakaan voitosta. Ei 5 miestä ole ollut tähän päivään asti, joilla olisi ollut sama mielipide tämän tappelun syistä ja seurauksista, eikä kukaan ole tietänyt siitä mitään selvästi, paitsi ne, jotka murehtivat kaatuneita. Vakaisuutta sitten tässä, sanoi tohtori nauraen. Mikä järjestelmä? Mutta minusta näyttää se kaikki sangen vakaiselta, vastasi Alfred. Vakaiseltako, virkkoi tohtori. Jos näet mitään vakaista tuommoisissa asioissa, niin tuut välttämättömästi hulluksi, tai kuolet, tai on sun kiipeäminen vuoren huipuille ja eläminen siellä erokkaana. Mut kun siitä on niin pitkä aika kulunut, sanoi Alfred. Pitkä aika, vastasi tohtori. Tiedätkö sit mitä maailma on tehnyt siitä pitäen? Tiedätkö mitä se sitä ennen teki? Mä en suinkaan tiedä. Se on vähän käynyt oikeutta, huomautti Snitchey, hämmentäen teekuppiansa. Vaikka oikeus on tehty liian helpoksi, lisäsi hänen kumppaninsa, mutta suokaa anteeksi, tohtori, huomautukseni, jatkoi Snitchey, erittäinkin kun tämän juttelun aikana. Olette jo monta kertaa tullut tuntemaan, että mun mielestäni on maailmalla juuri oikeudenkäyntinsä. Ja koko lainjärjestelmänsä sangen vakava puoli, josta sen tähden maksaa myös puhuakin, kun siinä on kunnioitusta. Clemency Newcomb sattui nyt sysäämään pöytää, että talrikit ja vadit rämisivät. Mitä nyt?
Mikä nyt tuli, sanoi tohtori, tuo sininen laukku kirottukoon tuossa jaloissa ja kompastuttaa, vastasi Clemensi, kun siinä on kunnioitusta herättävä tarkoitus, jatkoi Snitchey edelleen keskeytynyttä puhettansa. Onko elämä farssia, koska meillä on lait? Tohtori nauroi ja katsoi Alfrediin. Minä myönnän, jos niin tahdotte, että sota on hulluutta, pidätti Snitchey. Sinä olemme samaa mieltä, sillä tässä on meillä esimerkiksi hymyilevä maisema. Hän osoitti sitä kahvelilla, jossa sotamiehen rosvot kerran mellastivat, hävittäen kaikki miekalla ja tulella. Hai hi hai. Paljas sellainen ajatus, että joku vapaaehtoisesti antautuu tulen ja miekan vaaraan, on jo mielettömyyttä, hulluutta ja sangen naurettavaa. Ette voi muuta kuin nauraa kanssaihmisiänne ajatellessanne heitä, mutta silmäilkää nyt tätä hymyilevää maisemaa sellaisenansa. Ajatelkaa lakeja, joita meillä on omistusoikeudesta, ostosta ja omistusoikeuden, saannista, vuorauksesta, lahjoituksesta ja veroista. Ajatelkaa, jatko herra Snitchey sellaisella innolla ja ihastuksella, että suunsa oikein matki niitä monimutkaisia lakeja, joita on oikeusvaatimuksesta. Ja sen toteennäytöstä kaikkine ristiriitaisine, prejudikaattinensa ja epälukuisin, parlamentin päätöksinensä, jotka niiden kanssa ovat yhdistyksessä. Ajatelkaa, mikä joukko on sukkelia ja selkkautuneita oikeudenkäymismuotoja. Kaikkiin niihin lukemattomiin riitoihin, joihin semmoinen lainjärjestelmä välttämättömästi antaa aihetta, ja teidän täytyy tunnustaa, että ympärillämme erämaassa on sentään hiukan vihantaakin kohtaa. Tohdin väittää sitä, sanoi herra Snitchey, katsoen kumppaniinsa, tohdin väittää sitä sekä omasta puolestani että Craggsin. Herra Craggsin annettua tähän suostumuksensa, ilmoitti herra Snitchey, jolle kaunopuheliaisuutensa näytti antaneen uutta ruoan halua, että hän tahtoi vielä vähän paistia sekä kupinteetä. Minä en ensinkään tahdo puolustaa elämää, lisäsi hän sitten ja hieroi nauraa. Käsiensä se on täynnä hulluutta, täynnä pahempatakin kuin hulluutta. Mitä ovat mieltymyksen, luottamuksen ja voiton pyytämättömyyden vakuutukset? Pah, pah, pah. Näemme kyllä, minkä arvoisia ne ovat. Mutta te älkää naurako elämää. Te olette saanut pelin pelataksenne ja sangen vakaisen pelin. Jokainen pelaa teitä vastaan niin kuin tiedätte ja te pelaatte jokaista vastaan. Oi, kuinka se on huvittavaa, mutta te, tohtori Jedler, saatte ainoastaan nauraa voittaessanne, vaikkette sentään saa tehdä sitä liiaksi. Hi hi hi, ei liiaksi, toisti Snitchey uudelleen nyökäyttäen päätänsä ja iskien silmää, ikään kuin aikoen lisätä, tehkää ennemmin näin. No, Alfred, sanoi tohtori, mitä sanot sinä nyt? Suurin hyvän tahtoisuus, vastasi Alfred, jota voitte osoittaa minua sekä itsenne kohtaan on luullakseni se, että kerrankin koitatte unhottaa elämän taistelukentän pois mielestänne kaikkine, mitä siihen kuuluu, ja muistella elämän suurta kenttää, jolle aurinko joka päivä paistaa. Tuskinpa voisi se, minun ymmärtääkseni, saattaa häntä toiselle mielelle, sanoi Snitchey, sillä taistelijat elämän taistelukentällä ovat yhtä raivoisia ja julmia. He lyövät ja hakkaavat toisiansa ja ampuvat toisiansa takaa. Mieshukka ja hävitys on siellä aivan kauhistuttava, joten se kenttä ei ole yhtään parempi kuin tämä toinenkaan. Minä luulen, vastasi Alfred, että moni taistelu ja voitto, moni suuri alttius ja urhollisuuden ilmaus on salaista ja esiytyy usein semmosessakin, joka näyttää vähäpätöiseltä, jopa alttiuden ja urhollisuuden vastakohdalta, eikä suinkaan ole helpompata. Sen tähden, ettei kukaan ole sitä näkemässä eikä tiedä sitä kuvailla. Mutta sellaista on joka päivä nurkissa ja sopissa, vähäpätöisimmissä piireissä, miesten ja naisten sydämessä, ja jokainen semmoinen ilmaus voi sovittaa tyytymättömimmänkin. Maailman kanssa ja täyttää hänet uskolla ja toivolla vaikka 3/4 maailman väestöstä olisi taistelussa ja 1/4 kävisi oikeutta. Maailma ei ole niin huono kuin sitä huonoksi sanotaan. Molemmat sisaret kuuntelivat hänen sanojansa tarkkaavaisesti. Hyvin, hyvin, sanoi tohtori. Ei minua saa enää näin vanhana käännetyksi. Ei ystäväni Snitchey, eikä naimaton. Sisareni, hyväluontoinen Martha Jedler, joka aikaa sitten oli perheellisissä kiusauksissa, kuten hän niitä nimitti, vaan joka siitä lähtien on elänyt myötätuntoista elämää, pian sanoen kaikenlaisten ihmisten kanssa. Kuitenkin on hän niin paljon teidän kaltaisenne mielipiteiltään, jos se erottaa pois, että hän on nainen ja niin muodoin heikompi järjeltä, sekä itsepäisempi kuin te, etten mitenkään voi olla sovussa hänen kanssansa, ja sen tähden harvoin tahdon häntä tavatakaan. Mä olen syntynyt tällä taistelukentällä, aloin jo lapsena miettiä niitä kertomuksia, joita oli tästä kentästä. 60 vuotta on nyt vierinyt takapuolelleni, mut en vielä. Koko kristikunnassa, jossa kuitenkin on Jumala ties kuinka monta. Rakasmielistä äitiä ja toiveikasta tyttöä, niin kuin minunkin tyttäreni. Nähnyt mitään, joka olisi toisensa kanssa ollut sopusoinnussa. Sellaista esiintyy kaikkialla. Täytyy joko nauraa
tai itkeä näille kummastuttaville vastakohdille, ja minä ennemmin nauran. Britn, joka suurella ja alakuloisella tarkkuudella oli silmäillyt tässä jokaista puhujaa, näyttää nyt pikaisesti yhdistyneen tohtorin mielipiteeseen, jos syvää, maanalaista ääntä, joka pääsi häneltä, voi pitää naurun ilmauksena. Hänen kasvonsa olivat kuitenkin vallan liikkumattomina sekä sitä ennen, että sen jälkeen sillä vaikka pari aamiaisvierasta. Tuon salaperäisen äänen johdosta katseli ympärillensä. He eivät mitenkään voineet huomata sen häneltä päässeen, mutta hänen palveluskumppaninsa Clemency Newcomb sen kyllä tiesi, sillä mukattuansa häntä sivuun lempijäsenellänsä kyynärpäällä, Clemency kysäsi häneltä hiljaa ja nuhtelevaisesti, mitä hän nauroi. En minä sinua nauranut, murahti Britten. No mitä sitten? Ihmiskuntaa, vastasi Britten. Se on niin naurettavaa. No johan nyt jotain, hän sit tulee hupsummaksi päivä päivältä, sanoi Clemency, mukaten häntä toisella kyynärpäällänsä, ikään kuin selvittääkseen hänen ajatuksiansa. Etkö tiedä missä olet? Tarvitsetko ojennusta? Minä en tiedä niin mitään, vastasi Britnin katsanto levollisena ja muoto muuttumattomana. Minä en pidä väliä mistään. Minä en koeta selittää mitään. Minä en usko mitään enkä tarvii mitään. Vaikka tämä surullinen kuvaus hänen tilastansa lieneekin ollut ylimalkaan kovin liioiteltu. Esitti Benjamin Britnen kuitenkin, jota välistä kutsuttiin myöskin Pikku Britniksi, Britannia eroitukseksi suuresta Britnistä, samoin kuin Nuori Englanti eroitukseksi vanhasta Englannista, tilansa tässä todenperäisempänä kuin olisi voinut luulla, koska hän oli palvellut tohtorin apumiehenä kipeitä leikattaessa, ja joka päivä kuullut tohtorin selittävän luonansa kävijöille. Ettei heidän olemisensa parhaimmassakaan laadussa ollut kuin erhetystä ja mahdottomuutta, niin oli tämä palvelija onneton. Sisällisten sekä ulkonaisten vaikutusten johdosta, vähitellen vajonnut sekaantuneiden ja ristiriitaisten luulojen sellaiseen kuiluun, että totuus hänessä oli lähteensä pohjasta aivan pintaan nousseena, kun hän oli syvissä mietiskelyissä. Ainoa seikka, jonka hän selvästi käsitti, oli se, ettei tuo uusi aines, jolla herrat Snitchi ja Craggs tavallisesti mehustivat näitä keskusteluja, ollut läheskään omansa tekemään keskusteluita käsitettävämmiksi, ja aina näytti heidän aineksensa antavan tohtorille eräänlaista puolta eli voittoa. Sen tähden olivat nämä lakimiehet hänestä ikään kuin yhtenä pääsyynä hänen sellaiseen mielentilaansa, eikä hän heitä siis suinkaan suosiollisilla silmillä katsellut. Mutta tämä ei kuulu meidän asioihimme, Alfred, sanoi tohtori, koska nyt niin kuin itse sanoit, lakkaat olemasta minun holhottavanani ja lähdet meidän tyköämme sellaisilla tiedoilla yltäkylläisesti varustettuna, joita alkeiskoulu täällä on voinut antaa sinulle, ja omat opintosi Lontoossa ovat voineet kartuttaa, sekä vanha, tylsäpäinen maatohtori niin kuin minä olen voinut. Niiden lisäksi juurruttaa sinun käytännöllisessä suhteessa, niin menet nyt siis maailmalle. Sen ensi koetusajan loputtua, jonka minä, isäsi määräyksestä, olin holhojas. Kiiruhdat sinä itsemiehenä seuraamaan hänen toista määräystänsä. Jo aikaa ennen, kun ne 3 vuotta ennättävät kulua, jotka sinun tulee oleksia, vieraiden maiden lääketieteellisissä kouluissa, unhotat sinä meidät kokonaan. Niin, voithan unhottaa meidät helposti jo 6 kuukaudessa. Jos niin tekisin, mutta tiedättehän sen itse paremmin, niin en ansaitsisi enää, että puhutte mitään kanssani, vastasi Alfred nauraen. Minä en mitään tiedä, vastasi tohtori. Mutta mitä sanot sinä Marion? Marion, joka leikitteli teekuppinsa kanssa, näytti tahtovan sanoa vaikkei kuitenkaan saanut sanotuksi, että hän sai kyllä unhottaa heidät, jos voi. Grace painoi hilpeät kasvonsa sisarensa poskea vasten ja nauroi. En luule olleeni mikään väärä, epärehellinen holhutoimeni hoitaja, pitkitti tohtori, mutta asia. Vaatimuksen mukaan pitää minun nyt päästä siitä säännöllisesti vapaaksi ja saada siitä ero. Sen tähden tulivat hyvät ystävämme Snitchi ja Craggs tänne portföljiin täynnä papereita, laskuja ja asiakirjoja. Jättämään tähteet minulle uskotuista varoista, tosin soisin niitä olevan enemmänkin kuin on, mutta toivon itsesi, koska tulet kohta suureksi mieheksi, voivan kyllä kartuttaa niitä sekä muut narrittelut sinun haltuusi, jotka sinun tulee saada laillisesti allekirjoitettuina ja sinetittyinä. Laillisesti todistettuina, lisäsi Snitchi, työntäen edestänsä pois tarrikin ja ottaen portföljistä ulos paperit, joita hänen kumppaninsa alkoi levitellä pöydälle. Koska minä ja Craggs olemme olleet tohtorin apuna kaikessa, mikä on koskenut omaisuuden hoitoa, niin pitää meidän ottaa tohtorin molemmat palvelijat tähän allekirjoituksien todistajiksi. Taidatteko kirjoittaa, rouva Newcomb? En minä ole ollut naimisissa, hyvä herra, vastasi Clemency. Ah, suokaa anteeksi. Minun olisi pitänyt se jo itsestänikin huomata, sanoi Snitchey, nauraen ja katsoi häneen. Taitanettehan lukea. Taidan vähän, vastasi Clemency. Ehkä morsius aamu- ja iltarukoukset, jatkoi lakimies leikillisesti. Ei, sanoi Clemency, ne ovat vaikeita. Luen ainoastaan sormistinta. Luette sormistinta, virkahti Snitchey. Mitä sillä tarkoitatte?
ja muskotti rautaa, lisäsi Clemency, nyökäyttäen päätänsä. Kyllä hän on mieltä vailla. Suuri kanslerin hoitoon jätettävä, sanoi Snitchey, katsoen häneen. Niin, jos hänellä on varoja, huomautti Craggs. Nyt tuli Grace väliin ja selitti, että puheena olevissa esineissä oli kummassakin kirjoitus, ja sen tähden oli Clemency Newcomella niissä taskukirjallisuutta. Hän ei ole kovin halukas lukemaan tavallisia kirjoja. Ahaa, se selvittää asian, sanoi Snitchey. Nyt ymmärrän kyllä. Luulin ystävätärtämme hassuksi, sillä sellaiselta hän ainakin näyttää, jupisi Snitchey itsetyytyväisen näköisenä. No mitä on siinä sormistimessa kirjoitettuna, rouva Newcomb? En minä ole ollut naimisissa, sanoi hän sen jo, vastasi Clemency. Hyvä, olkaa sitten naimaton, virkkoi lakimies, mutta mitä on sormistimessa? Ei maksa vaivaa kertoilla, kuinka Clemency tähän mitään vastaamatta levitti heti taskunsa suun auki ja katsoi sen ammottavaan syvyyteen. Hakien sormistinta, jota kuitenkaan ei siellä ollut, ja kuinka hän sitten katsoi samoin toiseen taskuunsa ja tyhjensi sen aivan tyhjäksi. Siellä oli nenäliina, vaksikynttilän pää, omena, appelsiini, vaskiraha, rautakopli, munalukko, keritsimet koteloinensa, kourallinen värillisiä lasihelmiä, muutamia rihmakeriä, neulapyssy, hiusten käherryspapereita ja korppu, jotka kaikki hän uskoi Britenin käsiin, kunnes saisi taskunsa tarkastetuksi, ja kuinka hän sitten innossaan otti taskunsa kaulasta kiinni pitääkseen sitä suorallaan, sillä se oli erinomaisen keheä kierteilemään ja kääriytymään, kaiken ympäri mihin tapas, ja rupesi semmoiseen asentoon, joka ei ensinkään ollut sopusuunnassa ihmisen ruumiin rakennuksen eikä painonlakien kanssa. Olkoon siinä kylliksi, kun mainitsee, että hän vihdoin tapasi sormistimen ja voitollisena näytti sitä, ynnä muskotti rautaa, joista kirjoitukset olivat melkein poiskuluneet ja niin muodoin sangen epäselvät. Siinä onkin sormistin, sanoi herra Snitchey, haluten tehdä hänestä pilaa. No, mitä on sormistimella sanomista? Se sanoo, vastasi Clemency, lukien vitkaan sen ympäryskirjoitusta ikään kuin se olisi kiertänyt tornin ympäri, unhota ja anna anteeksi. Snitchey ja Craggs nauroivat. Ja niin uuden tapaista, sanoi Snitchey, ja niin helppoa, sanoi Craggs. Mikä syvä ihmisluonteen tunteminen esiytyy siinä, sanoi Snitchey. Ja kuinka sopiva se on elämän suhteihin, huomautti Craggs. No mitä on muskottiraudassa sitten? Kysyi Snitchey sen jälkeen, kohtele muita, samoin kuin tahdot muiden kohtelemaan itseäsi, vastasi Clemency. Kohtele muita vihollisinasi, lienee, tarkoitus ehkä, sanoi Snitchey. En, minä ymmärrä, vastasi Clemency, pudistaen arvelevaisesti päätänsä. Minä en ole mikään lakimies. Minä luulen, virkkoi Snitchey, kääntyen pikaisesti tohtoriin päin, ikään kuin hämmentääksensä sitä vaikutusta, jonka Clemencyn vastaus teki häneen, että jos hän lakimies olisi, hän huomaisi tuon herttaiseksi ohjeeksi, ainakin useimmille hänen klienteillensä. Ne on välistä hyvinkin röyhkeitä, niin eriskummainen maailma, ja kuitenkin syyttävät he aina meitä sellaisiksi. Uskotteko, herra Alfred, että me virassamme voisimme verrata itseämme melkein peileihin, ja kun meidän tykönämme käy useinkin häijyjä ja riidanhaluisia neuvon kysyjiä, joiden ulkomuotokin on sangen vastenmielinen, niin on väärin moittia meitä, jos emme voi silmäillä heitä mieltymyksellä. Sellainen ajatus on minulle ja luullakseni myöskin Craggsilla. Aivan niin, myönsi Craggs. Jos herra Britten tahtoisi nyt olla hyvä ja tuoda meille vähän kirjoitusmustetta, sanoi herra Snitchey, kääntyen jälleen papereihinsa päin, niin saisimme allekirjoittaa nämät ja panna näihin sinettimme, jonka tehtyä annamme nämät kaikki pois hallustamme. Samassa, muuten tulee postivaunu ja jättää meidät ennen kuin osaamme aavistaakaan. Jos saa päättää mitään toisen ulkomuodosta, niin varmaan olisi postivaunu voinut kulkea ohitse ilman, että herra Britten olisi sitä yhtään tietänyt, sillä hän seisoi kokonaan ajatuksiinsa vaipuneena, vertaillen itseksensä tohtoria näihin lakimiehiin, ja lakimiehiä tohtoriin sekä heidän klientteensa heihin kumpiinkin. Ja teki voimattomia koetuksia saada sormistinta ja muskottirautaa, näitä kahta hänelle vallan uutta aatetta yhtäpitäväisyyteen jommankumman filosofiallisen järjestelmän kanssa. Sanalla, sanoen selkkaannutti hän itseänsä paljoa pahemmin tieteisoppiin ja järjestelmiin, kuin suuri kaimansa koskaan on tehnyt. Mutta Clemency, joka oli hänen hyvä enkelinsä, vaikkei hän sitä yhtään aavistanut, sillä Clemency harvoin vaivasi itsensä mielenosoituksia näyttämällä, vaan oli aina käsillä oikeaan aikaan toimittamassa mitä oli tehtävää, toi samassa kirjoitusmustetta ja teki hänelle taas sen hyvän työn, että kyynärpäillänsä herätti hänet tietonsa, jotka herätysvälikappaleet niin virkistivät hänen muistoansa, että hän heti tuli aivan pirteäksi ja iloiseksi. Se veisi liian paljon aikaa, jos rupesi kertoilemaan, kuinka mahdoton Brittenin oli päästä vapaaksi siitä luulosta, joka on tavallista kaikilla hänen kaltaisillansa, kirjoitusmustetta, ja kynää harvoin tarvitsevilla, että nimen paneminen. Toisen kirjoittaman asiakirjan alle saattaa arveluttaviin rettelöihin ja on piamiten samaa kuin suurien rahasummien poislupaaminen,
ja kuinka hän teki epiä sitä vastaan, eikä ruvennut panemaan nimeänsä, ennen kuin tohtori. Häntä pyysi ja hänen annettiin lukea läpi se kirjoitus, jonka alle hänen piti kirjoittaa nimensä, ja joka oli niin epäselvää. Käsialaa, sanainsovusta mitään puhumistakaan, että se oli hänestä kuin kiinan kieltä ja kuinka hän sitten käänteli paperia moneen päin nähdäkseen, ettei siinä ole vaan mitään petollisuutta sekä vihdoin kirjoitti siihen nimensä, mutta tuli sen johdosta aivan lohduttomaksi, ikään kuin olisi kadottanut omaisuutensa tai oikeutensa. Ja kuinka sininen portföli, jossa oli hänen nimensä paperin kirjoitettuna, sitten alkoi niin salaperäisesti kiinnittää hänen mieltänsä, ettei hän mitenkään voinut sitä unhottaa, ja kuinka Clemens Newcomb, ajatellessaan omaa tärkeyttänsä ja arvoansa, yhtäkkiä ilostui ja heittäytyi laamalleen pöydälle, kädet levällään, ikään kuin kotka siivet hajallaan, ja laski päänsä vasemmalle käsivarrellensa. Tämä kaikki oli valmistelua salaperäisten kuvien tekoon, johon meni koko joukko kirjoitusmustetta. Näistä kuvista otti hän samassa eräänlaiset ajatukselliset jäljennökset. Kielellänsä ja päästyänsä siten kirjoitusmusteen makuun, alkoi janota. Sitä samoin kuin tiikerien sanotaan janoavan toisenlaista veteläainetta. Tahtoen alinomaa allekirjoitella ja pistää nimensä mihin sattuu. Lyhyesti sanoen, pääsi tohtori vapaaksi holhutoimestansa sekä kaikesta edesvastauksesta, joka siitä oli, ja Alfred, joka nyt itse otti hoitoonsa omaisuutensa, oli valmiina lähtemään elämän matkalle. Britten, sanoi tohtori, mene portille ja pidä silmällä vaunun tuloa. Aika joutuu, Alfred. Niin tekee, vastasi nuori mies pikaisesti. Hyvä Grace. Sananen. Muista Marionia, joka on niin nuori ja kaunis, niin miellyttävä ja ihastuttava sekä kalliimpi. Sydämelleni kuin mikään muu maailmassa. Hänet uskon minä sinun hoitoosi. Hänen hoitamisensa on aina ollut minusta pyhää. Nyt se tulee vieläkin pyhemmäksi. Tahdon uskollisesti pitää häntä silmällä. Luota minuun. Minä uskon sinua, Grace. Mä tiedän, että sä tahdot tehdä sen, ja kukahan vois katsoa sinun kasvoihisi, kuulla sinun äänesi ja kuitenkin epäillä sanojasi. Ah, hyvä Grace, jos mulla olisi sinun sydämesi, jolla on niin suuri valta itsensä, yli ja sinun tyven mielesi, kuinka rohkeana lähtisin silloin tästä paikasta. Todellakin. Vastasi Grace lempeästi hymyillen. Ja kuitenkin Grace, ei, sisareksi tulee minun sinua kutsua. Kutsu minua siksi, sanoi Grace pikaisesti. Mua ilahuttaa suuresti kuullessani sinulta sen nimityksen, älä siis kutsu minua enää muuten. Ja kuitenkin, siskoseni, jatkoi Alfred, on Marionilla ja minulla parempi kuin sinun puhtaat ja vakaat ominaisuutesi. Ovat meille hyödyksi tässä asiassa, ne tekee meitä molempia onnellisemmiksi ja paremmiksi. Jos vaikka voisin, niin en tahtoisi viedä niitä pois Marionin tuenta itseäni pitämään pystyssä. Vaunu on jo kunnan päällä, huusi Britten. Aika joutuu, Alfred, muistutti tohtori. Marion seisoi vähän matkan päässä heistä, katsoen maahan, mutta hänen nuori lempiänsä vei hänet, kuultuansa tuon sanoman, hänen sisarensa luokse, joka sulki hänet syliinsä. Koska lähden matkaan, niin pyysin Gracen minun poissa ollessani hoitamaan sinua, rakas Marion, joka olet minun kallein omaisuuteni. Ja kun takaisin palattuani vaadin omakseni sinut, rakkaani, ja tie avioyhdistykseemme silloin on avoinna, pitää meidän hartaimmaksi huoleksemme tulla se, että koetamme tehdä hänen elämänsä onnelliseksi, koetamme noudattaa kaikkea, mitä tiedämme hänen haluavan, osoittaaksemme hänelle rakkauttamme ja kiitollisuuttamme, ja korvataksemme hänelle sitä ylenpaltista hyvyyttä, jota hän halulla tahtoo meille osoittaa. Marionin toinen käsi oli hänen kädessänsä, toinen Gracen kaulassa. Hän katsoi sisarensa silmiin niin levollisesti, niin kirkkaasti, niin rakasmielisesti, että hänen silmäyksessänsä näytti olevan sekaantuneena mieltymys, ihailu, suru, ihastus ja melkein jumaloitseminen. Sisarensa kasvot olivat hänestä kuin hyvän enkelin kasvot, tyynesti ja rakasmielisesti silmäili. Tämä myöskin, sekä häntä että hänen lempiäänsä. Kun aika tulee, ja täytyyhän sen kerran tulla, jatkoi Alfred, vaikka minua ihmetyttää, ettei se ole tullut. Mutta Grace tietää parhaiten, sillä hän on aina oikeassa, kun hän tarvitsee ystävää, jolle voi avata koko sydämensä ja joka olisi hänelle samanlainen. Kuin hän on ollut meille, niin tahdomme me olla hänelle uskolliset ystävät, ja silloin tunnemme riemua siitä varmuudesta, että hän, hyvä ja rakas sisaremme, rakastaa meitä ja nauttii meiltä sellaista hellää rakkautta, kuin me hänen osaksensa suommekin. Yhä vielä olivat nuoremman sisaren silmät kiintyneinä vanhempaan sisareen. Hän ei kääntänyt niitä kertaakaan Alfrediin päin. Ja vielä
Yhä katsoi Grace levollisesti, iloisesti ja rakasmielisesti välisti hänen lempiäänsä. Ja kun kaikki tämä menee ohitse ja tulemme vanhoiksi, jolloin välttämättömästi tahdomme elää yhdessä, voidaksemme jutella. Kuluneista ajoista, sanoi Alfred, tulevat nämä ajat olemaan meistä sangen kallisarvoiset, ja ennen kaikkea tämä päivä. Silloin juttelemme toisillemme, mitä eron hetkenä ajattelimme ja tunsimme, mitä toivoimme ja pelkäsimme, ja ettei kellään meistä ollut voimaa sanoa jäähyväisiä, vaunu tulee näkyviin metsästä, huusi Britney. Hyvä, minä olen valmis, ja kuinka tapasimme toisemme jälkeen, niin onnellisina mistään huolimatta tahdomme pitää tätä päivää autuaalisimpana koko vuodessa ja viettää tätä kolmikertaisena syntymäpäivänä. Eiks niin, rakkaani? Aivan niin, vastasi vanhempi sisar vilkkaasti ja säteilevin silmin. Mut älä viivyttele nyt, Alfred, aika on käsissä, sanoi jäähyväiset Marionille, ja Jumala olkoon kanssasi. Hän painoi nuorempaa sisarta rintaansa vasten, mutta tuskin oli hän heittänyt hänet sylistänsä, kun tämä jälleen lankesi. Sisarensa kaulaan, katsoen hänen silmiinsä, jotka olivat yhtä levolliset, kirkkaat ja lempeät kuin ennenkin. Hyvästi poikani, sanoi tohtori. Todenteolla puhuminen kirjeenvaihdosta, vakavista tunteista, yhdistysteistä ja muusta sellaisesta. Ha, tiedäthän mitä tarkoitan kuin tässä, olisi todellakin naurettavaa hulluutta. Mainitsenhan ainoastaan sen, että jos sulla ja Marionilla olisi edelleenkin sama mieletön taipumus, niin saat muun puolestani kyllä tulla vävykseni, kun aika joutuu. Nyt kulkee se yli sillasta huusprit, anna sen kulkea, sanoi Alfred, puristaen hartaasti tohtorin kättä. Ajatelkaa minua jonkun kerran niin vakaisesti kuin voitte, vanha ystäväni ja holhojani. Hyvästi herra Snitche, hyvästi herra Craggs, nyt tulee se tietä myöten ylöspäin, huusi Brit. Yksi suudelma, Clemency Newcomb, vanhan tuttavuuden vuoksi, ojenna, minulle kätesi. Briten, Marion, sydämeni lemmitty, hyvästi. Sisar Grace, muista nyt. Vaunu oli portilla. Matkakapineet vietiin kiireesti siihen, Alfred. Lähti vaunussa matkaansa, mutta Marion ei niin liikahtanut. Hän viittaa sinulle hatullansa, sisar, sanoi Grace, sinun tuleva puolisosi. Katso! Marion nosti silmiensä ja katsoi sinne päin hetkisen. Sitten rupesi hän jälleen entiseen asentoonsa, ja katsoessaan nyt ensi kerran vakaisesti sisarensa kasvoihin vaipui hän nyhkien hänen syliinsä. Rakas Grace, Jumala siunatkoon sinua. Mutta minä en voi nähdä tätä. Se murtaa sydämeni. Chapter 2. Snitcheillä ja Craggsilla oli pieni, sievä konttori vanhalla taistelukentällä. Siinä hoitivat he pieniä, sieviä asioitansa ja taistelivat joukottain. Pieniä, järjestettyjä taisteluita lukuisien juttua käyvien edestä. Tosin ei näissä taisteluissa juoksujalkaa ryntäilty vastatusten, koska niissä oikeastaan jouduttiin vain etananopeudella eteenpäin, mutta kuitenkin ottivat nämä yhdyslakimiehet niihin suurta osaa välisti saaden ampumia kantajina ollessansa. Välisti antaen iskuja vastustajina ollessansa, välisti tehden ankaran hyökkäyksen vekseliasiassa ja välisti pitäen pientä kahakkaa epäjärjestyksisen velallisjoukon kanssa, miten tilaisuus milloinkin myönsi ja vihollinen sattui esiytymään. Sanomalehti oli sangen tärkeänä ja hyödyllisenä liittolaisena heidän leirissänsä, samoin kuin merkityksellisemmissäkin leireissä ja melkein jokaisessa taistelussa, missä he osoittivat sotapäällikön kykyä, oli aina vaikeata, kuten taistelijat perästäpäin juttelivat, tulla päätökseen. Ja varmuudella tietää millä paikalla oltiin, sillä savua oli niin paljon ympärillä. Herrojen Snitchein ja Craggsin konttori, jonka ovi tavallisesti oli seljällään, ja jonne johti pari alaspäin menevää rappua, oli kauppatori. Vieressä, että jokainen vihastunut talonpoika, joka halusi tulla löylytetyksi, saattoi ilman enempää töydätä sinne sisälle. Heidän erikoinen neuvottelu- ja vastaanottohuoneensa oli vanha, pimeä ja matala pönttö, jonka laki oli mustunut ja näytti yrmeästi rypistävän kulmakarvojansa selkkautuneita lakiasioita kuulusteltaessa. Huonekaluina oli siinä muutamia korkeakarmisia nahkatuoleja ja niiden reunoja piiritti rivi isopäisiä vaskitenlikoita, joita siellä täältä oli putoillut pois, joko itsestään tai ehkä siten, että klientit raivosina niitä peukalollaan ja etusormellaan näplivät. Siellä oli myöskin muotokuva raamissa jostain mainiosta tuomarista, ja niin peljättävän näkön, tieninkin suortuva hänen tukassansa, oli riittävä pöyristämään hiukset katsojan päässä. Paalittain paperia oli tomuisissa kaapeissa, hyllyillä ja pöydillä, seinävierillä rivissä pieniä arkkuja, tulenkestäviä ja munalukolla varustetuita, joiden kunkin kannessa oli nimi. Tuskaiset klientit tavailivat ajatuksissaan näitä nimiä aina edestakaisin, ikään kuin julman tenhovoiman pakottamina, koettaen saada niistä selvää, kun he istuivat ja näyttivät kuultelevan herroja Snitcheitä ja Craggs, vaikkeivät näiden puheista käsittäneet yhtä ainoata sanaa. Snitcheillä ja Craggsilla oli yksityisessä elämässään samoin kuin virassaankin kumppani kummallakin. Snitchi ja Craggs olivat mitä parhaimpia ystäviä ja luottivat täydellisesti toisiinsa. Mutta Snitchein rouva oli
erinomaisen vastahakoisuutensa johdosta, joka ei lienekään juuri harvinaista avioelämässä ottanut periaatteeksensa epäillä herra Craggia, ja Cragsin rouva taas epäili samasta syystä herra Snitcheitä. Sinun snitcheisi oli hänellä usein tapana sanoa herra Cragsille, käyttäen ylenkatseellisessa merkityksessä tätä taidokkaasti. Keksimänsä monikkoa, ikään kuin olisi ollut puheena pari housuja tai muita sellaisia esineitä, joiden nimellä ei ole yksikköä. En todellakaan voi ymmärtää, mitä sinä tahdot noista snitcheistäsi. Sinä luotat kokonaan liiaksi snitcheihisi, sen sanon, ja toivon ainoastaan, ettet koskaan tulisi huomaamaan minun sanojani todeksi. Samalla tavalla sanoi Snitchein rouva herra Snitcheille aina Cragsista, että tämä juuri puijasi häntä, jos kukaan on sitä milloinkaan tehnyt, ja että Cragsin silmissä, jos kenenkään koskaan esiytyi pahanelkisyys. Siitä huolimatta olivat yhdysmiehet kuitenkin sangen hyvät ystävät ylimalkaan, ja Snitchein rouva oli tehnyt Cragsin rouvan kanssa liiton konttoria vastaan, jota he molemmat inholla silmäilivät ikään kuin yhteistä vihollistansa, joka pitää vaarallista salavehkeilyä. Mutta tästä konttorista Snitchi ja Crags kuitenkin imivät hunajata pesiinsä. Sinne jäivät he monta kertaa istumaan neuvottelukamarinsa ikkunan ääreen kauniina iltana, jolloin he silmäilivät vanhaa taistelukenttää. Täten tekivät he ylimalkaan käräjäaikoina ainoastaan, sillä riita-asioiden paljous teki heidät silloin tunteellisiksi ja kummastelivat ihmisten mielettömyyttä, kun eivät nämä voineet elää rauhassa eikä sovinnossa vetää toisiansa oikeuteen. Siellä kului päiviä, viikkoja, kuukausia ja vuosia, jonka voi huomata ainoastaan siitä, että vaskitellikot nahkatuoleista vähitellen vähenivät ja paperikasat pöydillä kasvoivat. Lähes 3 vuoden aika, joka siitä pitäen oli kulunut, kun aamiainen oli puutarhassa, jolloin he illalla piti yhdessä keskustelua, oli siellä vähentänyt noita edellisiä ja enentänyt noita jälkimmäisiä. He eivät olleet yksinänsä, vaan heillä oli juuri seurassansa mies, noin 30-vuotias tai niillä paikoilla, jonka ulkomuodossa oli huolimattoman tapaista ja kasvoissa eräänlaista tuimuutta, mutta muuten oli hän kauniskasvuinen, hyvästi vaatetettu ja hyvännäköinen. Hän istui parhaimmassa nojatuolissa, pitäen toista kättään rintansa päällä ja toista pöyheässä tukassansa. Herrat Snitchi ja Crags istuivat vastatusten viereisen pöydän ääressä. Yksi tulenkestävistä arkuista oli auki. Osa sen sisällystä jo hajallaan pöydällä. Ja jäännöksiä otti herra Snitchi edelleen arkusta kääntyen aina kynttilään päin ja silmäillen jokaista paperia erikseen, jota tehdessänsä hän tuostakin. Pudisti päätänsä ja antoi jokaisen paperin aina herra Cragsille. Tämä silmäili niitä myöskin päätänsä pudistellen ja pani ne sitten pois kädestänsä. Välistä pysähtyivät he. Ja pudistellen yhdessä päätänsä katsoivat mietteliäisen klienttiin. Koska arkun kannessa oli nimi Michael Warden Esquire, niin voi siitä päättää, että nimi sekä arkku olivat saman miehen ja etteivät Michael Wardenin asiat mahtaneet olla hyvällä kannalla. Siinä on kaikki, sanoi Snitchey otettuansa arkusta viimeisen paperin. Onko kaikki kulutettu, tuhlattu, menetetty, pantattu ja myöty? Kysyi klientti luoden silmänsä ylös. Kaikki, vastasi Snitchey, ja sanotteko, ettei mitään voi enää tehdä? Ei mitään. Klientti puri kynttänsä ja alkoi jälleen miettiä, ja luuletteko, ettei mulla ole turvaa koko Englannissa? Ei missään osassa Suur-Britannian ja Irlannin yhdistettyjä kuningaskuntia, vastasi Snitchey. Olen siis aivan hukassa, eikä ole isääkään, jonka tykö menisin. Ei mitään jäljellä, ei itselleni eikä muille, jatkoi klientti, heittäen toisen jalkansa toisen päälle ja silmäillen lattiaa. Herra Snitchey ryki päästäkseen laveammalta selittämästä hänen asioidensa tilaa ja herra Crags ryki myöskin merkiksi, että hänellä oli siinä suhteessa sama ajatus. Häviöllä 30 vuoden iässä, virkkoi klientti. Ei häviöllä, vastasi Snitchey. Niin pitkälle ette vielä ole ehtinyt, tosin olette häviölle joutumaisillanne. Se täytyy mun tunnustaa, mutta kokonaan häviöllä ette vielä ole, kun viisaasti hoitaa. Sille minä vähättelen. Tiuskasi klientti. Herra Crags, sanoi Snitchey, olkaa hyvä ja antakaa minulle näpillinen nuuskaa. Kiitoksia, sir. Kun nyt levollisena pysyvä lakimies, erinomaisen tyytyväisen näköisenä ja koko huomionsa asiaan kiintyneenä pani nuuskaa nenäänsä, rupesi klientti yhtäkkiä nauramaan ja luoden silmänsä ylös, lausui. Te mainitsitte hoitoa. Kuinka pitkä hoito olisi tarpeen? Pitkäkö hoito? Virkkoi Snitchey, karistaen nuuskan jäännökset näpistänsä ja miettien tarkasti asiaa. Teidän selkkautuneet asianne, sir, vaikka hyvissäkin käsissä esimerkiksi. Snitchen ja Cragsin saatavat vaatia 6-7 vuotta. Minun pitäisi nähdä nälkää 6-7 vuotta, sanoi klientti karvasmielisesti, nauraen ja kärsimättömästi kohentaen itseänsä toiseen asentoon. Nähdä nälkää 6-7 vuotta, vastasi Snitchey, olisi todellakin hyvin tavatonta. Mut voisittehan saada itsellenne toisen omaisuuden, kun sen ajan näyttelisit. Itseänne rahan edestä, vaikken kuitenkaan luule teidän voivan sitä tehdä. Sanon tämän omasta puolestani, sekä Cragsin
enkä siis kehotakaan teitä siihen, mihin sitten kehotatte minua, antamaan asianne hoidettavaksi, kuten jo sanoin, vastasi Snitchey. Kun minä Cracksin kanssa hoidan niitä muutaman vuoden, niin kaikki tulee jälleen hyvälle kannalle, ja ettette voisi häiritä meitä ehtojen tekemisessä ja noudattamisessa. Tulee teidän lähteä pois ulkomaalle oleksia siellä koko ajan. Ja ettei teidän siellä tarvitsisi nälkää nähdä, voimme me toimittaa teitä sinne muutaman 100 vuodessa eläkkeeksi, nyt alussakin jo, se on varmaa. Muutaman 100. Vastasi klientti, vaikka olen menettänyt tuhansia. Sen kyllä uskon, vastasi Snitchey, pannen papereita hiljakseen takaisin rauta-arkkuun. Siitä en ensinkään epäile, kertoi hän itseksensä jatkaen miettelijänä samaa tekoa. Hyvin luultavasti tunsi lakimies klientinsä. Ainakin teki hänen kuiva, ilkipintainen ja eriskummainen tapansa klientin mieleen hyvän vaikutuksen, sillä tämä tuli avosydämisemmäksi ja suorapuheisemmaksi. Ja myöskin lienee klientti tuntenut lakimiehensä ja tahallaan viehätellyt häneltä ne neuvot, jotka sai tehdäkseen sen tuuman, jonka aikoi ilmoittaa viattomamman näköiseksi. Hän istui ja silmäili liikahtamatonta neuvonantajansa, nostaen hymyillen hiljaa päätänsä, ja alkoi yhtäkkiä nauraa. Kuinka onkaan, itsepäinen ystäväni, sanoi hän. Herra Snitchey osoitti kumppaniansa lausuen, suokaa anteeksi, meitä on 2, minä ja Cracks. Suokaa anteeksi, herra Cracks, vastasi klientti käyden kumarruksiinsa ja alentaen hiukan ääntänsä. Kuinka onkaan, itsepäiset ystäväni, niin te ette vielä tunne puoliakaan häviöstäni. Herra Snitchey hämmästyi ja katsoa tuijotti häneen. Samoin teki herra Cracks. En ole ainoastaan velkaantunut, jatkoi klientti, vaan myöskin, ette hän ainakaan liene rakastunut. Sanoi Snitchey, enköhän vaan, vastasi klientti, heittäytyen jälleen tuolille, jossa hän kädet taskussa katsoi yhdysmiehiin. Olen kokonaan rakastunut. Ette hän liene kehenkään perijättäreen rakastunut, sir. En kehenkään perijättäreen. Ettekä muutenkaan rikkaaseen naiseen. En itse tietääkseni ainakaan vaan, suloiseen kaunottareen, mutta ainakin naimattomaan edes, sanoi herra Snitchey, korottaen ääntänsä. Tietysti, eihän se liene kumpikaan tohtori Jedlerin tyttäristä, sanoi Snitchey, laskien kyynärpäänsä pikaisesti polvilleen ja tukien käsillään päätänsä, kaula noin kyynärää pitkänä. Eiköhän vaan, vastasi klientti. Herra Cracks, sanoi Snitchey hyvin vilkkaasti, saanko vielä näpillisen nuuskaa, kiitoksia. Minua ilahuttaa, että voin sanoa tuon aikeenne turhaksi. Hän on jo pois luvattu, hän on kihloissa. Tämä virkaveljeni todistaa myös sen, me tunnemme asian. Kyllä me tunnemme asian, virkkoi Cracks, tunnen sen minäkin, vastasi klientti tyynesti, mutta mitä siitä, ettekö te, jotka niin paljon tunnette maailmaa, ole koskaan kuulleet puhuttavan naisista, jotka ovat muuttaneet mielensä. Tosin kyllä on ollut oikeudenkäyntiäkin, lupauksen rikon johdosta, vastasi herra Snitchey. Sekä tyttöjä että leskiä vastaan, mutta useimmissa sellaisissa jutuissa. Virkahti klientti kärsimättömänä, älkää minulle puhuko jutuista. Yleisistä esimerkeistä tulisi paljoa isompia nidoksia kuin teidän lakikirjanne. Ja luuletteko sitä paitsi minun oleksineen tohtorin huoneessa turhaan kokonaista 6 viikkoa? Minä luulen, huomautti herra Snitchey hyvin vakaisesti kääntyen kumppaninsa puoleen, että kaikista niistä pulista, joihin hevosensa ovat saattaneet herra Wardenin yhdessä ja toisessa tilaisuudessa, ja ne ovat olleetkin hyvin lukuisat, ja kustannuksien alaiset, jota kukaan ei paremmin tiedä kuin hän itse. Te ja minä, pahin pula kuitenkin tulee olemaan seurauksena siitä, jos hän edelleenkin pitää tällaista mieltä, että yksi hänen hevosistansa heitti hänet tohtorin puutarhan muurin viereen, jolloin häneltä taittui 3 kylkiluuta. Olkalu kävi poikki ja kuinka monta mustelmaa lienee tullut hänelle. Kun kuulimme hänen tohtorin hoidossa ja katon alla rupeavan paranemaan, emme ajatelleet sitä asiaa sen pitempään. Mutta nyt näyttää hänen laitansa olevan huono. Huono, näyttää olevan sangen huono. Sitä paitsi on tohtori Jedler myös meidän klienttimme. Herra Alfred Heathfield on myös tavallansa meidän klienttimme, lisäsi herra Craggs. Ja herra Michael Warden on myös eräänlainen klientti, sanoi välinpitämätön vieras, eikä olekaan mikään huono klientti. Hän on ollut hulluttelija 10-12 vuotta, mutta nyt on Michael Warden lakannut kylvämästä hukkakauraa, josta tullut sato on tuossa arkussa. Hän aikoo parantaa itsensä ja tulla viisaaksi. Ja todistukseksi siitä aikoo herra Michael Warden naida Marionin tohtori, rakastettavan tyttären, ja viedä hänet mukaansa, jos voi. Todeliakin herra Craggs, aloitti Snitchey. Todellakin tulee herrojen yhdysmiesten Snitcheyn ja Craggsin, keskeytti klientti, tietää, miten velvollisuus vaatii heitä klientteensa kohtaan käyttäytymään. Se kieltää heitä sekautumasta pahanpäiväisiin rakkauden asioihin, kun joku heidän klienteistänsä näkee tarpeelliseksi uskoa niitä heille. Enhän minä aio viedä sitä nuorta naista vastoin hänen omaa tahtoansa, joten aikeessani ei siis ole mitään laitonta. En ole koskaan ollut herra Heathfieldin ystävä enkä edes tuntenutkaan häntä.
En siis loukkaa hänen luottamustansakaan minuun. Rakastan ainoastaan samaa kuin hänkin ja koetan samoin kuin hänkin saada sen, jos voin. Hän ei voi, sanoi Snitchey silmin nähtävästi levottomana ja hämmästyksissään. Hän ei voi tehdä sitä, sir. Marion on rakastunut Alfrediin. On vain, vastasi klientti. Hän on rakastunut Alfrediin, jatkoi Snitchey. Minä en turhaan ollut muutama kuukausi takaperin 6 viikkoa tohtorin huoneessa, ja silloin tulin kyllä tuntemaan tuon rakkauden laadun. Hän olisi rakastanut Alfredia, jos hänen sisarensa olisi saanut vallita, mutta minä tein hänen sisarensa tuumat tyhjiksi. Marion kammoo Alfredin nimeä, kammoo häntä itseänsä ja osoittaa aivan nähtävää vastenmielisyyttä. Jos vähänkin huomaa viitattavan hänen yhdistyksensä Alfredin kanssa, minkä tähden tekisi hän niin, käsitättekö te herra Craggs sitä, sanoi Snitchey. Minkä tähden hän niin tekee? En voi ymmärtää, vaikka tosin monta luultavaa syytä. Vois tuoda esiin, sanoi klientti, nauraen sitä tarkkaavaisuutta ja hämmästystä, joka esiytyi herra Snitcheyin kimaltelevissa silmissä ja sitä varovaisuutta, jota hän osoitti, kun hän johti juttelua ja koetti päästä asian perille. Mutta niin se kuitenkin on. Hän oli liian nuori ruvetessansa siihen yhdistykseen, jos sitä pahoin pelkää. Yhdistykseksi maksaa sanoakaan, ja on perästäpäin ehkä katunut kauppaansa. Mahdollista myöskin, vaikka tosin se tuntuu kehumiselta, mutta kehua en tahdo. Siitä olkaa varma, että hän on rakastunut minuun samoin kuin minäkin hänen. Hei hai! Herra Alfred oli hänen leikkikumppaninsakin, muistattehan tekin sen, herra Craggs sanoi. Snitchey, nauraen väkisten, he ovat tunteneet toisensa jo lapsuudesta alkaen. Sitä suurempi syy luulla, jatkoi klientti levollisesti, että hän on kyllästynyt Alfrediin ja kernaasti tahtoo vaihtaa hänet toiseen rakastajaan, joka itse esittelee itsensä, tai jonka hevosensa on esitellyt hyvin romantillisissa suhteissa. Rakastajaan, jonka yleisesti tiedetään aikoinansa eläneen iloisesti ja hauskasti, se ei maatytöstä ainakaan ole. Mitään haitallista, ketään mitenkään vahingoittamatta ja joka ei myöskään ikänsä eikä näkönsä puolesta jieneeksi. Mutta tämä voi taaskin tuntua kehumiselta, vaikkei se sitä vähääkään. Ole, sen voin vakuuttaa, ole yhtään huonompi itse Alfredia. Tätä viimeistä päätelmää ei millään tavalla voinutkaan vastustaa. Sen huomasi herra Snitchey myöskin, kun pikimmältään silmäili klienttiä. Kaikessa, mikä hänessä oli huolimattoman näköistä, oli paljon luonnollista ja miellyttävää, oli sellaista, joka näytti sanovan, että nämä kauniit kasvot tämän niin kuin soman ruumiin rakennuksen. Voisi hän saada paremmankin näköiseksi, jos tahtoisi, ja että hän, kun kerran herää ajattelemaan, jota ei koskaan vielä ollut tapahtunut, voi noudattaa mitä kauneimpia aikomuksia. On hyvin vaarallinen hulivili, ajatteli älykäs lakimies, koska näyttää saavan millaisia säkeniä tahtoo nuoren tytön silmistä. Näettekös, herra Snitchey, jatkoi klientti, asettuen molempain yhdysmiesten väliin ja ottaen heitä kumpaakin. Napista kiinni, estääkseen heitä karkuun pääsemästä, etten minä pyydä teiltä mitään neuvoa. Mutta te teette oikein, kun ette ensinkään tartuttele asiaan, joka laadultaankin jo on sellainen, ettei teidän kaltaistenne vakavain miesten sovi siihen kummaltakaan puolelta sekautua. Tahdon ainoastaan muutamalla sanalla esittää tilani ja aikeeni ja sitten pyytä teitä tekemään, miten parhaiten voitte raha-asioissani. Huomaan, että jos lähden karkuun tohtorin kauniin tyttären kanssa, kuten aion tehdä ja tulla hänen lempeän vaikutuksensa alaisena toisenlaiseksi mieheksi, niin on se nykyisissä oloissa moitittavampaa kuin jos yksin karkaan. Mutta kun elämänkäytökseni nyt muuttuu, niin saan kaikki heti suoralle kannalle jälleen. Minun luullakseni on parasta, ettemme kuultele häntä pitempään, herra Craggs, sanoi herra Snitchey, katsoen klientin yli kumppaniinsa. Niin on minunkin luulakseni, virkkoi Craggs, mutta kuitenkin kuunteli he molemmat klienttiä tarkkaavaisesti. Olkoon niin, ei tarvitsekaan teidän kuunnella minua, vastasi klientti, mutta en sentään voi olla asiasta puhumatta. Minä en aio pyytää siihen tohtorin suostumusta, sillä tiedän, ettei hän sitä antaisi, mutta ei sentään ole tarkoituksena tehdä hänelle mielipahaa ja kiusaa, vaan paitsi sitä, ettei sellaisessa joutavassa asiassa, kuten hän sanoo, ole mitään vakaista, tahtoisin ainoastaan vapauttaa hänen tyttärensä, oman Marionini siitä, mitä itse näen ja tiedän, että hän nimittäin pelkää ja pitää suurimpana onnettomuutenaan rakastajansa jälleen näkemistä. Se on totta, jos mikään, että hän pelkää Alfredin tuloa, niin ollessa en siten tee kellekään vääryyttä. Nykyään ahdistetaan ja ajetaan minua perästä täällä joka paikassa, että mä olen melkein kuin lentokala, hiviskele. Ympäri pimeässä, olen ulos suljettuna omasta asunnostani enkä tohdi omalla maallani kävelläkään. Mutta se asunto, se maa ja monta tynnyrin alaa sen lisäksi tulevat jälleen, kuten itse olette vakuuttaneet,
minun omakseni, joten Marion teidän omien harkintojen mukaan, jotka eivät koskaan ole liioiteltuja, on 10 vuoden kuluttua minun vaimonani pääsevä paljoa rikkaammaksi kuin Alfred Heathfieldin vaimona. Sitä paitsi kammoahan tätä miestä, huomatkaa se, enkä minäkään häntä rakasta, jos siten voi sanoa miehen nähden. Kelle tapahtuu silloin vääryys? Asia on aivan suora ja mutkaton. Minun oikeuteni on yhtä tärkeä kuin Alfredinkin, jos Marion kerran päättää minuun suostua, ja minä taas annan hänen tehdä asiassa aivan mielensä mukaan. Te ette suvaitse kuulla tästä enempää, enkä minäkään tahdo enempää teille puhua, sanokaa. Nyt, koska tunnette aikomukseni ja tilani, milloin on minulle parasta lähteä. Viimeistään viikon kuluttua, vain kuinka, herra Craggs, sanoi herra Snitchie. Jo vähän ennemminkin kehottaisin minä teitä lähtemään, virkkoi Craggs. No kuukauden kuluttua sitten, vastasi klientti silmäiltyänsä ensin tarkkaavaisesti yhdysmiehiä. Tästä päivästä kuukauden kuluttua. Tänään on torstai, käyköön hyvästi tai huonosti, vaan tästä päivästä kuukauden kuluttua lähden matkaan. Se on pitkää viipymystä, virkkoi herra Snitchie, se on liian pitkää, mutta olkoon niin. Kun ei ottanut itselleen 3 kuukauden aikaa, jupisi hän itseksensä. Vain aiotte nyt lähteä. Hyvää yötä, sir. Hyvää yötä, rastasi klientti, pudistaen yhdysmiehiä kädestä. Jos elätte, niin saatte vielä nähdä minun käyttävän ymmärtäväisemmin varojani. Tästä lähteen tulee onneni tähtenä olemaan Marion. Menkää varovasti rapuista, sir, muistutti Snitchie, sillä siinä hän ei ole kiilumassa. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Yhdysmiehet tulivat nyt, kynttilä kädessä kummallakin, näyttämään hänelle rapuista valkeaa, ja hänen mentyänsä seisoivat he ja silmäilivät toisiansa. Mitä luulette tästä kaikesta, herra Craggs, kysäisi herra Snitchie. Herra Craggs pudisti päätänsä. Sinä päivänä, jolloin holhutoimi lakkasi, ei tuo rakastunut pari meidän mielestämme, muistaakseni. Jättänyt toisillensa jäähyväisiä juuri niin kuin olisi pitänyt vain kuinka, sanoi herra Snitchie. Ei se jättänyt, vastasi herra Craggs. Mutta ehkä hän kuitenkin pettyy, jatkoi herra Snitchie, pannen tulenkestävän arkun lukkoon ja siirtäen sen paikallensa. Mutta jos taas asiassa on perääkin, niin eihän pikkuinen vaihettelevaisuus ja petollisuus ole mitään ihmeellistä. Kuitenkin olivat hänen kauniit kasvonsa minusta sangen vilpittömän näköiset. Olin myös huomaavinanikin, lisäsi herra Snitchie, ottaen yllensä päällystäkin, sillä ulkona oli kylmä, vetäen sormikkaat käteensä ja sammuttaen. Toisen kynttilän, että hänen luonteensa oli viime aikoina tullut lujemmaksi ja päätteliämmäksi, enemmän hänen sisarensa luonteen kaltaiseksi. Sama huomasi myöskin rouva Craggs, sanoi herra Craggs. Ennen ottaisin tänä iltana mitä hyvänsä maksaakseni, sanoi herra Snitchie, joka oli hyväsydäminen. Mies kuin uskoakseni herra Wardenin tehneen noita kauppoja isännän tietämättä. Vaikka tosin hän on ajattelematon, oikullinen ja keveä jalaltaan, tuntee hän sentään jokseenkin maailmaa ja sen asujamia, mutta se ei nyt ole mitään ihmeellistä, sillä hän on saanut kallisti maksaakin siitä, minkä tietää, etten ensinkään ole varma asiassa. Kuitenkin on meille parasta, ettemme sekaannu siihen. Me emme voi tehdä muuta kuin olla ääneti. Emme voi muuta, vastasi Craggs. Ystävästämme tohtorista ovat sellaiset asiat helppoja, jatkoi herra Snitchie, nyökyttäen päätänsä. Hän ei niissä tarvitse filosofiansa minun luullakseni. Ystävämme Alfred puhuu aina elämän taistelusta, tätä sanoessansa nyökytti hän taas päätänsä, mutta hyvä olisi, ettei hän liian aikaiseen sortuisi siihen. Onks teillä jo hattunne, herra Craggs, niin sammutan tämänkin kynttilän. Saatuansa herra Craggsilta myöntävän vastauksen, antoi herra Snitchie teon seurata sanoja, jonka jälkeen he hapuilivat ulos neuvottelukamarista, joka nyt oli yhtä pimeä kuin puheena oleva asiakin tai kuin laki ylimalkaan. Kertomuksemme siirtyy nyt pikkuiseen, rauhalliseen lukukamariin, jossa molemmat sisaret ja Ripsas, vanha tohtori, istuivat samana iltana iloisen takkavalkean ääressä. Grace paraillaan ompeli. Marion luki ääneensä kirjaa, joka oli avoinna hänen edessänsä. Tohtori yönutussa ja tohveleissa istui nojatuolissansa jalat lämpimälle huopapeitteelle. Ojennettuina ja silmäillen tyttäriänsä kuunteli lukemista. Kaunit olivatkin he nähdä, koskaan ei miellyttävämpiä kasvoja ole ollut lieden ääressä tekemässä sitä rakkaaksi ja huvittavaksi. Erilaisuus näiden sisarten väliltä oli 3 vuoden kuluessa vähin haihtunut, sillä nyt näkyi nuoremmankin sisaren otsalla, kuvastui hänen katsannossansa ja tuntui hänen äänessänsä sama lempeä vakaisuus, jonka hänen äiditön nuoruutensa oli jo aikaa sitten jouduttanut kypsyyteen vanhemmassa sisaressa, mutta hän se vieläkin näytti olevan hennompi ja suloisempi, näkyy yhä aina painavan. Päätään sisarensa rintaa vasten panevan luottamuksen sisarensa ja katsovan tämän silmiin neuvon ja tuen tarpeessa, tämän miellyttäviin silmiin, jotka aina olivat yhtä levolliset, yhtä kirkkaat, yhtä lempeät kuin ennenkin, ja ollessaan nyt kotonansa luki Marion kirjasta, siinä kodissa,
joka muistojensa kautta oli tullut hänestä sanomattoman rakkaaksi, alkoi hän kohta huomata sydämensä suuren koetuksen olevan lähellä, ja ettei sitä voinut lykätä tuonnemmalle. Koto, meidän lohduttajamme ja ystävämme, kun kaikki muu pettää, siitä. Eroaminen on karvasta joka askelella kätkyöstä hautaan asti. Rakas Marion, sanoi Grace. Mikä nyt tyttöseni? Virkkoi tohtori, mikä sinulle tuli. Marion pani kätensä sisarensa käteen, jonka tämä ojensi hänelle ja jatkoi lukemista. Hänen äänensä oli itkun sekainen ja vapiseva, vaikka hän kyllä koetti sitä vakauttaa. Siitä eroaminen on joka askelella, kätkyöstä hautaan asti aina karvasta. Oi koti, joka olet meille niin uskollinen, vaikka usein saat ainoastaan ylenkatseen palkaksesi. Ole sääliväinen niitä kohtaan, jotka hylkäävät sinut, äläkä ankarilla soimauksilla aja heitä takaa harhailevilla askeleillansa. Älä näytä helliä silmäyksiä, äläkä tuttuja hymyilyltä siinä kuvassasi, jonka asetat heidän mielikuvituksensa eteen. Älä näytä yhtä lempeyden, vieraanvaraisuuden, helleyden, anteeksiantavaisuuden tai sydämellisyyden merkkiä heille. Älä anna minkäänlaista rakasmielistä sanaa tai mieltä murtavaa ääntä menneeltä ajalta kaikua tuomitsevaisesti. Hylkääjäsi korviin, vaan ole ankaran ja pelottavan näköinen, jos voit. Tee siten katuvaista armahtaessasi. Rakas Marion, älä lue enempää tänä iltana, sanoi Grace, sillä Marion itki. En voiskaan lukea pitempään, vastasi hän ja pani kirjan kiinni. Sanat ovat kaikki kuin tulen vallassa. Tohtoria näytti tämä huvittavan, sillä hän nauroi ja taputti Marionin päätä. Mitä antaa historiakirjan tuolla tavalla vallata mieltä, sanoi tohtori Jedler. Painomustetta ja paperia, mutta kaikki voi siinä tapauksessa olla yhdenlaista. Vakaisen asian tekeminen painomustesta ja paperista on yhtä järjellistä kuin sen tekeminen jostain muustakin. Pyyhi nyt kuitenkin silmäsi. Enkelini, pyyhi silmäsi. Tohdin vakuuttaa, että sankaritar, josta luit, on jo aikaa sitten palannut kotiinsa ja hyvittänyt sen jo, jollei taas ole niin. Suuri luku siitä, sillä olennainen koti ei ole muuta kuin 4 seinää, ja olematon ainoastaan musteessa kastelun kynän jälkiä. Mutta mikä nyt on taas? Minähän se olen, vastasi Clemency, pistäen päänsä sisään ovesta. No mikä sulla on? Kysyi tohtori. Mikäpä minulla olisi, vastasi Clemency, eikä hänen sanojansa voinut epäilläkään, kun katsoi hänen pyöreihin kasvoihinsa, joissa niin kuin tavallisesti, vallitsi suurin tyytyväisyys tehden hänen oudonlaisesti muodostuneet kasvonsa miltei miellyttäviksi. Tosin eivät raamut kyynärpäissä olleet mitään sellaisia, että niitä olisi voinut pitää kauneuden merkkinä, mutta parempi on kuitenkin elämän läpi vaeltaessa satuttaa kyynärpäitä kuin luonnonlaatua. Ja Clemency olikin luonteeltansa niin terve ja vilpa, että hän siinä suhteessa veti vertoja kelle maan kaunottarelle hyvänsä. Mikähän mulla olisi, sanoi Clemency, mutta tulkaa vähän likemmäksi, isäntä. Tohtori noudatti hiukan hämmästyneenä hänen pyyntöönsä. Olette sanonut, etten antaisi teille mitään heidän läsnä ollessansa, muistatteko sen, virkkoi Clemency. Tohtorin perhettä tuntematon olisi luullut Clemencyn, kun hän tätä sanoessansa. Kummallisesti räpytteli silmiänsä sekä oudonlaisesti vavahutteli ja käänteli kyynärpäitänsä, tahtovan syleillä itseänsä ja tarkoittavan sanalla mitään jonkinlaista ulkonaista mieltymyksensä osoitusta. Tohtori itsekin näytti yhtäkkiä hämmästyvän, mutta rauhoittui heti, kun Clemency etsittyään ensin molemmat taskunsa alkoi etsiä oikea taskuansa ja sitten taas vasenta, vaan heti jälleen palasi oikeaan ja otti sieltä kirjeen, joka oli tullut postissa. Britnen oli poissa asialla, sanoi hän nauraen, ojentaessaan tohtorille kirjeen, ja sillä aikaa toi postimies sen. Siinä on sinetissä, herra Alfred on kotimatkalla, siitä tohtisi vaikka vetoa lyödä, ja kohta saamme häät, sillä minulla oli tänä aamuna 2 lusikkaa teevadissani. Ja kuinka hitaasti hän avaa sitä auki. Tämän puhui hän vallan itseksensä, nousten yhä ylemmäksi ja ylemmäksi varpaisillensa, sekä kärsimättömänä kuin paikalla saanut tietää uutista, kiersi esiliinansa korkkiruuvin kaltaiseksi ja töristi suunsa pullonmuotoiseksi. Vihdoin kun hänen odotuksensa tuli kireimmilleen ja hän näki tohtori, aivan levollisena lukevan kirjettä, laskeutui hän jalkapohjillensa ja epätoivosta äänettömänä ja ikään kuin voimatta pitempään hillitä uteliaisuuttansa, heitti esiliinan kuin silmikon kasvoillensa. Kuulkaas tytöt, virkkoi tohtori. En voi olla ilmoittamatta. En ole iässäni voinut kätkeä salaisuutta, jos ei noita juuri olekaan senlaatuisia, joita maksaisi. Kätkeä tällaisessa, mutta yhdentekevää millaisessa, niin Alfred tulee kohta kotia. Kuinka kohta, virkahti Marion. Mitä? Joko nyt historiakirja jää unhotuksiin? Sanoi tohtori, nipistäen häntä poskesta. Arvasin kyllä, että sellainen niin kuin uutinen kuivaa kyyneleet sinulta. Tosin pyytää hän tässä minua pitämään teiltä salassa hänen tulonsa, mutta en tahdo sitä tapahtumaan teille äkkiluulematta. Pitää varustautua ottamaan häntä vastaan. Kuinka kohta tulee hän, kysäisi Marion uudelleen. Ehko ei niin kohta kuin sinä malttamattomuudessasi tahtoisit, mutta piakkoin tulee hän.
Odotas, tänään on torstai, eikö niin? Hän lupaa saapua tänne tästä päivästä kuukauden kuluttua. Tästä päivästä kuukauden kuluttua, kertoi Marion hiljaa. Se päivä, jolloin hän saapuu, tulee olemaan meille ilo- ja juhlapäivä, sanoi hänen sisarensa Grace lempeällä äänellänsä. Ja syleili onnitellen Marionia, mitä niin kauan olemme toivossa odottaneet, se toteutuu vihdoinkin. Marion hymyili siihen vastaukseksi, mutta hymyili surullisesti, vaikka kyllä hänen mielensä oli täynnä lempeyttä hänen sisartansa kohtaan. Ja kun hän katsoi sisarensa kasvoihin ja kuuli tämän tasaisella sointuisella äänellänsä kuvailevan, kuinka onnellisiksi Alfredin tulo tekee heidät, niin alkoi hänenkin kasvoistansa loistaa toivo ja ilo. Ja muukin kuin toivo ja ilo. Niissä näkyy jotain semmoista, joka pian sanoen hämmensi kaiken muun mielenilmauksen, mutta jolle en kuitenkaan tiedä mitään nimeä. Ei se ollut ihastusta eikä riemua eikä myöskään innostusta, sillä ne tunnonilmaukset eivät koskaan esiydy tyveninä. Eikä se myöskään ollut rakkautta eikä kiitollisuutta yksistään, vaikka tosin siinä osaksi oli rakkautta ja kiitollisuutta. Sitä ei vaikuttanut mikään saastainen ajatus, sillä saastaiset ajatukset eivät voi kirkastaa otsaa, eivät voi viipyä huulilla, eikä panna mieltä kynttilän tapaisesti leimuamaan, kunnes kasvot alkavat ikään kuin väristä iloisesta mielenliikunnosta. Vaikka tohtori Jedler oli kovin mieltynyt filosofialliseen järjestelmäänsä, jota hän käytöksellänsä kuitenkin alinomaa vastusti, mutta samoin ovat suuremmatkin filosofit kuin hän tehneet, tuli hän sentään niin iloiseksi saatuansa tietää entisen holhottavansa palaavan, kuin olisi jotain vakaista ollut tapahtumaisillaan. Hän istuutui jälleen mukavaan tuoliinsa, ojensi tohvelijalkansa huopapeitteelle, luki vähän väliä Alfredin kirjettä ja piti hänestä kaiken aikaa puhetta. Niitäkin aikoja, sanoi hän ja katsoi tuleen, kun hän ja Grace aina, hänen joutohetkinään, juoksentelivat ympäri käsikkäin kuin pari elävää nukkea. Muistatko sitä vielä, Grace? Kyllä muistan, vastasi Grace suloisesti nauraen, mutta liikuttaen silmäneulaansa tavallista joutuisammin. Niin, tästä päivästä kuukauden kuluttua, sanoi tohtori itseksensä. Musta tuntuu kuin olisi siitä ajasta, jolloin siten leikittelitte, vasta 1 vuosi kulunut. Ja missä oli pikku Marionini silloin aina? Yhä sisarensa kanssa, kuinka pieni olikin, vastasi Marion iloisesti. Grace oli minun kaikkeni, vaikka itsekin oli vielä lapsi. Totta, tyttäreni. Ihan totta, myönsi tohtori. Graceni oli silloinkin jo pieni ymmärtäväinen nainen ja taitava emännöitsijä. Hän oli sellainen ahkera, hiljainen ja miellyttävä olento, aina valmis kärsimään meidän juoniamme ja tekemään, miten tiesi meidän tahtovan, pitämättä lukua omista mieliteoistansa. Kertaakaan en muista hyvän Graceni olleen itsepäisen eli omatahtoisen muussa kuin yhdessä asiassa. Luulen siitä pitäen jo paljon pahentuneeni, sanoi Grace nauraen vaan pysähtymättä työstänsä. Mut mikä asia se oli sitten? Se koski tietysti Alfredia, vastasi tohtori. Se et ollut ensinkään hyvilläsi, jos ei sua sanottu Alfredin vaimoksi. Sen tähden kutsuimmekin sinua aina Alfredin vaimoksi, ja sinusta oli se luullakseni mieleenpään, vaikka kummalliselta kyllä kuuluu, kuin jos olisi sinua nimitetty herttuattareksi ja voitu tehdä sinut siksi. Todellakin, sanoi Grace tyynesti. Mitä, etkö itse muista sitä? Kysäisi tohtori. Kyllä mä oon muistavinani jotain sellaista, vastasi Grace vaikka hyvin hämäräisesti. Siitä on jo niin pitkä aika. Siitä alkoi hän, jatkaen yhä työtänsä, laulaa hiljaa erästä laulua, jota tohtori rakasti. Alfred saa kohta oikean vaimon, sanoi hän, keskeyttäen laulunsa, ja se tulee varmaan olemaan onnellinen tapahtuma meille kaikille. Silloin lakkaa mun 3-vuotinen holhutoimeni, Marion. Hyvin helppoa se on ollutkin. Tahdon sanoa Alfredille, kun annan sinut hänelle jälleen, että olet uskollisen, rakastanut häntä koko ajan, ja ettei hän olisi minun apuani tarvinnutkaan. Saanko sanoa hänelle niin, Marion? Sano hänelle, hyvä Grace, vastasi Marion, ettei kukaan ole hoitanut holhutointansa niin jalomielisesti ja uskollisesti kuin sinä, että minä olen rakastanut sinua koko ajan yhä hellemmin ja hellemmin päivä päivältä, ja rakastanhan sinua nytkin aivan sydämestäni. Ei, vastasi Grace iloisesti, siten en voi sanoa hänelle, annetaan Alfredin mielikuvituksen määrätä minun ansioni. Hän arvaa sen kyllä suureksi, samoin kuin sinäkin, rakas Marion. Näin sanottuansa alkoi hän jälleen jatkaa työtänsä, joka hänen sisarensa puhuessa oli hetkiseksi keskeytynyt, ja laulaa tuota äskeistä laulua, joka tohtorista oli niin mieluinen. Tohtori kuunteli sitä nojallaan pehmeässä tuolissansa ja jalat huopapeitteellä lyöden. Alfredin kirjellä siihen tahtia polveansa vasten ja silmäillen tyttäriänsä. Hän ajatteli, että vaikka mitättömässä maailmassa kaikki onkin turhanpäiväistä, tällainen turhanpäiväisyys on kuitenkin sangen miellyttävää. Toimitettuaan asiansa ja viivyttyään kamarissa, kunnes sai tietää uutisen, meni Clemency Newcomb jälleen kyökkiin, jossa hänen kanssapalvelijansa herra Britten istui illallisensa jälkeen. Ympärillään iso paljos kirkkaita pannunkansia,
äsken kuuratuita. Soppakattiloita, kiillotettuja tinavateja, hohtavia kahvipannuja ja muita sellaisia todistuksia hänen ahkeruudestaan ja järjestyksen pidostaan kaikki riviteltyinä ympäri seinää hyllyille, että Britney oli ikään kuin peilin makasiinissa. Mutta ja useimmissa näissä kiiltävissä esineissä ei hänen kuvansa ollut suinkaan miellyttävä, eikä imarteellisen näköinen, eikä myöskään yhtäpitävä hänen muotonsa kanssa. Sillä toisissa oli hän pitkämuotoinen, toisissa jokseenkin leveänaamainen, muutamissa taas hirmuisen ruma aina sen mukaan, miten ne kukin kuvastivat, joten saman esineen kuvat olivat kaikki erinäköisiä, ikään kuin eri henkilöstä kukin. Mutta se oli niissä kuitenkin yhteistä, että ne kaikki esitti mukavassa asennossa istuvaa miestä, jolla oli piippu hampaissa ja muki, olutta edessä ja joka aivan huolimattomaan tapaan nyökäytti päätänsä Clemencelle, kun tämä tuli ja istuutui saman pöydän ääreen. No Clemency, sanoi Britten, mitenkä voit ja mitä uutta kuuluu? Clemency jutteli hänelle mitä tiesi, ja hän kuulteli sitä suurella alentuvaisuudella. Benjamin oli muuttunut kantapäästä kiireesen asti. Hän oli paljoa lihavampi, paljoa punaposkisempi, paljoa tyytyväisempi ja iloisempi kaikin puolin kuin ennen. Näytti siltä, kuin olisivat hänen kasvonsa tähän asti olleet kukkanupulla ja nyt vasta puhjenneet kukkimaan. Siitä taas saavat Snitchy ja Craggs luullakseni tilapäistä raha-ansiota, virkkoi hän vetäen pitkiä savuja piipustansa, ja ehkä lisäksi papereitakin meidän todistettavaksemme. Vastasi hänen pulska pöytäkumppaninsa, käännellen tavallisuuden mukaan lempijäseniänsä, jospa minä olisin siinä tilassa. Missä tilassa? Naimisiin joutumaisilla, vastasi Clemency. Benjamin otti piipun hampaistansa ja alkoi kovasti nauraa. Niin, sinä juuri oletkin sen näköinen, kun joutuisit naimisiin, virkkoi Britten. Clemency raukka. Clemency puolestansa nauroi hänen mukaansa omalle mielijohteellensa. Minulla sitä onkin juuri näköä, sanoi hän. Sinä et koskaan joudu naimisiin, siitä olen varma, vakuutti Benjamin, ottaen jälleen piippunsa. Luulet siis, ettei mulla ole toivoakaan, sanoi Clemency, mieli edelleen yhtä iloisena. Ei vähäkään. No sulla sitten, jatkoi Clemency, aikonet jo hyvinkin pian naida. Näin äkkiarvaamaton kysymys niin tärkeästä asiasta vaati miettimisaikaa. Pöllähytettyään suustansa paksun savukokkareen ja silmäiltyään sitä toiselta olkapäältänsä, ikään kuin se olisi ollut kysymys, jota oli tutkisteltava. Kaikilta puolilta, vastasi herra Benjamin, ettei hän vielä ollut tehnyt vakavaa päätöstä siinä asiassa, vaan että hän kuitenkin arveli sen siksi kerran kääntyvän. Toivotan sille naiselle onnea, olkoon hän kuka hyvänsä, virkkoi Clemency. Sitä tulee sillä olemaankin tietysti, vastasi Britt, mutta sen elämä ei olisi tullut likikään niin iloisaksi kuin se nyt tulee, eikä se olisi saanut likikään niin kelvollista miestä kuin se nyt saa, sanoi Clemency ottaen haltuunsa puoli pöytää ja katsoen kynttilään, jos ei minua olisi ollut. Tosin panin asian alulle. Sattumuksesta, mutta kuitenkin tulee hänen kiittää minua siitä, vai mitä luulet? Niinpä kyllä, vastasi herra Britten, joka juuri halulla veteli savuja piipustansa ja oli muodoin semmoisessa tilassa, jolloin hyvin niukalta tahtoo avata suuta ja päästää sanoja tulemaan, eikä myöskään, kun on nojasillaan mukavassa tuolissa, voi kääntää muuta kuin silmää puhuttelijaan päin, eikä sitäkään kuin hyvin vitkaan ja vakaisesti. Ja minä olen myöskin teille suuressa kiitollisuuden velassa siitä, kuten tiedätte, Clem. Ai, kuinka kauniit ajatukset hänellä sentään on, sanoi Clemency. Ja sattui nyt kääntämään sekä ajatuksensa että silmänsä kynttilään päin, johtui hänelle yhtäkkiä mieleen, että tali oli hyvää kipeille, jonka tähden hän heti voiteli vasemman kyynärpäänsä tällä terveellisellä voiteella. Niin kuin tiedät, olen minä aikoinani tehnyt monta tutkimusta yhdessä ja toisessa suhteessa, jatkoi Britten. Syvämielisesti kuin oppinut ainakin, sillä mun mieleni on aina ollut taipuvainen tutkimuksiin, ja olen lukenut suuren joukon sellaisia kirjoja, joissa esitetään, mikä on oikeata ja mikä väärää myöskin erityisiin suhteihin sovitettuna, sillä minä astuin kirjalliselle alalle pian sanoen heti elämäni alussa. Vain sellaista olet harrastanut, virkahti Clemency hämmästyksellä. Olen, vastasi Britten, sillä minulla oli vuoteeni lähes 2 vuotta kirjahyllyn takana. Ja minua aina suututti, kun joku otti siitä kirjan. Sitten tulin juoksupojaksi naisväen räätälille, eli kureliivin tekijälle, jolloin minun täytyi öljynahkaisissa mytyissä kannella ympäri pelkkiä koiruuksia. Se karvasteli kovin mieltäni ja hämmensi luottamustani, joka minulla oli ihmisluonteisen. Sitten tulin tähän taloon, ja ne alinomaiset keskustelut, joita täällä kuulin, tekivät vielä surkuteltavamman vaikutuksen mieleeni, ja siitä pitäen olen ollut siinä vakuutuksessa, ettei löydy lempeämpää ja parempaa lohduttajaa eikä suloisempaa ja luotettavampaa johdattajaa elämän matkalla kuin muskottirauta. Clemency aikoi juuri vastata tähän epämyöntävästi, mutta Britten huomasi sen ja lisäsi hyvin juhlallisesti yhdessä sormistimen kanssa. Kohtele muita
niin kuin tahdot, jeen, virkkoi Clemency ja ihastuksissaan tästä tunnustuksesta pani käsivartensa ristiin ja alkoi läpytellä kyynärpäitänsä. Onhan se lyhyt ja selvä lause, vain mitä? En ole oikein varma, sanoi herra Brithen, voiko sitä pitää hyvänä filosofiana, mutta kuinka onkaan, niin on se kuitenkin hyvä. Se vapauttaa meidät monista viisastelemisista, jota oikea filosofia ei aina teekään. Tiedäthän kuinka itse aina käyttäydyt, sanoi Clemency. Kyllä, vastasi herra Britin, ja erinomaisinta kaikesta on se, että mun piti juuri sun kauttasi tulla käännetyksi. Se on sangen kummallista sun kauttasi, jolla ei luulakseni ole koskaan puolta aatetta päässäsi. Tuntematta itseään vähääkään loukatuksi, pudisti Clemency päätänsä ja käsivarret ristissä. Nauraen vastasi, ettei hän itsekään uskonut itsellänsä olevan mitään aatetta. Minä olen aivan varma siitä, sanoi herra Britt oikeassa, oletkin, myönsi Clemency. En tahdo uskotella muille minulla olevan aatetta, kun ei sitä kuitenkaan ole. Mutta minä en sitä tarvitsekaan. Benjamin otti piipun hampaistansa ja nauroi, että vedet tulivat silmiin. Sellainen luonnonlapsi sinä Clemi olet, sanoi hän pudistaen päätänsä, ja hyvin tyytyväisen näköisenä näihin sanoihinsa pyyhki vedet pois silmistänsä. Clemency, jolla ei ollut vähääkään halua lausua häntä vastaan, noudatti hänen esimerkkiensä ja nauroi hänen mukaansa. Mut kuitenkaan en voi olla pitämättä sinusta, sanoi Britin. Sinä olet kyllä hyvä tavallasi ja aina yhtäläinen. Kättä sen päälle, Clem. Käyköön miten hyvänsä, aina tahdon ottaa osaa kohtaloosi ja olla ystäväsi. Tahdotko todellakin? Sanoi Clemency, se on sangen kauniisti sinulta. Tahdon niinkin, sanoi Briten, ojentaen hänelle piipunsa, että hän kopistaisi siitä poron ulos. Tahdon aina olla sinun tukesi. Kuule, mikä siellä ulkona on? Siellä on joku. Tuntui siltä, kun olisi hypännyt alas muurilta, sanoi Brit. Ovatko kaikki yläkerrassa jo käyneet levolle? Ovathan tähän aikaan jo kaikki levolla, vastasi Clemency. Etkö sinä kuule mitään? En. Molemmat kuultelivat, vaan ei mitään kuulunut. Annas olla, sanoi Briten ottaen lyhdyn seinältä. Tahdon käydä ulkona katsomassa, mikä siellä on, ennen kuin menen levolle. Avaa ovi lukosta, minä sytytän lyhdyn. Clemency noudatti hänen pyyntöänsä, mutta sanoi kuitenkin, että hän turhaan vaivasi itseänsä ulos ja kuvitteli mielessänsä siellä ketään olevan. Herra Briten myönsi Clemencyn saattavan olla oikeassa, mutta meni sentään ulos aseena. Kohennuskeppi antaen valon lyhdystä loistaa kaikille haaroille, liikelle sekä etäälle. Kaikki on siellä hiljaa kuin kirkkotarhassa, virkkoi Clemency, katsoen ulos hänen jälkeensä sekä melkein yhtä kammottavaa. Mutta käännyttyään ovelta takaisin kyökkiin oli hänen vastassansa hento-olento. Hän peljästyi kauheasti ja kiljasi, mitä tämä on. Olkaa hiljaa, vastasi Marion pikaisesti ja kuiskate. Onhan Clemency aina pitänyt minusta vain kuinka, eikö oo sitten? Onko siinä mitä epäilemistä vielä, ei suinkaan, vaan päinvastoin olen aivan vakuutettu siitä, ja sen tähden voin luottaakin teihin. Täällä ei ole ketään toista, johon voisin nyt luottaa. Kyllä minuun voitte luottaa, vastasi Clemency vilpittömästä sydämestä. Tuolla ulkona on eräs, jatkoi Marion, viitaten oveen päin, jota minun pitää tänä iltana tavata, Michael Warden. Älä herran tähden tule sisälle. Ei nyt. Clemency säpsähti hämmästyksestä ja pelosta, nähtyänsä ovella mustan ihmisolennon. Voit tulla millä minuutilla hyvänsä ilmi, sanoi Marion. Ei siis nyt, mene piiloon, minä tulen heti ulos. Vieras viittasi kädellänsä ja katosi. Älkää menkö makaamaan, Clemency, odottakaa tässä minua, jatkoi Marion kiireisensä. Olen tuntikauden koettanut saada tilaisuutta puhua kanssanne. Älkää pettäkö minua, puristettuaan Clemencyn vapisevaa kättä ja painettuaan sitä sydäntänsä vasta. Joka teko selvemmin ilmoitti hartainta pyyntöä kuin kauneimmatkaan. Sanat olisivat voineet. Vetäytyi Marion kyökistä kamariin, kun Brit tuli takaisin, ja valo hänen lyhdystänsä alkoi kajastaa kyökkiin. Kaikki on hiljaa ja levollista, ei siellä ketään ole, sanoi Briten, pannen oven lukkoon ja salpaan. Se, mitä olin kuulevinani, oli ainoastaan vahvaa mielikuvitusta. No mikä nyt on taas? Clemency, joka ei voinut salata äkkihämmästystään ja mielenliikutustaan, istui tuolilla vaaleana ja vapisevana kantapäästä kiireesen asti. Mikäkö nyt on, vastasi Clemency hieroen värähtelevillä käsillään kyynärpäätänsä ja katsoen muualle, mutta ei häneen. Vielä kysyy, mikä on, vaikka itse oli kolinallaan ja lyhdyllään peljästyttää. Minut kuoliaaksi se tässä on, eikä mitään muuta. Kyllähän tästä hirmusta pääset, jos tää peljästyttää sut kuoliaaksi, vastasi Brit puhaltaen hyvin levollisesti kynttilän sammuksiin lyhdystä ja pannen lyhdyn seinälle. Mutta ethän sinä ole mikään arka tapojasi, jatkoi hän sitten seisattuen hetkiseksi häntä silmäilemään, etkä nytkään peljennyt, kun ensin kuulit kolinan ja näit lyhtytulen. Mikä on nyt pistänyt päähäsi? Eihän aate ainakaan. Mutta kun Clemency sanoi hänelle hyvää yötä melkein tavalliseen tapaansa ja alkoi kuhnia ympärinsä, ikään kuin aikoen mennä levolle, sanoi herra Briten hänelle samoin hyvää yötä,
Kun ensin oli tehnyt sen omituisen muistutuksen, ettei naisten kaikkien juonien perille ollut mahdollinen päästä, jonka jälkeen hän sytytti kynttilän ja meni kamariinsa levolle. Hänen lähdettyönsä tuli Marion kyökkiin. Avatkaa ovi, sanoi hän. Älkää jättäkö minua, kun menen ulos hänen kansansa puhumaan. Niin ujo kuin hän olikin näöltään, osoitti hän kuitenkin käytöksessänsä lujaa ja järkähtämätöntä päätteliäisyyttä, jota Clemencellä ei ollut voimaa vastustaa. Tämä veti hiljaan salvan pois ovesta, mutta ennen kuin kiersi lukon auki katsoo hän Marioniin, ikään kuin odottaen uutta käskyä, pitikö hänen tehdä se vai eikö. Marion ei kääntänyt kasvojansa pois hänestä eikä luonut silmiensä alas, vaan katsoi häneen rohkeasti nuoruutensa ja kauneutensa täydessä kukoistuksessa. Äkillinen tunne siitä, kuinka vähäinen erotus nyt oli onnellisen kodon ja kauniin tytön puhtaan rakkauden välillä, jota jokainen kunnioitti, ja mikä murhe tälle kodolle oli tuleva ja turmio sen kalleimmalle aarteelle, valtasi niin hellämielisen Clemencin sydämen ja täytti sen sellaisella ahdistuksella ja sääliväisyydellä, ettei hän mitenkään voinut pidättää kyyneleitänsä, ja hän heittäytyi Marionin kaulaan. Tosin tiedän sangen vähän, lapseni, virkkoi Clemency äärettömän vähän, mutta tiedän kuitenkin sen, ettei tällaista pitäisi tapahtua. Miettikää, mitä teette. Kyllä olen jo tarpeeksi miettinytkin, vastasi Marion lempeästi. Mutta miettikää vielä, pyysi Clemency edes huomiseen asti. Marion pudisti päätänsä. Herra Alfredin tähden, jatkoi Clemency teeskentelemättömällä vakaisuudella. Hänen tähtensä, jota niin hellästi rakastitte. Marion peitti käsillään kasvonsa ja mainitsi sanan rakastitte, ikään kuin se olisi koskenut hänen sydämeensä. Sallikaa minun mennä ulos, pyysi Clemency viihdyttävällä tavalla. Minä selitän hänelle, miten asianlaita on. Älkää astuko tämän kynnyksen yli tänä iltana. Tiedän varmaan, ettei siitä ole mitään hyvää seurauksena. Se päivä, jolloin herra Warden tuotiin tähän taloon, oli onnettomuuden päivä. Muistakaa hyvää isänne, lapseni ja sisartanne. Niin teenkin, vastasi Marion nostaen pikaisesti päätänsä. Te ette tunne minun asioitani, te ette voi tietää niitä. Minun täytyy saada puhua hänen kanssansa. Kaikki, mitä tässä olette sanonut minulle, todistaa, että olette parhain ja uskollisin ystäväni koko maailmassa. Mutta minun täytyy nyt mennä häntä puhuttelemaan. Tuletteko kanssani? Clemency, hän suuteli tätä sanoessansa, Clemencyn ystävällisiä kasvoja. Vai pitääkö minun mennä yksinäni? Murheellisena ja kummastuneena kiersi Clemency avainta ja avasi oven. Pitäen Clemencyn kädestä kiinni astui Marion nopeasti ulos kamottavaan yön pimeyteen, joka tuli heidän vastaansa heti toisella puolella kynnystä. Sellaisessa pimeydessä kohtasi Warden hänet ja he juttelivat kauan ja vakaisesti keskenänsä. Käsi, joka piti lujasti kiinni Clemencyn kädestä, välisti vapisi, välisti tuli elottoman kylmäksi, välisti taas. Puristi vielä kiinteämmin Clemencyn kättä, aina sen mukaan, millaisia tunteita juttelun käänteet herättivät. Kun he sitten menivät takaisin kyökkiin, seurasi Warden häntä ovelle asti. He pysähtyi siihen hetkiseksi, jolloin Warden otti kiinni hänen toisesta kädestänsä ja painoi sitä huuliansa vasten. Sitten lähti hän matkaansa. Clemency pani oven jälleen lukkoon ja salpaan ja taas oli Marion isänsä katon alla. Vaikka hän oli niin nuori, ei tämä salaisuus, joka hänellä nyt oli siellä mukanansa, jaksanut lannistaa hänen mieltänsä, vaan samanlainen ilmaus, jolle äsken en tietänyt mitään nimeä, oli nytkin hänen kasvoissansa ja katsannossansa. Vielä kerran ja monta kertaa kiitti hän hyvän tahtoista ystävätärtänsä ja vakuutti rajoittamattomasti luottavansa häneen. Tultuaan kamariinsa, lankesi hän polvilleen, ja vaikka tuo salaisuus painoi hänen sydäntänsä, voi hän kuitenkin rukoilla. Hän voi rauhoittuneena ja lohduttuneena nousta rukoilemasta ja kumartua rakkaan sisarensa yli, joka makasi unessa. Hän voi silmäillä sisarensa lempeitä kasvoja. Hän voi hymyillä, vaikka kyllä surullisesti ja suudella hänen otsaansa, jota tehdessänsä. Hän sopisi itseksensä, että Grace oli aina ollut kuin äiti hänelle, ja hän aina rakastanut Gracea kuin lapsi äitiänsä. Hän voi panna sisarensa liikkumattoman käden kaulansa ympäri, levolle. Käytyänsä, kun se siinä, ikään kuin odotti häntä saadaksensa. Hellästi suojella häntä maatessakin, ja painaessaan suunsa sisarensa huulia vasten, voi hän kuiskata, Jumala siunatkoon sinua. Hän voi sen jälkeen itsekin levollisesti nukkua, eikä hänen makuutansa häirinyt kuin yksi tuskallinen uni, jolloin hän viattomalla ja viehättävällä äänellä vaikeroi olevansa aivan yksinään ja kaikkein unhottamana. 1 kuukausi ei ole pitkä aika, vaikka hitaisestikin kuluu. Se kuukausi, joka tästä yöstä oli odotetun tulon, kului joutuin ja katosi kuin uni. Tuli määrätty päivä. Se oli myrskyinen talvipäivä, jolloin tuulen puuskahdukset toisinaan täryyttivät niin vanhaa rakennusta, että se aivan vapisi. Se oli sellainen päivä,
joka tekee kodin toista vertaa rakkaammaksi kuin se tavallisesti on, joka antaa hauskalle takkavalkealle uutta miellyttäväisyyttä ja näyttää luovan heleämän ruskon sen ääressä istuvien kasvoille sekä panee heidät likemmin ja seuramillisemmin liittymään toisiinsa ulkona riehuvia elementtejä vastaan. Oli juuri sellainen romuinen talvipäivä, joka laittaa huveja asuntoihin, joka opettaa meitä pitämään arvossa kartiin. Ikkunaisia huoneita, iloisia kasvoja, soittoa, naurua, tanssia, leikinlaskua ja hupaista ajanviettoa. Kaikkea sellaista oli tohtorikin pannut toimeen Alfredin tuloksi. Hän tiesi, ettei Alfredia ollut odottaminen ennen kuin yöllä vasta ja sen tähden oli annettava. Soiton säveleiden, kuten hän sanoi, väreillä yöilmassa hänen tervetulotukseksensa. Hänen vanhojen ystäviensä piti kokoontua hänen ympärillensä. Ei kukaan hänen tutuistansa, jonka seuraa hän oli rakastanut, saanut olla poissa, vaan heidän piti kaikkeen olla Alfredia vastaan ottamassa. Vieraat olivat siis kutsutut, soittajat palkatut, pöydät katetut, esteet poistetut, tanssijoiden tieltä, lattioilta sekä kaikenlaisia komeita valmistuksia tehty, koska oli joulun aika, eikä Alfredin silmät olleet pitkään aikaan nähneet englantilaista juhlallisuutta tuoreessa vihreydessä, niin kaunistettiin tanssisali joulupuilla, joiden oksien välistä pilkutti punaisia marjoja hänelle tervetuliaisiksi. Tänä päivänä oli heillä kaikilla paljon puuhaa, mutta ei kellään, niin kuin Grace, joka hiljaisesti johti kaikkea ja oli järjestävänä henkenä joka valmistuksessa. Kuukauden ajan oli Clemency levottomana ja melkein vapistuksella silmäillyt Marionia, mutta erittäinkin teki hän sitä tänä päivänä. Marion oli ehkä vaaleampi kuin tavallisesti, vaan kuitenkin vallitsi hänen kasvoissansa. Lempeä tyyneys, joka teki hänet vielä rakastettavammaksi kuin hän muuten oli. Illalla, kun hän oli puettuna, ja hänellä oli päässä seppele, jonka Grace oli tahallansa tehnyt Alfredin lempikukista, esiytyi hänen kasvoissaan, jotka olivat mietteliät ja melkein suruiset, mutta kuitenkin eloisat ja ylevät, tuo entinen mielenilmaus monta kertaa näkyvämpänä. Seppele, jolla vasta kerran koristan sinut, tulee olemaan Morsius-seppele, sanoi Grace, jollen ole kovin huono ennustaja. Hänen sisarensa hymyili ja piti häntä sylinsä suljettuna. Hetkinen Grace, älä jätä minua vielä. Oletko varma, etten tarvitse enää mitään muuta? Ei häntä vaatetuksensa huolettanut. Sisarensa kasvoja hän ajatteli ja katsoi hellästi niihin. Minun taitoni, vastasi Grace, ei ulotu pitemmälle, eikä sinua voikaan enää paremmin kaunistaa. En ole koskaan nähnyt sinua näin kauniina kuin tänä iltana. En ole koskaan ollut näin onnellinenkaan, vastasi hän. Ja kuitenkin odottaa sinua vielä suurempi onnellisuus toisessa kodissa, joka on yhtä iloisa ja kaunis kuin tämäkin, sanoi Grace. Siellä tulee Alfred asumaan nuoren vaimonsa kanssa. Marion hymyili taaskin. Sinä kuvittelet sen mielessäsi onnelliseksi. Näen sen silmistäsi, tiedän kyllä, että se on oleva onnellinen, ja se tieto ilahuttaa minua. No, sanoi tohtori, joka samassa töytäsi sisään, tässä olemme nyt. Onhan kaikki jo varmaan Alfredin tuloksi valmiina. Hän ei voi saapua tänne ennen kuin hyvin myöhään, tuntia ennen puoliyötä tai niillä paikoilla, joten meillä on hyvä aika huvitella, ennen kuin hän tulee. Ei sovi antaa hänen kohdata meitä jäisissä huoneissa. Tee parempi tuli uuninpesään, Britten. Anna sen loistaa juhlallamme, kunnes juhlallisuutemme loppuu. Me elämme hulluuksien maailmassa, tyttöseni. Uskolliset lempiät samoin kuin kaikki muukin ovat pelkkää hulluutta, mutta me tahdomme myöskin olla hulluja ja pitää uskolliselle rakastajallemme hullunkuriset. Tuliaiset, totta tosiaan, jatkoi vanha tohtori silmäille ylpeästi tyttäriään, en mistään tämä. Illan monista hulluuksista olet täysin varma, paitsi siitä, että mä olen kahden kauniin tytön isä. Antakaa, rakas isä, anteeksi kaikki, mitä toinen heistä on tehnyt tai tulee tekemään teille suruksi ja murheeksi, rukoili Marion. Antakaa hänelle anteeksi nyt, kun hänen sydämensä on täynnä, sanokaa antavanne hänelle anteeksi, tahtovanne antaa hänelle anteeksi ja hänen saava. Aina olla osallisen teidän rakkaudestanne sekä, hän ei sanonut kaikkea. Mitä hänellä oli mielessä? Hän painoi kasvonsa isänsä rintaa vasten. Mitä sanot tyttöseni? Vastasi tohtori hellästi. Antakaa anteeksi. Mitä pitää minun antaa anteeksi? Jos uskollisten rakastajamme tulo tekee meille tällaista levottomuutta, niin olisi parasta, etteivät tulisikaan. Pitää lähettää sananlennättäjä heitä vastaan pysähdyttämään heitä tiellä ja toimittamaan niin, etteivät. Matkusta kuin peninkulman tai pari päivässä, kunnes me ennätämme tulla valmiiksi ottamaan heitä vastaan. Anna nyt suuta tyttöseni, antakaa anteeksi, mitä se on? Ethän ole koskaan isäsi suututtanut etkä ollut tottelematon, mutta ja jos olisitkin tehnyt sitä vaikka 50 kertaa joka päivä, antaisin kuitenkin kaikki sulle anteeksi paitsi tätä kummallista pyyntöä. Vielä yksi suudelma, tyttöseni. Kas niin, entisestä sekä vastaisesta on nyt välimme selvänä. Korjaa tuota valkeaa.
Ethän tahdo palelluttaa ihmisiä tänä kylmänä joulukuun yönä. Jokaisen pitää olla lämmin, hauska ja iloinen. Muuten en anna teille kellekään anteeksi, niin, iloinen oli vanha tohtori tänä iltana. Uuninpesään pantiin lisäksi kivihiili ja kynttilät paloivat iloisasti, vieraita saapui. Vilkas hälinä syntyi, ja hupaisan ilon raitis ilma alkoi elähyttää koko huonetta. Vieraita lisääntyi yhä enemmän, niitä tuli joukko toisensa perään. Iloisia silmiä säteili Marionia vastaan, naurusuin toivotettiin hänelle onnea Alfredin tuloksi. Ymmärtäväiset äidit löyhyttelivät värisinä viuhkaimiansa ja toivottivat hänelle vakavuutta ja kykyä perheenemännän levolliseen toimeen. Vilkkaat isät joutuivat vaimojensa epäsuosioon, kun liian paljon ihailivat Marionin kauneutta. Tyttäret kadehtivat häntä, pojat kadehtivat Alfredia. Useat rakastavaiset käyttivät tätä tilaisuutta hyväksensä. Kaikki oli pelkkää myötätuntoisuuden ilmausta, eloisuutta ja odotusta. Herra ja rouva Craggs saapuivat tänne käsi kädessä, mutta rouva Snitchey tuli yksinään. Mitä nyt missä hän on, kysäisi tohtori. Paratiisilinnun höyhen rouva Snitcheyn turbaanissa vapisi, ikään kuin olisi ollut vielä kiinni elävässä paratiisilinnussa, kun hän vastasi, ettei hän sitä tietänyt, vaan että herra Craggs sen mahtoi tietää. Se kirottu konttori, sanoi rouva Craggs, se olisi pantava tulelle, lisäsi rouva Snitchey. Hän on, meillä oli pieniä asiatoimia, joiden tähden kumppanini viipyy. Myöhään iltaan, sanoi herra Craggs, silmäillen levottomasti ympärilleen. Niin, asiatoimia. Älkää niistä puhuko mitään, sanoi Snitcheyn rouva. Me tiedämme kyllä, mitä teidän asiatoimenne ovat, sanoi Craggsin rouva, mutta kuitenkin lienee heidän tietämättömyytensä niistä ollut juuri syynä, että paratiisilinnun höyhen Snitcheyn rouvan päähineessä sillä tavalla vapis, ja että kaikki välilliset lisäykset Craggsin rouvan korvarenkaissa kilisivät kuin pienet porokellot. Kummallista, että sinä pääsit tänne asiatoimilta, sanoi Craggsin rouva miehellensä. Herra Craggs on aina onnellisempi, virkkoi Snitcheyn rouva. Sellaisen miehen, jolla on konttori, ei pitäisi koskaan naida, sanoi Snitcheyn rouva. Sitten sanoi Snitcheyn rouva itseksensä, että rouva Craggs on tollasella silmäyksellä juuri lävistänyt herra Craggsin sydämen ja että tämä sen kyllä tiesi. Rouva Craggs taas kuiskasi miehellensä, että hänen Snitcheynsä puijasivat häntä aina, kun hän käänsi selkänsä. Ja että hän kerran vielä tuli huomaamaan sen, vaan silloin oli se myöhäistä. Välittämättä paljoa näistä muistutuksista katseli herra Craggs yhä levottomasti ympärilleen, kunnes silmänsä vihdoin pysähtyivät Graceen, jolloin hän heti meni hänen luoksensa. Hyvää iltaa, neiti, tervehti Craggs, kuinka te olette kaunis tänä iltana? Onko sisarenne, neiti Marion? Hän on vallan terveenä. Minä tahdoin kysyä, onko hän täällä, virkkoi Craggs. Täällä. Ettekö näe häntä? Tuolla aikoo hän juuri ruveta tanssimaan, vastasi Grace. Nähdäksensä paremmin, pani herra Craggs lasisilmät nenällensä ja silmäili hetkisen Marionia niiden läpi. Sitten rykäisi hän ja tyytyväisen näköisenä pisti ne takaisin taskuunsa, kun ensin oli pannut ne koteloon. Nyt rupesi kuulumaan soittoa ja tanssi alkoi. Valkea leimusi uunin pesässä rätisten ja paukkaen, yleten ja aleten, ikään kuin olisi sekin ottanut osaa tanssiin. Välisti piti se keskeymätöntä ääntä, ikään kuin koettaen myöskin soittaa. Välisti säteili ja paloi se, kuin olisi ollut tämän vanhan huoneen silmä. Välisti taas räpytteli se, ikään kuin perheen vanhin räpyttelee silmiensä nuorison kuiskaillessa nurkissa. Välisti leikitteli se joulupuille ja loisti leimuten niiden oksien välitse, että näytti, kun olisi ne olleet ulkona, kylmässä, ja talviyön henkäilyt niitä liikutelleet. Välisti taas muuttui sen omituinen, iloinen luonne aivan hillittömäksi, jolloin se kovasti paukahtaen räiskähytti joukottain. Pieniä, viattomia säkeniä tanssivien seuraan, ja ihastuneena kepposestaan tavoitti ylös uuninpiippua myöten kuin hullustunut. Toinen tanssi oli juuri päättymäisillänsä, kun herra Snitchey taputti yhdysmiestänsä, joka seisoi ja silmäili sitä käsivarteen. Herra Craggs säpsähti, ikään kuin olisi yhdysmiehensä ollut kummitus. Menikö hän pois, kysäisi Craggs. Ole hiljaa. Hän oli luonani 3 tuntia, vastasi Snitchey. Hän suoriutui kaikesta. Hän silmäili läpi kaikki häntä varten tehdyt järjestelymme, ja vielä hyvin tarkasti. Tanssi loppui. Marion meni aivan hänen ohitsensa, kun hän puhui, mutta ei Marion huomannut häntä eikä hänen kumppaniansa, vaan haki sisartansa, joka istui toisella puolella salia, ja hiljaa kierrätellen vierasjoukon läpi katosi heidän näkyvistänsä. Niin kuin näette, on kaikki selvänä ja hyvin, sanoi Craggs. Eihän hän enää maininnut mitään siitä asiasta, ei sanakaan, ja hän lähti todellakin. Hän on nyt todenperään poissa. Kyllä hän pitää sanansa, hän kulkee myötävirtaa jokea alas sillä kotelon kaltaisella veneellänsä, ja joutuu tänä yönä merelle se huimapäinen myötä tuulta. Ensiksikään ei minkään kautta pääse niin huomaamatta kulkemaan, ja toiseksi, sanoi hän,
tulee nousuvesi nyt tuntia ennen puoliyötä. Olen iloinen, että siitä on päästy. Ja herra Snitchey pyyhki otsaansa ja oli hyvin kuuman ja levottoman näköinen. Mitä luulette, kysyi herra Craggs siitä, hiljaa. Vastasi hänen varoisa kumppaninsa, katsoen suoraan eteensä. Ymmärrän kyllä, älkää mainitko mitään nimiä, älkääkä puhuko, niin kuin olisi meillä salaisuuksia. En tiedä, mitä siitä on luuleminen, enkä totta puhuen pidä siitä nyt lukuakaan. Onhan se sangen lohduttavaista. Hänen itserakkautensa petti hänet ja hyvin luultavasti lienee tuo nuori nainen ainoastaan kiekailut hänelle. Eikö Alfred vielä ole saapunut? Ei, vastasi herra Craggs, mutta häntä odotetaan joka hetki. Vai niin, sanoi herra Snitchey, pyyhkien taaskin otsaansa. Onhan se sangen lohduttavaista. En koskaan vielä ole yhdysmiehinä ollessamme ollut näin levoton. Nyt pitää minunkin oikein huvitella tänä iltana. Rouvat Craggs ja Snitchey tulivat heidän luoksensa juuri kun hän lausui noita viimeisiä sanoja. Paratiisilinnun höyhen oli sangen värisevässä tilassa ja pienet kellot soivat aivan kuuluvasti korvarenkaissa. Sitä on kaikki oudostelleet, sanoi rouva Snitchey. Lieneehän konttori nyt tyytyväinen. Tyytyväinen mihin? Enkelini. Kysäis herra Snitchey. Siihen kun se taaskin sai turvattoman naisen naurun ja ylenkatseen alaiseksi, vastasi rouva Snitchey, minä olen aivan sen tiellä. Tosin olen minäkin, sanoi rouva Craggs, tottunut pitkän ajan pitämään konttoria sellaisena, joka on omansa häiritsemään. Perheellistä hupaisuutta, että on oikein hyvä mieleni, kun saan julkisesti tunnustaa sen rauhani viholliseksi. Ja kuinka onkaan, niin tässä puheessani on suoruutta ja vakaisuutta. Rakkaani, virkkoi herra Craggs. En tahdo vastustaa sinun hyvää ajatustasi, mutta mun on mahdoton käsittää, miten konttori voi olla sinun rauhasi vihollinen. Tietysti vastasi rouva Craggs soittaen oikein yhteen kellojansa. Mahdoton onkin sun käsittää sitä, sillä jos sen käsittää voisit, niin et olisi tollaisen konttorin kanssa yhtäläinen. Mitä tämän iltaiseen poissaoloni kuuluu, rakkaani, sanoi herra Snitchey, tarjoten vaimolleen käsivartensa. Niin vahinko siitä oli mun eikä kenenkään muun. Vaan niin kuin herra Craggs tietää, hän ei ennättänyt sanoa kaikkea mitä aikoi, sillä rouva Snitchey keskeytti hänen puheensa siten, että vei hänet syrjään ja pyysi häntä katsomaan tuota miestä, vaimonsa mieliksi katsomaan häntä. Ketä miestä, enkelini? Kysi, herra Snitchey, häntä jonka olet valinnut uskotuksesi, sillä tiedäthän hyvin, etten minä ensinkään ansaitse luottamustasi, herra Snitchey. Sinäkö et ansaitsisi, enkelini, virkkoi Snitchey. En minä ansaitse, en minä ole niin onnellinen, sanoi rouva Snitchey ylpeästi nauraen, minä tunnen asentoni. Mutta katso valittuasi, herra Snitchey, kaikkeasi kaikessa, salaisuuksiesi. Tietäjää, miestä, johon luotat ja joka, sanalla sanoen, on toinen itsesi. Herra Snitchey käänsi silmänsä vaimonsa osoittamaan suuntaan ja teki sen, niin kuin tavallisesti itsensä sekä Craggsin puolesta. Jos tänä iltana voit katsoa sen miehen silmiin, jatkoi rouva Snitchey, tuntematta itseäsi peijatuksia, kavalletuksi hänen juoniensa uhriksi ja hänen tahtonsa leikkikaluksi, joksi käsittämätön lumousvoima. On sinut tehnyt, vaikkei sitä voimaa voi kukaan ihminen selittää, eikä sen suhteen mitkään minun varoitukseni. Ole kuin turhat ja mitättömät, niin en virka mitään enempätä, vaan surkuttelen ainoastaan sinua. Samalla kertaa antoi rouva Craggs miehellensä salamielisiä viittauksia aivan vastakkaiseen suuntaan. Onko mahdollista, sanoi hän, että Craggs voi antaa Snitcheynsä niin sointaa itseänsä, ettei näe todellista tilansa. Tohtiiko hän väittää, ettei hän selvästi huomannut Snitcheyssänsä, kun ne tulivat tähän huoneeseen salamielisyyttä, kavaluutta ja petosta. Voiko hän kieltää, ettei hänen verrattomat Snitcheynsä jo sellaisella käytöksellään, kun ne pyyhkivät otsaansa ja vilkuilivat ympärillensä, osoittaneet itsellänsä olevan jotain, joka painoi heidän omaa tuntonsa, jos heillä omaa tuntoa on, ja joka ei kärsinyt valoa. Olisiko kukaan muu kuin hänen Snitcheynsä voinut tulla tällaiseen juhlallisuuteen varkaan tavalla? Eikö jo sekin seikka, että he tulivat ovesta sisään kenenkään huomaamatta, osoittanut selvästi mikä mies he ovat? Tohtiko hän päälle päätteeksi päivän valossa nyt oli piammiten sydänyön aika vakuuttaa minulle, että hänen Snitcheynsä voivat milloin hyvänsä puhdistaa itsensä kaikesta sellaisesta, jonka järki sekä kokemus on osoittanut todeksi. Ei Snitchey eikä Craggs koettanutkaan ehkäistä tätä tulvaa, kun se kerran oli ruvennut paisumaan, vaan molemmat menivät tyytyväisinä se mukana, kunnes se vihdoin itsestänsä seisattui, kun alettiin panna toimeen kohtajaistanssia ja sen johdosta syntyi yleinen liike. Herra Snitchey tarjoutui kavalieriksi Craggsin rouvalle, ja herra Craggs anoi kunnia saada tanssia Snitcheyn rouvan kanssa. Tehtyensä sellaisia pieniä esteitä, kun miksette pyydä muita, ja kyllähän teistä olisi mieleen, jos en tulisi kassiin merkillistä, että voitte tanssia muuallakin kuin konttorissa. Mutta
Tämä oli tietysti leikki ja myöntyivät molemmat rouvat tarjoukseen, sijoittuivat paikoillensa. Yhdysmiehillä oli aina tapana tehdä siten ja tarjota toinen toisensa rouvalle käsivartensa päivällis- ja illallispöytää mennessänsä, sillä he olivat mitä parhaimmat ystävät ja mitä tuttavallisimmassa suhteessa toisiinsa. Nyt näkyi paratiisilinnun höyhen kulkevan keskelle päin lattiaa, ja pienet kellot alkoivat kovasti kilistä. Tohtorin palavat kasvot pyörähtelivät ympäri Vernissalla voidellun hyvätekoisen hyrrän tavalla ja hengästynyt herra Craggs alkoi jo arvella, että kohtejaistanssi, samoin kuin kaikki muukin maailmassa, oli tehty liian helpoksi. Herra Snitche hyppi ja pyörähteli kuin olisi hän tanssinut sekä itsensä että herra Craggsin ja vielä monen muunkin puolesta. Tanssi teki huoneeseen kovan ilman vedon, joten tuli uunin pesässä sai uutta virkistystä ja alkoi leimuta kirkkaampana ja korkeampana. Se oli ikään kuin huoneen henkiolento ja esiytyi kaikkialla. Se loisti ihmisten silmissä, se säteili jalokivissä, joita oli tyttöjen valkoisessa kaulassa. Se valosti heidän korvillansa ja näytti ikään kuin salaisesti kuiskailevan heille. Se leimusi heidän vyötäisillänsä, se valaisi koko lattiaa, tehdäksensä sen heidän jalkojensa alla kauniiksi. Se kimalteli laessa, luodakseen heidän kaunille kasvoille salaperäisesti säteitänsä, ja se piti oikein juhlatulitusta rouva Craggsin pienessä kellolaitoksessa. Mutta elvyttävä ilmanhenki, joka löyhki siihen, alkoi yhä virkeämmin liikkua, mikäli soitto vilkastui ja tanssi pääsi parempaan vauhtiin. Sen löyhkä pani lehdet ja marjat seinillä semmoiseen liikkeeseen, jota ne ennen olivat pitäneet puissa ollessansa. Se hengähteli huoneessa, ikään kuin joukko näkymättömiä hengettäriä olisi liehunut näiden näkyväisten kemuilijan kantapäillä. Tässä pyörinnässä ja touhussa ei voinut eroittaa yhtä juonetta tohtorin kasvoista, mutta sitä vastaan näytti paratiis-ilintuja siinä lentävän täyttä vauhtia. Kokonainen joukko ja kuului semmoinen kilinä kuin lukemattomia pieniä kelloja. Olisi soinut vienon myrskyn löyhytellessä lukuisia heilahtelevia helmoja, vaan sitten lakkasi soitto ja tanssi loppui. Tohtori, ollen nyt lämpimänä ja hengästyneenä, näytti yhä kärsimättömämmin odottelevan Alfredin tuloa. Eiks vielä ole mitään näkynyt, Briten? Eiks mitään ole kuulunut? Ulkona on niin pimeä, ettei siellä voi mitään nähdä, eikä taas tässä hälyssä voi mitään kuullakaan. Niin on todellakin. Mutta sitä iloisemmat ovat tervetuliaisemme hänestä. Paljonko kello on? Se on 12. Kyllä hänen nyt jo pitäisi tulla. Kohenna tulta ja pane enemmän kivihiiliä uuninpesään, sanoi tohtori, että tervetulotuksemme. Leimuaisi häntä vastaan yönpimeydessä, kun hän tulee niin laikelle, että saa nähdä sen. Hän näkikin sen jo. Hänelle loisti valo tohtorin asunnosta, kun hän kääntyi vanhan kirkon kulman ympäri. Hän tiesi kyllä, mistä se loisti. Hän näki vanhat talvipukuiset puut, joita oli hänen ja tulen välillä. Hän tiesi, että yksi niistä kesäilloilla suhisutti oksiansa Marionin ikkunan alla. Kyyneleet tulivat hänen silmiinsä, hänen sydämensä tykki niin kovasti, että hän tuskin voi kestää onneansa. Kuinka usein hän oli ajatellut tätä hetkeä, kuvaillut sitä sellaiseksi ja sellaiseksi, pelännyt, ei se tulisikaan, ikävöinyt ja halunnut sitä ollessansa kaukana. Taas loisti kirkas valo. Hän tiesi, että se oli sytytetty tervetulottamaan häntä ja kiirehtämään häntä tiellä. Hän viittasi kädellänsä, pyöritti hattuansa ja huudahti, ikään kuin olisi jo nähnyt ne, joita ikävöi, ja ikään kuin he olisivat voineet nähdä ja kuulla häntä, kun hän riemullisena riensi loistavaa tulta kohti pitkin kuraista ja likaista tietä. Hän tunsi tohtorin ja ymmärsi, miten tämä oli tehnyt. Tohtori ei suinkaan ollut antanut hänen tulonsa tapahtua äkkiarvaamatta, mutta hän voi nyt kuitenkin äkkiarvaamatta saapua sinne, kun kulki viimeisen matkan jalkaisin. Jos puutarhan portti oli auki, niin voi hän siitä päästä sisään, vaan muuten oli hänen kiipeäminen muurin yli, joka ei myöskään ollut vaikeata. Hän voi niin muodoin hetken kuluessa päästä heidän seuraansa. Hän laskeutui alas rattailta, käskien kyytimiehen jäädä muutamaksi minuutiksi siihen ja sitten tulla hiljaa perästä. Itse kiiruhti hän edelleen, ja päästyensä tohtorin asunnolle, ravisti puutarhan porttia, vaan kiipesi. Sitten muurille, hyppäsi alas toiselle puolelle ja seisoi nyt hengästyneenä vanhassa puutarhassa. Siellä oli puut paksussa härmässä, että pienet oksat näyttivät pilvillä peitetyn kuun himmeässä valossa olevan ikään kuin liinaan käärittyinä. Hänen jaloissansa kahisi lakastuneita lehtiä, kun hän hiljaan hiipi asuinhuoneelle. Talviyön täydellinen kolkkous oli levinneenä taivaan sekä maan yli, mutta ikkunoista loisti häntä vastaan iloinen valo. Niiden ohitse käveli sisässä ihmisiä, ja hänen korvinsa kuului epäselvää ääntä ja melua. Hän kuunteli, kuullakseen Marionin ääntä. Hiipiessänsä ovelle koetti hän erottaa sitä muiden äänestä ja luuli vähän sitä kuulevansakin. Hän oli juuri aivan lähellä ovea, kun se yhtäkkiä aukeni, ja siitä astui ulos eräs, joka kohtasi hänet, mutta puolitukahtuneella äänellä parahtaen vetäytyi heti takaisin. Clemency, sanoi Alfred, etkö enää tunne minua? Älkää tulko sisään, vastasi Clemency, työntäen häntä takaisin. Menkää pois,
Älkää kysykö minkä tähden, vaan älkää tulko sisään. Mikä nyt on, huudahti Alfred, en tiedä minua kauhistuttaa ajatellessani sitä, menkää matkaanne, kuulkaa. Nyt syntyi sisässä yhtäkkiä hälinä. Clemency pani kädet korvillensa. Sieltä kuului epätoivon huuto, jota ei käsillä voinut estää kuulumasta. Ja Grace syöksyi katsantoja käytös hämmennyksissä ovesta ulos. Grace sanoi Alfred ottaen hänet syliinsä. Mikä nyt on? Onko Marion kuollut? Grace irroitti itsensä hänestä, voidakseen paremmin katsoa hänen kasvoihinsa, ja lankesi sitten hänen jalkoihinsa. Joukko vieraita keräytyi sisästä heidän ympärillensä. Niiden muassa oli myöskin tohtori, paperi kädessä. Mikä nyt on? Huudahti Alfred, pannen kätensä päänsä päälle ja silmäillen epätoivoisena ympärillänsä olevia. Sitten lankesi hän polvilleen pyörtyneen Gracen viereen. Eikö kukaan tahdo nähdä minua? Eikö kukaan tahdo puhutella minua? Eikö ole ketään, joka tuntis minut? Eikö joukossanne ole ketään, joka voisi sanoa minulle, mitä tämä on? Ympärillä olevaiset alkoivat sopista, hän on poissa. Poissako, virkkoi Alfred epätoivoisen. Hän on mennyt karkuun, hyvä Alfred, sanoi tohtori murtuneella äänellä ja kädet kasvoilla. Hän karkasi kodistansa ja meiltä tänä yönä. Hän kirjoittaa valintansa olevan viatonta, jota ei kukaan voi moittia ja rukoile. Meitä antamaan hänelle anteeksi ja pitämään häntä muistossamme, ja on karannut. Kenen kanssa, mihin? Virkkoi Alfred ja hyppäsi ylös, ikään kuin aikoen lähteä häntä ajamaan takaa. Mutta kun ympärillä olevat tekivät tilaa, että hän pääsisi menemään, hoipersi hän takaperin ja vaipui entiseen asentoonsa, ottaen kiinni Gracen kylmästä kädestä ja pitäen sitä omassansa. Nyt aljettiin hääriä ja juoksennella edestakaisin. Huoneessa syntyi suuri sekaannus, hälinä ja epäjärjestys, eikä kukaan tietänyt, mitä oli tehtävä. Toiset valmistautuivat ajamaan häntä takaa teillä. Toiset hankkimaan hevosia ja lyhtyjä, toiset juttelivat keskenänsä, ettei ollut mitään jälkiä eikä merkkiä, joita myöten voisi häntä seurata. Toiset tulivat ystävällisinä Alfredia lohduttamaan, toiset taas huomauttivat hänelle, että Grace oli vietävä sisään, ja että hän heittäisi Gracen käden, mutta hän ei ottanut korviinsa heidän puheitansa eikä niin liikahtanut. Lunta satoi sakeasti ja isoissa höytäleissä. Alfred katsoi hetkisen ilmaan ja ajatteli, että tämä valkoinen aine, jota juuri putosi maahan, oli sopiva hautaamaan hänen toiveensa ja onnettomuutensa. Hän silmäili ympärillänsä lumettunutta maata ja ajatteli, että Marionin jälkien piti samassa peittyä, kun syntyivät, ja että hänen muistonsa oli myöskin samalla tavalla haihtuva. Mutta ilmaa ei hän ajatellut eikä myöskään liikahtanut paikastansa. Chapter 3. Alfredin palausyöstä alkaen oli maailma tullut 6 vuotta vanhemmaksi. Oli lämmin, syksyinen iltapuoli ja kaiken päivää oli kovasti satanut. Yhtäkkiä tuli aurinko pilvien takaa näkyviin ja vanha taistelukenttä kimalteli iloisen ja kirkkaana siinä vihreässä kohdassa, johon auringon säteet ensin sopivat, ja lähetti siitä iloisia tervehdyksiä ympäri tasankoa ikään kuin äsken sytytetystä valotornista, jotka levisivät yhä laajemmalle ja joihin tuhansilta haaroilta näytti tulevan vastauksia. Kuinka kaunis oli maisema säteillessänsä siten auringon paisteessa, jonka valtava vaikutus ikään kuin ylenluonnollisella tavalla teki itsensä kaikkialla tuntuvaksi ja kirkasti kaiken. Metsässä, joka äsken oli himmeä ryhmäikkö, esityi nyt monenlaista väriä, keltaista, vihreää, ruskeaa ja punaista, monenmuotoisia puita ja niiden oksilla kiiltäviä sateenpisaroita, jotka välähtelivät pudotessansa maahan. Vihanta niitty, joka äsken oli ikään kuin sokeana, näytti nyt jälleen saaneen näkönsä, voidakseen kirkkaana ja värikkäänä silmäillä heijaisevaa taivasta. Vainiot, ojat, aituukset, yksityiset huoneet, kylät, kirkontorni, joki ja vesimylly, kaikki selvenivät hymyilevinä näkyviin pimeästä ilmasta. Linnut laulelivat suloisesti. Kukat kohottivat maahan päin nyökistyneitä nuppujansa. Tuoksuvia höyryjä nousi virkistyneestä maasta. Sininen taivas levisi valtavana niiden päällä. Auringon vinot säteet tuhosivat mustia pilviryhmiä, joita oli niiden edessä, ja vesikaari, tämä kaikkea. Niiden värien ilmaus, jotka kaunistavat taivasta ja maata, näyttäytyi täysikokoisena taivaan kannella. Tien vieressä oli pieni ravintola. Sitä siimesti iso jalava, jonka jättiläisjuurelle oli tehty penkkejä kävelijöitä varten. Ravintolan hauska etupuoli oli, niin kuin sellaisissa virvoituspaikoissa pitää ollakin, maantiehen päin, joten se houkutteli matkustavaista sisälle, antaen äänettömiä, mutta vakuuttavia lupauksia siitä, että tässä paikassa oli hyvä vastaanotto. Tulipunainen kyltti, joka oli naulattu ylös puuhun, loisti kultaisine kirjaiminensa auringon paisteessa ja kurkisti iloisten kasvojen tavalla alas vihreiden lehtien välitse. Vesiallas, täynnä raikasta kirkasta vettä ja hyvätuoksuinen ruohose. Ympärillä panivat jokaisen lähestyvän hevosen aina nostamaan korviansa.
karmosiinipunaiset kartiinit alakerran ikkunoissa ja puhtaat valkoiset esiriput yläkerran pienissä makukamareissa. Näyttivät joka kerta kun Tulli niitä löyhytteli, ystävällisesti viittaavan ohitsekulkijaa sisälle. Viheriä värisiin ikkunan luukkuihin oli kirjoitettu kultaisilla kirjaimilla sahtia, olutta, puhtaita viinejä, mukavia vuoteita. Oven päällä oli miellyttävä ruskean ruusin kuva ja ikkunoilla kukkivi. Kasveja puhtaissa punaisissa kruukuissa, jotka tuikasti erosivat. Asunnon valkoisista seinistä ja pimeässä etehisessä oli valonraitoja, jotka kuvastuivat sinne kirkkaista pulloista ja juomakannuista. Ovella näyttäytyi myöskin isäntä itse. Hän oli lyhyen läntä, leveänpylläkkä mies. Hän seisoi siinä kädet taskussa ja jalat sen verran hajallaan, että niistä voi selvästi huomata hänessä olevan tyytyväisyyttä. Kaikkea mitä kellarissa oli ja lujaa luottamusta ylimalkaan siihen mitä ravintolansa saattoi tarjota. Korskailemiseksi ei sitä luottamusta voinut otaksua, sillä se oli levollista ja teeskentelemätöntä. Runsas märkyys, joka vallitsi kaikkialla äskeisen sateen jälkeen, näytti hänestä olevan hyvin sopivaa. Hänen ympäristöllänsä ei missään ollut janoa. Muutamat raskasnuppuiset dahliat, jotka kurkistelivat hänen pienen hyvästi hoidetun puutarhansa pisteen yli, olivat juoneet niin paljon kuin jaksoivat ja ehkä enemmänkin ja näyttivät nyt sen johdosta voivan huonosti. Mutta ruusut, keltaorvokit ja ikkunakasvit sekä vanhojen puiden lehdet, jotka olivat kohtuuden ystäviä, eivät olleet nauttineet enempää kuin mikä oli terveellistä ja sopivaa kehittämään heidän loistavimpia ominaisuuksiansa. Ne näyttivät viettävän semmoista viatonta huvittelua, että tipahuttelivat lehdiltään maahan raskaita vesipisaroita, jotka mitään vahingoittamatta tekivät hyvää siinä, mihin putosivat, sillä ne kostutti semmoisia piilokohtia, joihin sade ei päässyt. Tällä kylän ravintolalla oli perustamisestansa alkaen ollut omituinen kyltti. Siinä oli loistavilla kirjaimilla nimi Muskottirauta, joksi tätä ravintolaa kutsuttiin, ja sen alla samanlaisilla kirjaimilla Benjamin Britten. Likemmin silmäiltyä ja paremmin tarkasteltua ovella seisovaa isäntää olisi kyllä voinut huomatakin, ettei se ollut kukaan muu kuin Benjamin Britten itse. Aika oli tosin hiukan muuntanut hänen muotoansa, vai oli muuntanut sitä vielä entistä mukavammaksi, joten hän todellakin oli sangen luonnistunut ravintolan isäntä. Rouva Brittin viipyy vähän kauan, sanoi herra Brittin, katsoen tielle päin. Nyt on jo teen aika. Ja kun ei rouva Britteniä vieläkään kuulunut, niin käveli hän hiljalle tielle ja kääntyi silmäilemään hyvin tyytyväisen näköisenä ravintolaansa. Tuollainen juuri pitäisi se ravintola olla, johon minä tahtoisin mennä sisälle, jos en itse olisi ravintolan pitäjä, sanoi Britten. Sitten meni hän puutarhansa pisteen viereen katsomaan dahlioitansa. Ne katsoivat samoin häneen avuttoman näköisinä ja nuput raskaasti nyökistyneinä, ja niistä poreili ylellistä vettä raskaissa pisaroissa. Näitä tulee pitää silmällä, sanoi Benjamin. Täytyy muistuttaa häntä siitä. Mutta milloin hän sieltä tulee? Herra Brittinin parempi puoli näytti kaikessa olevan niin hänen parempi puolensa että hänen huonompi. Puolensa oli kokonaan hämmennyksissä ja auttamattomassa tilassa, jos parempi puoli oli poissa. Eihän hänellä tietääkseni olisi pitänyt olla mitään erinäistä viivykkiä, jatkoi Benjamin. Tosin oli hänellä, paitsi torilla käyntiä, muutamia pieniä asioita, vaan eihän niitä ollut monta. Tuolla tuleekin hän vihdoin. Rattaat, joissa oli poika ajajana, tulla rämisivät tietä myöten. Huojuvalla istupaikalla niissä istui rotevaruumiinen, matroonan näköinen nainen, takana märkä sateenvarjo levällään kuivamassa, ja paljaat käsivarret korin ympäri, joka oli hänen polvillaan, sekä vieressä kahden puolen paljon muita koreja ja paketteja. Hänen kasvoissansa esiytyi hyväsävyisyys, mutta käytöksensä oli nurintapaista, kun hän kiikkui sinne tänne rattaillansa, jotka matkan päästä näyttivät hyvin vanhanaikaisilta. Ja samanlaisilta näyttivät ne likemmäksikin tultuansa, ja kun ne pysähtyivät muskottiraudan ovelle, niin pisti niistä ulos pari kenkää, jotka nopeasti sujahtivat herra Brittinin sylitse maahan, eikä se jonka jalassa ne olivat voinut olla kukaan muu kuin Clemency Newcomb. Ja hän se olikin sekä hänen jalassansa nuo kengät. Hän oli sangen kukoistavan ja hyvinvoivan näköinen, kasvot yhtä kiiltävät ja pyöreät kuin ennenkin, mutta kyynärpäät ihan eheinä ja melkein tuntumattomina, sillä Clemency oli parantuneissa oloissa lihonut. Kauanhan viivyitkin, sanoi herra Britten. Näethän kuinka paljon minulla oli toimittamista, vastasi Clemency, katsoen, tulivatko kaikki paketit ja korit eheinä kotiin. 8:90, missä 11 on? Ai, kori olikin 11, kaikki on oikein. Riisu nyt Harri hevonen pois valjaista ja jos se taas alkaa köhiä, niin pane sille eteen lämmintä silppua yöksi. 8:90, missäs 11 on? Ai, oikeinhan ne olivat kaikki, vaikken taas muistanut. Miten lapset voivat? Hyvin kaikki.
vastasi Brit. Jumala siunatkoon heidän pieniä kauniita kasvojansa, sanoi rouva Britten, ottaen hatun pois isosta päästänsä, sillä hän ja hänen miehensä kuuluivat nyt vallassäätyläisten lukuun ja silittäen kämmenillään hiuksiansa. Kas niin, nyt suuta ukkoseni, herra Britten täytti heti hänen halauksensa. Kaikki on nyt luulakseni oikein toimitettu, sanoi rouva Britten, pistäen kätensä taskuun ja vetäen sieltä ulos kokonaisen pakan pieniä kirjoja ja rypistyneitä papereita. Velkakirjat hyvällä kannalla, nauriit myöty, juomatehtaan lasku tarkastet ja maksettu, tupakkapiippuja tilattu 17 puntaa 4 shillingiä pantu pankkiin, tohtori Heathfieldille pienen Clemin lääkäröimisestä, voitko arvata kuinka paljon? Tohtori Heathfield ei ottanut mitään. Sen arvasin jo edeltä käsin, vastasi Brit. Tulkoonpa sinulle perhettä kuinka paljon hyvänsä, sanoi hän, niin hänen palkaksensa ei sinun tarvitse puolta penniä maksaa, ei koskaan, vaikka saisit 20. Herra Britten tuli totisen näköiseksi ja katsoi tiukasti seinään. Eikö hän ole hyvätahtoinen, sanoi Clemency. Kyllä hän on, vastasi herra Britten, enkä tahdo häntä sellaisesta hyvätahtoisuudesta moittiakaan. Ei pidäkään, virkkoi Clemency, ja Kiplistä sain 8 puntaa 2 shillingiä. Se ei musta ole mikään huono hinta. Se on sangen hyvä. Vastasi Brit. Oikein mua ilahuttaa, virkkoi Clemency, että olet niin tyytyväinen, mutta tiesinhän sen edeltäkäsin, että niin olisit. Nyt luulen jo puhuneeni kaikki, eikä se, Brittonillasi ole siis mitään enempää sinulle juteltavana. Hahaha, siinä on nyt kaikki paperit, luenne. Odotas hiukan, täällä on painettu lappu, joka on pantava seinälle, se on vielä yhtä märkä kuin painosta tullessaan. Kuinka se mua hyvältä? Mikä se on? Sanoi Britten, katsoen paperiin. En tiedä, vastasi hänen vaimonsa. En ole vielä sitä lukenut. Myötävänä huutokaupalla, luki muskottiraudan isäntä, jos ei niitä ole jo ennen myyty erityisen sopimuksen kautta. Sitä ne aina panevat niihin, virkkoi Clemency. Niin, mutta eivät ne aina sitä pane näihin, vastasi Brit. Katsohan. Huoneita korkoja metsiä aituuksia herrat Snitche, Craigswy, jotka kaikki kuuluvat Michael Wardenin Esquiren vapaatilaan, joka myydään, koska hän aikoo edelleen oleksia ulkomaalla. Aikoo edelleen oleksia ulkomaalla, huudahti Clemency. Niinhän tässä on, vastasi Britten, katso. Ja kuitenkin kuulin minä tänään tohtorilla kuiskailtavan, että hän oli luvannut kohta antaa likempiä tietoja itsestänsä, sanoi Clemency, nyökyttäen murheellisesti päätänsä ja hieroen kyynärpäitänsä, ikään kuin olisi entisien aikojen muisto elvyttänyt hänen vanhoja tapojansa. Jumala lohduttakoon heitä. Kyllä se tulee olemaan heille kova kolahdus siellä kaukana. Herra Britten huokasi ja pudistaen päätänsä vastasi, ettei hän voinut ymmärtää, eikä ollut pitkään aikaan koettanutkaan sitä ymmärtää. Näin sanottuansa kiinnitti hän lapun ikkunankarmin sisäpuoleen, ja Clemency, seisottuansa hetkisen äänettömiin mietteihin vaipuneena, selvitti otsansa ja riensi katsomaan lapsia. Vaikka muskottiraudan isäntä oli sangen mielistynyt hyvään vaimoonsa, oli hän kuitenkin aina vanhaan tapaansa ikään kuin holhunalainen, ja vaimonsa huvitti häntä suuresti, mutta se olisi kovin kummastuttanut häntä, jos kuka olisi sanonut hänen vaimonsa oikeastaan hoitavan hänen taloansa ja hänen vaimonsa oikeastaan tehneen hänet varakkaaksi mieheksi järkevällä toiminnallaan, hyvällä luonteellaan, tarkkuudellaan ja uutteruudellaan. Siten käy helposti kaikissa elämän suhteissa, niin kuin jokapäiväinen kokemus osoittaa, ettei osata pitää arvossa sellaisia herttaisia luonteita, jotka eivät omista itselleen suurempata ansiota kuin minkä oma ujo käsityksensä myöntää, ja että ulkonaisten eriskummaisuuksien ja vikojen johdosta aletaan pitää vääriä luuloja ihmisistä, joiden sisällinen arvo, jos tarkemmin heitä tutkimme, punastuttaa meitä, kun vertailemme itseämme heihin. Ajatellessansa tunsi herra Britten aina iloa siitä, että oli alentanut itsensä ottamaan Clemencyn vaimoksensa. Clemency oli hänelle alinomaisena todistuksena hänen sydämensä hyvyydestä ja luonteensa taipuvaisuudesta. Ja hän oli miettiessänsä tullut siihen päätökseen, että Clemency oli kunnollisena vaimona. Ainoastaan uusi todistus siitä vanhasta totuudesta, että hyve palkitsee itse itsensä. Herra Britten oli kiinnittänyt huutokaupan kuulutuksen ikkunan karmiin ja pannut kaappiin lukon taakse todistukset vaimonsa senpäiväisestä vaikutuksesta, pitäen koko ajan itseksensä puhetta, kuinka hänen vaimonsa oli taitava asioissa, kun tämä palasi takaisin sen iloisen sanoman kanssa, että molemmat herrat Brit leikkivät pareillaan vaunuvajassa Betsyn hoidossa ja että pikku Clem makasi vuoteellansa aivan kuin kuva. Sitten istuutui hän pieneen pöytään kaatamaan kuppeihin teetä, joka siinä odotti häntä. Vieraskamarissa, jossa he istuivat, oli pieni kaunis ruokakaappi, sisällä sellaisia tavallisia kaluja kuin pulloja ja laseja. Seinäkello, joka kävi minuutilleen, oli juuri 5:30. Kaikki oli oikealla paikallansa ja suurimmalla tarkkuudella kirkastettu ja puhdistettu.
Ensi kertaa saan tänään aikaa istuutua, sanoi rouva Britten, raskasti huohtaen, ikään kuin aikoen siinä istua yöhön asti. Mutta heti nousi hän jälleen jaloilleen ojentamaan miehellensä teetä ja tekemään hänelle voileipää. Kuinka tuo kuulutus vie ajatukseni takaisin entisiin aikoihin, sanoi hän. Vastasi herra Britten, menetellen teekuppinsa kanssa, kun olisi se ollut osteri ja tyhjentäen sen myöskin samalla tavalla. Herra Michael Warden juuri, jatkoi Clemency pudistaen huutokaupan tähden päätään, saattoi minut pois palveluksestani. Mutta hankki sinulle siihen sijaan miehen, sanoi herra Britten. No niinhän tuo teki, vastasi Clemency, ja suuret kiitokset annankin hänelle siitä. Ihminen on tottumuksen orja, virkkoi herra Britten, silmäillen häntä teekuppinsa yli. Minä olin jo niin tottunut sinuun, etten olisi voinut tulla sinutta toimeen. Siten yhdyimme me mieheksi ja vaimoksi. Haha, me kumpikin, kuka olisi sitä uskonut, niinhän se on, vastasi Clemency. Mut kyllä sinä, Ben, teit sinä hyvin. Eihän se mitään ollut, vastasi herra Britten vähän vaateliaan näköisenä. Eihän se mitään ollut, josta maksaisi puhua. Oli se sentään jotain, vastasi hänen vaimonsa hyvin avomielisesti. Musta ainakin on se jotain, ja tulen siitä olemaan sulle aina sangen kiitollinen. Nyt loi hän taas silmänsä kuulutukseen, kun hänen poislähtönsä tuli tietyksi, eikä sitä hyvää tyttöä voinut enää mitenkään saada takaisin. Silloin en voinut olla puhumatta, mitä siitä tiesin, ja tein sen yhtä paljon hänen kuin heidänkin tähtensä. Sinä juttelit siitä jokaiselle, sanoi hänen miehensä. Ja tohtori Jedler, jatkoi Clemency, pannen teekupin pois kädestänsä ja silmäillen yhä edelleen. Miettelijänä huutokaupan kuulutusta ajoi murheissaan ja vihastuneena minut heti pois talostansa. Ei mikään ole minua niin ilahuttanut koko iässäni kuin se, etten silloinkaan edes sanonut hänelle yhtä pahaa sanaa enkä pienintäkään vihamielisyyttä tuntenut itsessäni häntä kohtaan, sillä hän katui sitä tekoansa vilpittömästi jäljestäpäin. Kuinka usein hän on istunut juuri tässä kamarissa ja jutellut minulle, että hän silloin oli sangen pahoillansa siitä. Viimeksi puhui hän siitä eilen sinun poissa ollessasi. Kuinka usein hän on tässä kamarissa puhunut minulle tuntikausia yhtä mittaa. Milloin yhtä, milloin toista, minkä on luullut minua huvittavan, ja kaiken sen on hän tehnyt menneiden aikojen johdosta ja sen tähden, että hän piti minusta. Mutta kuinka saatoit huomata sen? Kysäsi Britten hämmästyneenä siitä, että Clemency tajusi selvään sellaisen totuuden, joka ei hänenkään tutkistelevan järkensä eteen ollut kuin puolimiten paljastunut. Sitä en tiedä, vastasi Clem, puhuen teetänsä saadakseen sitä jäähtymään. En saatte sanoa sitä sulle, vaikka antaisit mulle 100 puntaa palkinnoksi. Ehkä olisi Britten vielä tarkemmin perustellut tätä asiaa, jolle yhtäkkiä olisi huomannut, että paraatiovella seisoi herrasmies huolivaatteissa, viitta hartioilla ja ratsassaappaat jalassa. Hän näytti tarkkaavaisesti kuuntelevan heidän jutteluaan eikä ensinkään olevan kiireisensä keskeyttämään sitä. Clemency nousi pikaisesti ylös istualtaan huomattuansa hänet. Samoin teki herra Britten ja tervehti vierasta. Suvaitsetteko nousta yläkertaan, sir? Siellä on meillä puhtaita kamareita. Kiitoksia, vastasi vieras silmäillen pitkään ja vakaisesti herra Brittenin vaimoa. Enkö saisi astua tähän kamariin? Kyllä kai kun vaan suvaitsette, sir, vastasi Clemency, tehden tervetulottavan liikkeen. Mitä tahdotte, sir? Huutokaupan kuulutus oli vetänyt puoleensa vieraan huomiota ja hän luki sitä paraillaan. Se on kaunis omaisuus, sir, virkkoi herra Britten. Vieras ei vastannut mitään, vaan luettuansa sen, kääntyi siitä pois ja katsoi Clemencyin yhtä tarkkaavaisesti kuin äskenkin. Te kysyitte minulta, sanoi hän, yhä silmäillen Clemencyä. Mitä tahtoisitte, sir? Keskeytti Clemency häntä, luoden myöskin silmänsä hänen. Jos toisitte minulle mukin olutta, sanoi vieras, mennen istumaan pöydän ääreen ikkunan viereen ja sallisitte minun juoda sen täällä atrioimistanne vähääkään häiritsemättä, niin olisin sangen kiitollinen teille. Näin sanoessansa istuutui hän ja alkoi katsella näköalaa. Hän oli ruumiiltansa jäntevä ja vahva, niin kuin mies tavallisesti onkin parhaassa iässänsä. Hänen päivettyneitä kasvojansa himmensi musta pöyheä tukka, ja sitä paitsi oli hänellä myöskin viikset. Saatuaan oluen eteensä, täytti hän sillä lasinsa ja joi siitä iloisesti toivottaen talolle menestystä. Ja pantuaan lasin pois käsistänsä lisäsi, eikö tämä asunto ole aivan uusi? Ei ihan uusi, sir, vastasi Britt. 5-6 vuotta vanha, lisäsi Clemency pannen vahvan koron sanoillensa. Sisään tullessani ottivat korvani, kun olisitte maininneet tohtori Jedleriä, jatkoi vieras. Tämä huutokaupan kuulutus juuri muistuttaa minulle häntä, sillä minä olen sattumalta tullut tuntemaan hänen vaiheitansa, osaksi muiden kautta, osaksi oman silmännäköni mukaan. Elääkö se ukko vielä? Eläähän se, vastasi Clemency. Onko hän paljon muuntunut? Mistä alkaen? Sir, kysäsi Clemency hyvin innokkaasti ja lujasti. Siitä alkaen, kun hänen tyttärensä lähti hänen tykönsä.
Hän on paljon muuntunut siitä pitäen, sanoi Clemens. Hän on kovin vanhentunut eikä ole enää entisen näköinenkään. Mutta nyt luulen hänen elävän jokseenkin tyytyväisenä. Hän on sopinut sisarensa kanssa ja käy usein hänen luonansa. Se teki häneen heti hyvän vaikutuksen. Tyttärensä lähdettyä oli hän alussa sangen alakuloinen, että oli oikein. Sääli nähdä häntä, kun hän käveli ympärinsä ja kirosi maailmaa. Mutta vuoden parin kuluttua tapahtui hänessä niin suuri ja hyvä muutos, että hän alkoi halulla pitää puhetta kadonneesta tyttärestänsä ja kiitellä sitä sekä maailmaakin. Aina jutteli hän kyynelet silmissä, kuinka kaunis ja hyvä hänen tyttärensä oli. Silloin oli hän jo sydämessänsä antanut sille kaikki anteeksi. Samaan aikaan joutui neiti Grace naimisiin. Muistatko sinä sitä Britin? Sen muisti herra Britin vallan hyvin. Hänen toinen tyttärensä on siis naimisissa, virkkoi vieras, ja ollen tuokion ääneti kysäisi, kenen kanssa. Clemency tuli tämän kysymyksen johdosta niin kiihkoon, että oli kaataa teepöydän kumoon. Ettekö sitä ole kuullut, sanoi hän. En suinkaan, mutta minua haluttaisi kuulla, vastasi vieras, täyttäen jälleen lasinsa ja nostaen sen huulilleen. Siitä tulisi pitkä kertomus, jos sen säällisesti kertoilisi, vastasi Clemency, poski vasenta kämmentä vasten ja oikea käsi kyynärpään alla, nyökyttäen päätänsä ja antaen ajatuksensa liidellä läpikuluneen ajan. Siitä tulisi hyvin pitkä kertomus, mutta jutelkaa se nyt hyvin lyhyesti. Pyysi vieras. Jutelkaa hyvin lyhyesti, sanoi Clemency hänen perästänsä, sellaisella miettelijällä tavalla kuin ei olisi muistanutkaan, että toinen häntä kuunteli. Mutta mitä olisi lyhyesti jutellen mainittava? Että he yhdessä murhehtivat häntä ja yhdessä muistelevat häntä kuin kuollutta. Että he olivat hellämieliset häntä kohtaan eivätkä mitään lukeneet hänelle viaksi. Että he koettivat muistuttaa toisillensa, millainen hän oli ja aina löysivät syitä hänen puolustukseksensa. Sen tuntevat kaikki, mutta ei kukaan paremmin kuin minä, siitä olen varma, vakuutti Clemency pyyhkien käsillään silmiensä. No sitten, lisäsi vieras. No sitten, sanoi Clemency jatkaen kertomustansa saman koneelliseen tapaan. Ja asentoansa yhtään muuttamatta menivät he keskenänsä vihdoin naimisiin. Heidän häänsä olivat Marionin syntymäpäivänä, se vuosipäivä on taas huomenna. Heidän häänsä olivat hyvin mutkattomat, mutta onnelliset. Herra Alfred sanoi eräänä iltana, kun he kävelivät vanhassa puutarhassa, Grace, pidämmekö häämme Marionin syntymäpäivänä? Ja niin he tekivätkin. Ovatko he onnellisesti eläneet yhdessä? Kysäsi vieras. Ovat, vastasi Clemens. Kaksi ihmistä ei voi olla onnellisempaa kuin he ovat. Heillä ei ole koskaan ollut muuta murhetta kuin se yksi Marionista. Nyt nosti Clemency päätänsä, ikään kuin olisi yhtäkkiä huomannut, millaisissa suhteissa hän johdatti mieleensä näitä tapauksia, ja katsahti vieraasen. Mutta kun vieraan silmät olivat ikkunaan päin, ja hänen huomionsa kiintyneenä näköalaan, niin alkoi Clemency tehdä pikaisia eleitä miehellensä. Hän osoitti kuulutusta ja väänteli suutansa ikään kuin tahtoen hyvin, innolla tehdä miehensä ymmärrettäväksi jotain sanaa tai lausetta. Mutta kun ei hän päästänyt pienintäkään ääntä ja hänen merkkinsä samoin kuin muutkin eleensä olivat omituista laatua, niin oli herra Briten vaimonsa käsittämättömän käyttäytymisen johdosta joutua hämille. Hän katsahteli tuikasti pöytään, vieraasen, teelusikkoihin, vaimoonsa. Seurasi silmillään tämän kuvahtelua, jossa näkyi kummastus, hämmästys ja neuvottomuus. Kysyi samanlaisilla eleillä, oliko se vieraan omaisuus, joka oli vaarassa, vai oliko hän itse tai hänen vaimonsa vaarassa. Vastasi hänen merkkeihinsä merkeillä, jotka ilmoittivat suurinta levottomuutta ja hämmennystä, katsoi tarkasti hänen huuliensa liikuntoa ja arvaili puoliäänensä puita ja heiniä, vaan ei likipitäenkään mitä Clemency tahtoi sanoa. Clemency huomasi vihdoin tällaisen sananvaihdon turhaksi ja siirrettyään tuoliansa hiljaa likemmälle vierasta istuutui. Sille ja oli katsovinaan maahan, vaikka tuon tuostakin loi terävän silmäyksen vieraasen, odottaen tätä puhumaan hänelle. Pitkään ei hänen tarvinnutkaan odottaa, sillä vieras kysyi heti, ja kuinka kävi sen nuoren naisen sitten, kun se lähti kotoansa. Onko siitä mitä tietoa? Clemency pudisti päätänsä. Olen kuullut, vastasi hän, että tohtori Jedler tietää siitä enemmän kuin muille puhuu. Neiti Grace on saanut kirjeitä sisareltansa, joissa se sanoo voivansa hyvin ja olevansa onnellinen, paljoa onnellisempi kuin olisi voinut olla naimisissa Alfredin kanssa, ja neiti Grace on kirjoittanut hänelle takaisin. Mutta kuinka onkaan, niin kuitenkin ovat hänen elämänsä ja vaiheensa olleet salassa ainakin tähän asti. Niistä ei kukaan ole saanut selvää, mutta yksi ne sentään. Clemency pysähtyi puheessansa. Mitä yksi ne sentään? Kysäisi vieras. Mutta yksi ne sentään mahtanee tuntea, jatkoi Clemency vetäisten nopeasti henkeensä. Kuka se yksi olisi? Kysäisi vieras taaskin. Herra Michael Warden, vastasi Clemency melkein kohdalta kulkkuansa,
ja sanoi nyt miehellensä mitä hän äsken tahtoi ilmoittaa sekä antoi herra Michael Wardenin ymmärtää, että hänet tunnettiin. Te vielä muistatte minut, jatkoi Clemency vavisten mielenliikutuksesta. Nyt juuri huomasin sen. Te muistatte minut siitä saakka, kun olimme yöllä puutarhassa ja minä olin hänen kanssansa. Kyllä muistan, myönsi vieras. Niin, sir, jatkoi Clemency, sen huomasin selvään. Tämä tässä on minun mieheni. Ben, mene heti noutamaan tänne neiti Grace ja herra Alfred. Etsi heidät ylös, jos eivät olisi kotona, ja tuo heidät tänne. Tee se nyt paikalla, malttakaas, sanoi Michael Warden, asettuen levollisesti ovelle Britnin vastaan, mitä aiotte tehdä. Ilmoittaa heille, että olette täällä, sir, vastasi Clemency, taputtaen innoissaan käsiensä. Ilmoittaa heille, että saavat kuulla teidän omalla suullanne puhuvan hänestä. Ilmoittaa heille, ettei hän ole heiltä iäksi kadonnut, vaan tahtoo nyt jälleen tulla kotia, siunaamaan isäänsä ja rakasta sisartansa sekä vanhaa palvelijatartansa minua tätä sanoessa. Löi hän molemmilla käsillään rintoihinsa ja näyttämään kauniita kasvojansa. Mene Ben, mene. Ja taaskin koetti hän työntää miestänsä ovelle, mutta herra Warden seisoi. Yhä vastassa kädet, hajallaan, ei vihaisena vaan surullisena. Ehkä onkin, sanoi Clemency sitten töydäten miehensä ohitse ja tarttuen herra Wardenin viittaan, ehkä onkin Marion jo täällä, eikö hän olekaan kaukana, huomaan sen silmistänne, että hän on täällä. Sallikaa minun nähdä häntä, sir, olkaa hyvä. Minä hoidin häntä pienenä, minä näin hänen kasvavan koko seudun ylpeydeksi ja kaunistukseksi. Minä toivotin hänelle onnea, kun hän tuli herra Alfredin kihlatuksi morsiameksi. Minä koetin varoittaa häntä, kun te houkuttelitte häntä pois kotoa. Minä tiedän, mikä hänen entinen kotinsa oli silloin, kun hän oli sitä elähyttämässä, ja millaiseksi se muuttui hänen lähdettyänsä. Sallikaa minun puhua hänen kanssansa, olkaa hyvä. Vieras katsoi hänen myötätuntoisesti ja melkein ihastuneena, mutta ei näyttänyt pienintäkään myöntymystä hänen pyyntönsä. Hän ei luullakseni tiedä, jatkoi Clemency, kuinka vilpittömästi he ovat antaneet hänelle anteeksi, kuinka sydämellisesti he häntä rakastavat ja mikä ilo heille syntyisi, jos saisivat vielä kerran nähdä häntä. Hän ei ehkä tohdi palata kotiinsa, mutta jos hän saa nähdä minut, niin rohvaistuu hän ehkä. Puhukaa herra Warden, minulle totta, onko hän mukananne? Ei hän ole, vastasi Warden pudistaen päätänsä, mutta Wardenin tällainen käyttäytyminen, hänen musta pukunsa, hänen palaamisensa takaisin näin salaa, ja hänen ilmoituksensa, että hän yhä edelleen aikoi oleksia ulkomailla, selitti kyllä kaikki. Marion oli varmaan kuollut. Warden ei yhtään kieltänyt hänen arvaukseensa, vaan antoi sen olla niin, että Marion oli kuollut. Clemency istuutui, nyökisti kasvonsa pöytää vasten ja alkoi itkeä. Samassa töytäsi sisään vanha harmaapäinen herrasmies melkein hengästyneenä. Häntä puhutti niin kovasti, että oli vaikea äänestä tuntea häntä snitcheyksi. No mitä ihmettä, herra Warden, virkkoi lakimies ja vei hänet heti syrjään. Mistäs nyt tuuli käy? Häntä puhutti niin kovasti, ettei hän voinut jatkaa puhettansa ennen kuin tuokion kuluttua, jolloin hän hiljaa lisäsi, koska te olette täällä. Huonosta suunnasta, luullakseni, vastasi Warden, kunhan olisitte kuullut, mitä äskettäin on tapahtunut, kuinka minua on rukoiltu ja pyydetty. Tekemään mahdottomuuksia, mitä hämmennystä ja murhetta minä tuon mukanani. Kyllä saatan arvata kaikki. Mutta minkä tähden ensinkään tulitte tähän, hyvä ystävä, vastasi Snitchey, minkä tähden tulin tähän, mistä minä tiesin, kuka tätä ravintolaa pitää. Lähetettyäni palvelijani teidän tykönne, poikkesin siksi aikaa tähän sisään, koska tämä oli mulle uusi paikka, ja tällä tutulla seudulla minua huvittaa kaikki uusi niin kuin vanhakin. Sitä paitsi oli tää ulkopuolella kaupunkia, ja minä tahdoin ensin puhua teidän kanssanne, ennen kuin menisin kaupunkiin. Tahdoin tietää, mitä ihmiset musta juttelee, näin käytöksestännekin, että te kyllä tiedätte kaikki. Ja jollette te ois olleet niin surkean varovaiset, niin kaikki olisi jo aikaa sitten tullut minun hallintooni. Mekö varovaiset? Vastasi lakimies. Omasta puolestani sekä Craggs vainajan tätä sanoessaan pudisti herra Snitchey päätänsä ja katsoi. Hattunsa nauhaan kysyn teiltä, herra Warden, onko teillä mitä järjellistä syytä moittia meitä? Teimmehän keskenämme sellaisen sopimuksen, ettei siitä asiasta enää puhuttais, koska se oli sen laatuinen, ettei meidän kaltaisten vähäisten ja ymmärtäväisten miesten minä panin muistooni, mitä itse siinä tilaisuudessa sanoitte sopinut siihen sekautua. Me olimme sitten varovaiset. Kun herra Craggs laskettiin kunnialliseen hautaansa siinä vahvassa vakuutuksessa, lupasin juhlallisesti olla siitä. Ääneti palaamiseni asti, palaisinpa sitten milloin hyväni, keskeytti herra Warden, ja niin olen tehnytkin. Niin kyllä, sir, vastasi Snitchey, mutta sanon vielä kerran, että me myöskin olimme velvoitetut olemaan siitä vaiti. Meitä pakotti äänettömyyteen se velvollisuus, joka meillä oli itseämme kohtaan ja usein klienttejämme kohtaan, joista te olitte yksi, ja se oli meistä pyhempätä kuin mikään.
Meidän ei sopinut tehdä teille kysymyksiini arkalaatuisessa asiassa. Tosin oli mulla siitä omat ajatukseni, mutta ei ole vielä 6 kuukautta kulunut kun tulin tuntemaan totuuden ja sain varmaan tiedon siitä, että se tyttö meni teiltä sivutse suun. Keltä sen tiedon saitte? Kysäisi klientti. Tohtori Jedleriltä itseltään, joka viimeinkin vapaaehtoisesti uskoi sen minulle. Hän yksinään on tuntenut sen asian todellisen laidan monta vuotta. Ja te myöskin tunnette sen nyt, sanoi klientti. Tunnen minäkin sen nyt, sir, vastasi Snitchey, ja tiedän myöskin sen tulevan huomenillalla ilmoitettavaksi hänen sisarelleen. He ovat luvanneet julaista sen hänelle. Mutta nyt ehkä suotte mulle sen kunnian, että tulette kanssani meille, koskee oma kotinne teitä odota, vaan kuitenkin lienee parasta, että nautimme päivällisen tässä ja menemme meille. Vasta illalla, sillä vaikka olettekin niin muuntunut, että minäkin olisin voinut mennä ohitsenne tuntematta teitä, te saatatte kuitenkin tulla tunnetuksi ja joutua jälleen sellaisiin puliin, jossa ennenkin olitte täällä. Tässä on erinomaisen hyvä ruokailla ja sitä paitsi on tää teidän omalla maallannekin. Minä Craggs vainaan kanssa kävin myöskin toisinaan tässä ruualla ja aina oli se sangen hyvästi laitettua, mutta herra Craggs, tätä sanoessaan ummisti herra Snitchey, silmiensä päätti elämänsä juoksun liian aikaiseen. Suokaa anteeksi, etten suruanne surkutellut, virkkoi herra Warden silittää kädellään otsaansa, mutta minä kävelen nykyään kuin unessa. Minulla ei ole mieleni oikein koossa, herra Craggs, niin ikävää on minustakin, ettei meillä ole enää herra Craggsia. Tätä sanoessaan katsoi hän Clemensiin ja näytti olevansa yhtä mieltä Benin kanssa, joka juuri lohdutti vaimoansa. Herra Craggsille ei elossa pysyminen ollutkaan niin helppoa, vaikka paha sanoa sitä, kuin hänen tieteisoppinsa. Sen käsitti olevan, huomautti Snitchey, sillä muutenhan olisi hän vielä meidän parissamme. Hänen kuolemansa teki minulle suuren vahingon. Hän oli minun oikea käteni, oikea jalkani, oikea korvani ja oikea silmäni, hän sama herra Craggs. Olen hänettä nyt kuin halvattu. Hän testamentasi oman osuutensa asiatoimistamme rouva Craggsille, tämän asiantoimittajille, uskotuille, miehille ja valtuusmiehille, mutta kuitenkin pitää asioimishuoneemme yhä aina hänen nimeänsä. Minä koetan välisti, aivan kuin lapsi, kuvitella mielessäni hänen vielä elävän. Ja vielä aina puhun minä omasta puolestani sekä Craggsin, sen vainajan, sen kuolleen puolesta, niin kuin itsekin lienette jo huomanneet, selitti hyväsydäminen asianajaja, löyhyttäen nenäliinansa. Michael Warden, joka yhä aina silmäili Clemensia, kääntyi nyt Snitcheyn puoleen, kun tämän puhe päättyi ja kuiskasi hänelle jotain korvaan. Kuinka se koski hänen mielensä, sanoi Snitchey pudistaen päätänsä. Niin, hän oli kovin mieltynyt Marioniin, virkkoi Briten, ja Marion myöskin piti paljon hänestä. Se kaunis Marion, se Marion raukka, rauhoitu rouvaseni, olethan nyt ainakin naimisissa, niin kuin itsekin tiedät. Clemensi huokaili ainoastaan, pudistellen päätänsä. Älkää olko millännekään, vaan odottakaa huomispäivää, sanoi lakimies lempeästi. Ei huomispäivä voi herättää kuolleita eloon, vastasi Clemensi nyyhkiä. Ei suinkaan, sillä muutenhan se toimittaisi minullekin Craggsini takaisin, sanoi lakimies, mutta se voi tuoda muassansa rauhoittavia tietoja ja lohdutusta. Odottakaa huomenta. Clemensi tarttui hänen ojennettuun käteensä ja vastasi tahtovansa niin tehdä, ja Britten, joka kaiken aikaa oli ollut sangen alakuloinen. Vaimonsa epätoivon tähden, sillä se oli samaa kuin olisivat asiat olleet epätoivoisella kannalla, sanoi sen olevan oikein. Herra Snitchey ja Michael Warden menivät sitten yläkertaan ja alkoivat siellä keskenänsä jutella, mutta niin varovasti, ettei sieltä kuulunut, erittäinkin kun päivällistä valmistettaessa keittiössä. Lautaset rämisivät, paistipannu tirisi, kastakepannu porisi ja paistivarras piti heikkoa yhden äänistä. Rätinää, joka välisti muuttui kovaksi paukkeeksi, kun olisi sille mitä pahaa tapahtunut. Seuraava päivä oli hyvin kirkas ja rauhallinen, eikä syksyn värit esiytyneet. Missään kauniimpina kuin vanhassa puutarhassa, tohtorin asunnolla. Monen talviyön lumi oli ennättänyt sulaa sieltä, monen kesän lakastuneet lehdet olivat kuhisseet siellä sitten Marionin lähdön. Nurmi oli taas vihantana asuinrakennuksen, punaisten rappujen ympärillä puut loivat siihen synkkiä ja vaihettelevaisia varjoinsa. Maisema oli hiljainen ja levollinen, samoin kuin ennenkin aina. Mutta missä oli Marion? Ei täällä, ei täällä. Hän olisi nyt näyttänyt kodissansa vieraammalta, kuin tämä vanha koti oli näyttänyt hänen siitä lähdettyänsä. Hänen mielipaikallansa puutarhassa istui nyt vallasnainen, jonka sydämestä hän ei hetkeksikään ollut lähtenyt, jonka uskollisessa muistissa hän, eli muuttumatonna ja nuorellisena, lupaavana ja toiveita antavana, jonka rakkautta häneen ei kukaan toinen olisi voinut saada osaksensa, ja tämä vallasnainen oli nyt äiti, pieni. Armas tyttärensä leikitteli hänen vieressänsä, ja jonka suloisessa suussa nytkin juuri oli Marionin nimi. Tuon kadonneen tytön sielu katseli ulos tämän vallasnaisen silmistä,
Gracen hänen sisarensa silmistä, joka istui miehensä kanssa vanhassa puutarhassa häidensä vuosipäivänä. Tämä päivä oli myöskin hänen miehensä ja Marionin syntymäpäivä. Gracen miehestä ei ollut tullut mitään suurta. Hän ei ollut rikas. Hän ei ollut unhottanut nuoruutensa tapauksia eikä ystäviä. Hän ei ollut toteuttanut mitään vanhan tohtorin ennustuksista, mutta käymällä ahkerasti ja kärsiväisesti, vaikka kenenkään tietämättä tekemässä köyhille hyvää heidän asunnoissansa, valvomalla heidän tautivuoteidensa ääressä, tutustumalla joka päivä siihen lempeyteen ja hyvän tahtoisuuteen, jota on runsaasti maailman syrjäteillä, ei köyhyyden raskaiden jalkojen poljettavana, vaan sen jäljistä kimpoiliasti nousevana. Ja sen tien kaunisteena oli hän vuosi vuodelta oppinut yhä paremmin tuntemaan vanhan luulonsa oikeaksi. Vaikka hänen elämänkäytöksensä oli huomaamatonta ja yksinäistä, oli se kuitenkin osoittanut hänelle ihmistä. Vieläkin usein, samoin kuin muinaisaikaan, seurustelevan tietämättänsä enkelien kanssa ja mitättömimpienkin, jopa semmoistenkin, jotka ovat epämiellyttävän vastenluontoisen näköisiä ja ryysyissä tulevan huoli. Puutteiden ja vaivojen kautta ikään kuin uudestaan luoduiksi ja muuttuvan sädekehäisiksi enkeleiksi. Hän lienee elänyt vanhalla taistelukentällä ylevämpää tarkoitusta varten kuin se olisi ollut, jos hän väsymättä olisi koettanut päästä eteenpäin kunnianhimon kilpakentällä, ja hän oli onnellinen, kun hänellä oli vaimona rakas Gracensä. Mutta Marion, oliko hän Marionin unhottanut? Vaikka tämä aika siitä lähteen on kyllä joutuin kiiruhtanut, sanoi hän, he puhuivat juuri. Siitä yöstä, jolloin hän palasi ulkomaalta, tuntuu se meistä kuitenkin sangen pitkältä. Me emme laske sitä vuosien, vaan sisällisten muutostemme ja tapaustemme jälkeen. Ja kuitenkin on meillä vuosia laskettavana siitä pitää, jolloin Marion oli meidän tykönämme, vastasi Grace. 6 kertaa, tämä kerta on 6, olemme Marionin syntymäpäivänä istuneet tässä ja puhuneet keskenämme hänen onnellisesta palauksestansa, jota niin hartaasti olemme ikävöineet ja toivoneet, vaan joka on jäänyt niin pitkän päälle. Ah, milloinhan se tapahtuu, milloinhan se tapahtuu. Hänen miehensä silmäili häntä tarkkaavaisesti, sillä hänen silmiinsä tulivat kyyneleet ja kohentuen likemmäksi häntä virkkoi, mutta sanoikinhan Mario, sinulle, rakkaani, siinä jäähyväiskirjeessään, jonka jätti pöydällesi ja jota usein aina luet, että vuosia on kuluva, ennen kuin hän takaisin palajaa. Eikö sanonut niin? Grace otti kirjeen poveltansa, suuteli sitä ja vastasi, sanoi, että hän tänä väliaikana, olkoonpa se, kuinka onnellinen hyvänsä, kuitenkin aina odottaa sitä aikaa, jolloin kohtaatte jälleen toisenne ja silloin ilmoittaa sulle kaikki, ja että hän pyytää sua toivossa ja luottamuksessa tekemään samoin. Eikö siinä kirjassa ollut niin, rakkani, niinhän siinä oli, vastasi Grace, ja sitä on hän sanonut kaikissa muissakin kirjeissänsä, jotka sittemmin on sinulle kirjoittanut. Paitsi viimeisessä, jonka sain muutama kuukausi takaperin ja jossa hän puhui sinusta, sanoin sun tietävän jotain, jonka minä saisin tietää tänä iltana. Hän katsoi aurinkoon päin, joka alkoi mennä maillensa, ja sanoi, että se oli määrätty tapahtuma auringon laskun aikaan. Alfred, jatkoi Grace, pannen vakaisesti kätensä hänen olkapäälleen. Tässä kirjeessä, tässä vanhassa kirjeessä, jota olet nähnyt minun usein lukevan, on sellaista, jota en koskaan ole sinulle ilmoittanut. Mutta nyt tänä iltana, kun aurinko kohta laskee ja meidän elämämme lupaa tulla yhtä tyveneksi ja rauhalliseksi kuin tämä katoava päivä, en voi pitempään salata sitä sinulta. Mitä on se sitten, Armaani, lähteissänsä kotoa kirjoitti Marion minulle tähän, että sinä uskoit hänet minun hoitooni ja suojelukseeni, vaan että hän nyt jättää siihen sinut itsesi. Hän rukoili ja pyysi minua sen rakkauden kautta, joka minussa on hänen ja joka minussa on sinun, että en hyljäisi sinun rakkauttasi, jonka esineeksi sinä hänen luulaksensa, ja hän sanoi olevansa siitä. Varmakin tulisit ottamaan minut, niin pian kuin hänen tähtensä haavoittunut sydämesi paranisi, vaan että päinvastoin mielistyisin siihen ja osoittaisin sulle samanlaista rakkautta takaisin, ja tekisit minut jälleen reippaaksi onnelliseksi mieheksi. Eikö sanonut myöskin niin? Hänen tarkoituksenansa oli tehdä minut onnelliseksi ja kunnioitetuksi sinun rakkaudessasi, vastasi Grace suljettuna miehensä syliin. Kuule nyt, Armaani, sanoi Alfred. Ei, ole vaan paikallasi, ja hän painoi vaimonsa päätä rintaansa vasten. Tiedän kyllä, minkä tähden et ole ilmoittanut minulle sitä osaa kirjeestäsi ennen kuin nyt. Tiedän, minkä tähden ei mitään sellaista ole tullut julki sanoissasi eikä silmäyksissäsi koko aikana. Tiedän, minkä tähden minun oli vaikeaa saada Gracea vaimokseni, vaikka hän oli minulle niin uskollinen ystävä. Ja sen tietäessäni tiedän myöskin, kuinka sanomattoman suuressa arvossa pidän hänet, joka juuri on sylissäni. Ja kuinka suuresti minun tulee kiittää Jumalata siitä aarteesta, jonka on minulle antanut. Grace itki, vaan ei surusta, ja Alfred painoi häntä sydäntänsä vasten. Hetkisen kuluttua loi hän silmänsä lapseen, joka istui heidän jalkainsa vieressä ja leikitteli korin kanssa,
joka oli täynnä kukkia. Sitten huomautti hän Gracelle, kuinka aurinko oli ruskeankeltainen ja ikään kuin kullattu. Alfred, sanoi Grace, nostaen yhtäkkiä päätänsä, aurinko tekee juuri laskuansa. Ethän liene unhottanut sitä, joka minun piti saada tietää ennen sen laskemista. Sun piti saada tietää Marionin vaiheet, rakkaani, vastasi hän. Ja tarkoin, virkkoi Grace. Mitään ei enää pitänyt jäädä salaan, sellainenhan oli lupauksesi. Niin oli, vastasi hän, ja kaikki ennen auringon laskua Marionin syntymäpäivänä, ja nyt se jo alenee alenemistansa. Alfred kiersi kätensä ympäri hänen vyötäisiänsä ja katsoen vakaasti. Hänen silmiinsä vastasi, ei niitä sen tähden ole pidetty sinulta näin kauan salassa, että minä saisin ne nyt vihdoin ilmoittaa sulle, oma Graceni. Sinä saat kuulla ne toisen suusta. Toisenko suusta, virkkoi Grace hiljaan. Niin, minä tunnen sinun mielesi lujaksi, minä tiedän kuinka sinä olet. Vahva, ettei sua tarvitse edeltäkäsin valmistaa niitä kuulemaan. Totta sanoit, rakkaani, että se hetki on tullut. Niin se onkin. Sanon nyt ainoastaan, että olet tarpeeksi vahva kestämään koetusta, äkkihämmästystä, odottamatonta kohtausta, niin sanantuoja tulee tuossa paikassa. Mikä sanantuoja, kysäsi hän, ja mitä tietoja tuo hän? Minua on kielletty enempää puhumasta, vastasi hän, katsoen yhä vakavasti Graceen. Luuletko ymmärtäväsi minua? Minä pelkään ymmärtää, vastasi Grace. Vaikka Alfredin katsanto oli vakava, näkyi kuitenkin hänen kasvoissansa mielenliikutusta, ja se peljätti Gracea. Painaen kasvonsa taaskin miehensä rintaa vasten, pyysi tämä vavisten häntä viipymään vielä hetkisen. Rohkeutta, rakkaani. Niin pian kuin luulet olevasi tarpeeksi vahva ottamaan vastaan sanantuojan, tulee se paikalla. Aurinko laskeutuu juuri tänä Marionin syntymäpäivänä. Rohkeutta, rohkeutta, Grace. Tämä nosti päätänsä ja katsoen Alfrediin sanoi olevansa valmis. Kun hän seisoi siinä ja seurasi silmillään miestänsä, joka meni sanantuojaa hakemaan, oli hän kasvoiltansa. Aivan kuin Marion, viimeisiä aikoja kotona ollessansa, joka oli hyvin ihmeellistä nähdä. Alfred otti lapsen mukaansa, vaan hän kutsui sen takaisin. Se oli hänen kadonneen sisarensa niminen, ja painoi sen rintansa vasten. Mutta päästyään pois äitinsä sylistä, juoksi tämä pieni olento jälleen isänsä perästä, ja Grace jäi yksin. Hän ei tietänyt, mitä hän pelkäsi ja mitä hän toivoi, mutta hän seisoi liikkumatta samassa paikassa, katsoen etehisen rapuihin päin, joista miehensä oli mennyt tohtorin asuntoon. Mutta kuka se on, joka astui esiin sen pimennosta ja seisattui kynnykselle? Mikä nainen, jonka valkoista leninkiä iltatuuli liehuttaa ja jolla on pää hänen isänsä rintaa vasten, sekä tämä häntä hellästi syleilee? Ai jumalani, onko se näky, joka nyt irtautui hänen isänsä sylistä ja kovasti äännähtäen sekä käsiensä taputtaen? Riensi häntä kohti ja sitten hillittömän rakkauden valtaamana vaipui hänen syliinsä. Ai Marion, Marion, oma sisareni, sydämeni rakkain, mikä sanomaton onni ja ilo, että jälleen kohtaamme toisemme. Se ei ollut mikään unikuva, eikä myöskään hänen toivonsa tai pelkonsa kuvaama haire näky, vaan Marion itse, rakas Marion. Hän oli niin kaunis, niin onnellinen, niin puhdistunut murheissa ja koetuksissa sekä niin ylevänsuloinen, että kun laskeutuva aurinko loi viimeisen kultasäteensä hänen kasvoillensa, häntä olisi luullut enkeliksi, joka pyhälle asialle oli tullut tänne maan päälle. Painaen itseänsä sisartansa vasten, joka oli jälleen istuutunut paikallensa, kumartuen hänen ylitsensä. Hymyilen kyynelet silmissä, langeten polvilleen hänen eteensä, halailen häntä molemmilla käsillään, luomatta silmiään pois hänestä otsallansa laskeutuvan auringon hohde, ja ympärillänsä rauhallisen illan tyyneys katkaisi Marion vihdoin äänettömyyden. Hänen äänensä oli sangen levollinen, selvä, viehättävä ja lempeä, tähän hetkeen hyvin soveltuva. Grace, kun tää vielä oli mun rakas kotini, joksi se nytkin taas tulee, älä rakkaani. Ai Marion, että kuulen taas sun puhuvaa. Hän ei alussa voinut kestää sisarensa äänen vaikutusta. Hän rakasti sisartansa niin suuresti. Grace, kun tää oli mun rakas kotini, joksi se nytkin taas tulee, rakastin minä häntä kaikesta sielustani. Minä rakastin häntä enemmän kuin mitään. Olisin ollut valmis kuolemaan hänen puolestansa, vaikka olin niin nuori. Sydämeni salaisuudessa en hetkeksikään halveksinut hänen rakkauttansa. Päinvastoin pidin sen kaikkea muuta kalliimpana, vaikka siitä on jo niin pitkä aika, joka ainiaksi on jäänyt selkämme taakse, ja kaikki sen kautta on kokonaan muuttunut, en kuitenkaan voinut kärsiä, että sinä, joka myöskin pidit sangen suuressa arvossa hänen rakkautensa, luulisit minun olevan siitä välinpitämättömän. Kuinka hellästi rakastin häntä sinäkin yönä, jolloin lähdin kotoa. Hänen sisarensa ainoastaan silmäili häntä ja piti hänestä kiinni, mutta hän oli tietämättänsä, jatkoi Marion lempeästi hymyillen, valloittanut toisen sydämen, ennen kuin minä tiesinkään itselläni olevan sydäntä hänelle antaa. Ja se toinen
sydän, sinun sydämesi, sisareni, oli niin hellä myöskin minua kohtaan, oli niin ylevä ja itsensä kieltävä, että se koetti tukahuttaa oman rakkautensa ja salata sen kaikilta, mutta minä sen kuitenkin näin. Ei kenenkään toisen silmiä tarkistanut niin syvä kiitollisuuden ja hellyyden tunne. Minä näin sinun sydämesi uhraavan itsensä minun tähteni. Minä tiesin, millaisen taistelun se oli kestänyt. Minä tunsin, kuinka suuren ja verrattoman arvoinen se oli hänelle, ja että hän itsekin tulisi sen heti huomaamaan, kun vaan voisi olla minua rakastamatta. Minä tunsin oman velvollisuuteni sitä kohtaan, sillä olihan minulla sen ylevät esimerkit joka päivä silmieni edessä. Mitä sinä olit tehnyt minulle, sen tiesin minäkin voivani sinulle tehdä, kun vaan tahdoin. En koskaan laskenut päätäni päänalaiselle rukoilematta kyynelet silmissä itselleni voimaa siihen. En koskaan käynyt levolle ajattelematta, mitä Alfred sanoi sinä päivänä, jolloin meistä erosi. Hän sanoi voittoja saatavan joka päivä taistelevissa sydämissä, joiden voittojen rinnalla taistelukentällä saadut eivät ole niin mitään. Ja sinun esimerkistäsi tiesin minä sen olevan totta. Mitä enemmän ajattelin sitä suurta kestäväisyyttä, joka sellaisessa taistelussa tarvittiin, ja jota huomaamaton rakkaus yksinään jaksoi pitää voimassa, sitä helpommalta alkoi minusta näyttää aikeeni toteuttaminen. Ja hän, joka tuntee kaikkien sydämet ja tietää myöskin sen, ettei minun sydämessäni ole mitään mielikarvautta eikä katumusta, vaan pelkkää onnellisuutta, auttoi minua tekemään sen päätöksen, etten koskaan tahdo tulla Alfredin vaimoksi. Hän sai olla minun veljeni ja sinun miehesi, jos sen yrityksen kautta, jonka ajoin tehdä asiat sille kannalle kääntyisivät. Mutta minä itse, vaikka rakastinkin häntä aivan sydämestäni, en koskaan tahtonut tulla hänen vaimoksensa. Oi Marion, minä koetin teeskennellä itseäni välinpitämättömäksi hänestä, näin sanoessansa painoi hän sisarensa kasvoja, omia kasvojansa vasten, mutta se oli sangen vaikeaa ja sinä puolustit aina uskollisesti häntä. Minä koin ilmoittaa sinulle päätöstäni, mutta sinä et tahtonut kuulla minua etkä ymmärtää minua. Hänen tulopäivänsä läheni lähenemistään. Minä tiesin, että se yritys oli tehtävä ennen kuin hän minut kohtaisi, sillä sitten olisi se mahdotonta. Minä tiesin, että yksi ainoa suuri tuska, jonka yhdellä kerralla kärsimme, vapahtaa meidät pitkällisestä tuskallisuudesta. Minä tiesin, että silloin juuri, jos hyljään teidät, kaikki tulee käymään niin kuin on käynytkin, ja me molemmat tulemme niin onnellisiksi kuin nyt olemme. Minä kirjoitin hyvälle Martta-tätille, että hän antaisi minulle pakopaikan tykönänsä, mutta silloin vielä en ilmoittanut hänelle asioitani kuin vähäisen. Ja hän myöntyi hyvän tahtoisesti pyyntööni, minun kamppaillessani siitä yrityksestä, joka oli aikeenani itseni kanssa sekä sen rakkauden kanssa, joka minussa oli sinun ja kotoon. Tuli herra Warden sattumalta meidän taloon ja jäi vähäksi aikaa meidän seurakumppaniksemme. Se juuri on tehnytkin minulle viime vuosina levottomuutta, virkkoi hänen sisarensa, tulen kalpeaksi kuin ruumis. Sinä et rakastanut häntä, mutta kuitenkin menit hänen kanssansa naimisiin, että Alfred naisi minut. Hän oli silloin, jatkoi Marion, vetäen sisartansa likemmäksi lähtemäisillään salaisesti pois pitkäksi ajaksi. Meidän talosta mentyänsä kirjoitti hän minulle, jolloin selitti suoraan asentonsa ja toiveensa sekä tarjosi minulle kätensä. Hän sanoi huomanneensa, ettei Alfredin tulo tekisi minua onnelliseksi. Hän lienee luullut, ettei minun sydämeni ollut yhtään sidottu Alfrediin. Tai myöskin, että mä olin häntä rakastanut, vaan sitten kylmettynyt häneen, mutta minä tahdoin tulla sinun silmissäsi kokonaan hukkaan joutuneeksi Alfredilta. Toivottomasti hukkaan joutuneeksi, aivan kuolleeksi hänelle. Ymmärrätkö nyt minua, rakkaani? Hänen sisarensa silmäili häntä tarkkaavaisesti ja näytti epäilevän. Minä kohtasin sitten herra Wardenin ja luotin hänen rehellisyyteensä. Minä ilmoitin hänelle salaisuuteni samana iltana, jolloin lähdin hänen kanssansa täältä. Hän on myös kätkenytkin sen. Ymmärrätkö nyt minua, rakkaani? Grace katsoi hajamielisesti häneen, ikään kuin ei olisi kuullutkaan hänen puhettansa. Rakas sisareni, jatkoi Marion, kokoa nyt ajatuksesi hetkiseksi ja kuule minua. Älä katso niin oudosti minuun. On maita, joissa ne, jotka tahtovat valalla luopua sopimattomasta taipumuksesta tai vastustaa valtavaa sydämensä tunnetta ja voittaa sen, vetäytyvät toivottomaan yksinäisyyteen eroten ainiaksi koko maailmasta, maailmallisesta rakkaudesta ja maailmallisista toiveista. Kun naiset tekevät siten, ottavat he itsellensä nimen, joka myöskin sinusta ja minusta on niin kallis. He kutsuvat toisiansa sisariksi, mutta on semmoisiakin linkun sisaria, jotka vapaassa, avarassa maailmassa, avoimen taivaan alla pauhuisimmilla paikoilla ja keskellä hiilon touhua, jota he rakastavat ja jossa he itsekin ovat, voidakseen kukin osaltansa vaikuttaa jotain hyvää, oppivat saman kuin nuo toiset erillään maailmasta, jotka sydän terveenä ja nuorena vielä avoimena onnellisuudelle ja vielä kykenevänä sitä nauttimaan, voivat sanoa, taistelu loppui jo aikaa sitten, voitto on voitettu ja semmoisia juuri olen minäkin, ymmärräthän nyt minut. Yhä edelleen silmäili Grace häntä,
mitään vastaamatta. Oi Grace, rakas Grace, sanoi Marion, sulkien häntä vielä hellemmin syliinsä, josta hän niin kauan oli ollut poissa, jollet sinä olisi onnellinen puoliso ja äiti, jollei mulla olisi tätä pientä Kaimaa, jollei Alfred, hyvä veljeni, olisi sinun rakas miehesi, niin mistä olisin saanut kaiken sen ilon, jonka nyt tunnen sydämessäni? Millainen olin täältä lähteissäni, sellainen olen palatessanikin. Sydämeni ei ole tuntenut mitään toista rakkautta, enkä siis rakkaudetta ole kellekään antanutkaan itseäni. Olen vielä neidellinen sisaresi, naimaton ja kihlaamaton. Olen vielä entinen, rakas Marionisi, joka rakastaa sinua ainoastansa eikä ketään muita. Nyt ymmärsi hän sisarensa puheen, hänen kasvonsa tulivat jälleen ennelleen. Hän alkoi nyyhkiä ja vaipuen Marionin kaulaan itki ja hyväili tätä kuin lapsi. Sitten kun heidän mielensä vähän asettui, huomasivat he tohtorin, hänen sisarensa Martta tätin ja Alfredin seisovan heidän vieressänsä. Tämä on ikävä päivä minulle, sanoi Martta täti, hymyillen silmät vesissä ja syleillen veljensä tyttäriä sillä tehdessäni. Teidät onnellisiksi jään rakkaasta seurakumppanistani, ja mitä voisittekaan antaa minulle korvaukseksi Marionin sijaan? Kääntyneen veljen, sanoi tohtori. Sehän nyt olisi jotain, se vastasi Martta täti sellaisessa farsissa kuin... No, älä nyt sano siten, virkkoi tohtori katuvaisesta. Joutaahan tuo olla sanomatta, vastasi Martta täti, mutta sangen ikävältä se vaan tuntuu minusta. En ensinkään ymmärrä, miten voin elää nyt ilman Marionia, koska olimme yhdessä jo kokonaista 6 vuotta. Voittehan tulla meidän luoksemme asumaan, vastasi tohtori. Siitä saat olla huoletta, ettei täällä enää kiistellä. Tai myöskin voi täti mennä naimisiin, sanoi Alfred. Sepä ei olisikaan mikään huono tuuma, vastasi Martta täti, jos saisin ne kaupat tehdä herra Mikael Wardenin kanssa, joka, kuulen minä, on tullut takaisin ja poissa ollessansa kaikin puolin parantunut. Mutta kun olen tuntenut hänet pienestä pitäen, enkä enää ollut mikään nuori, hänen lapsena ollessaankaan, niin tuskin hän minusta näin vanhana huolinee. Sen tähden pitää minun tehdä päätös muuttaa Marionin tykö, kun hän joutuu naimisiin, eikä siihen. Pitkiä aikoja lienekään, mut niin kauan pitänee mun olla yksinäni, niin kuin ennenkin. Mitäs veli sanoo siihen? Mun teki mieleni sanoa, että maailma on kokonaan naurettava ja ei siinä ole nimeksikään vakaisuutta, vastasi vanha tohtori Parka. Vaikka sinä, Antoni, ottaisit 20 todistajaa avuksesi, ei sentään sua kukaan uskoisi, sellaiset silmät kuin sulla on. Se on maailma, joka on täynnä sydämiä, sanoi tohtori syleillen nuorempaa tytärtänsä. Ja ojentaen kätensä myöskin Gracea syleilemään, kun eivät sisaret eronneet toisistansa, ja on vakainen maailma kaikkine hulluuksinensa. Minun hulluuteni. Yhteen luettuna, joka yksinään olisi ollut riittävä hukuttamaan koko maan. Se on maailma, jossa ei aurinko koskaan nouse näkemättä siinä tuhansittain verettömiä taisteluita, jotka ovat paljoa ylhäisemmät taistelukentän viheliäisyyttä ja hävityksiä. On maailma, jota meidän pitää varovasti arvostella, sillä se on täynnä pyhiä salaisuuksia eikä kukaan muu kuin sen luoja itse tiedä, mitä hänen vähäpätöisimmänkin kuvansa kuoren alla liikkuu. Suinkaan ei kova kynäni miellyttäisi teitä paremmin, jos koettaisin kuvailla ja esittää teille sitä ihastusta, joka valtasi tämän perheen, kun se nyt pitkän ajan hajallaan oltuansa vihdoin pääsi taas yhteen. En siis tahdokaan seurata tohtoria, kun hän nöyrästi koetti kertoilla mitä. Kaikkia murheita hänellä oli ollut sitten Marionin katoamisen, enkä selittää, kuinka vakaiseksi hän oli huomannut maailman, koska siinä vaikka syvälläkin. Ihmisten sydänten pohjalla näkymättömissä kuitenkin on rakkautta. En myöskään rupea kertoilemaan, kuinka sellainen vähäpätöinen asia kuin pienen ykkösen puuttuminen hänen suurista laskuistaan oli kokonaan lannistanut hänen mielensä. Enkä myöskään kuinka hänen sisarensa, jota hänen epätoivonsa kovin säälitti jo ajoissa, vaikka vähitellen oli tehnyt hänelle tutuksi hänen tyttärensä asian todellisen laidan. Ja sitten vienyt hänet kadonneen tyttärensä tykö, antaen hänen silmäillä tämän ylevämielisten salaisuuksien läpi. En myöskään tahdo kertoilla, kuinka Alfred Heathfield samoin sai siitä asiasta tiedon viimeisen vuoden kuluessa ja kuinka Marion kohtasi hänet, ja siinä tilaisuudessa lupasi antaa Gracelle myöskin siitä tiedon aivan omalla suullansa ensi syntymäpäivänsä iltana. Suokaa anteeksi, tohtori, sanoi herra Snitchie. Katsoin sisälle puutarhaan, saanko tulla sinne? Odottamatta vastausta kysymykseensä astui hän suoraan Marionin luokse ja sangen mielissään suuteli tämän kättä. Jos herra Craggs olisi vielä elossa, hyvä neiti Marion, sanoi herra Snitchie, niin varmaan tämä tapaus häntä suuresti huvittaisi. Se osoittaisi hänelle, näettekös herra Alfred, ettei elämä ylimalkaan olekaan. Niin helppoa, ettei se sietäisi kaikkea helpotusta, mitä sille voimme antaa. Mutta herra Craggs oli mies, joka kärsi vastaväitteitä. Hänen mielensä oli aina avoin toisen vakuutuksille. Jospa se vieläkin olisi avoin vakuutuksille, niin mutta tämä on heikkoutta, rouva Snitchie, enkelini, hänen näin sanottuansa. Tirkisti rouvasnainen oven takaa, nyt olet vanhojen ystävien seurassa. Toivotettuaan näille onnea.
vei rouva Snitchey miehensä syrjää, mutta nyt hiukan herra Snitchey, sanoi hän, minussa ei ole se luontaista, että tahtoisin pöyhötellä kuolleiden tomua, ei suinkaan, enkelin. Vastasi hänen miehensä, ja herra Craggs on, niin enkelini hän on kuollut, sanoi Snitchey, mutta tahdon kuitenkin kysyä sinulta, jatkoi hänen vaimonsa, muistatko vielä sitä tanssi-iltaa? Minä ainoastaan kysyn, jos muistat. Jos muistisi ei ole kokonaan kadonnut, etkä enää tahdo pysyä entisessä sokeudessasi, niin pyydän sinua yhdistämään tämän tilaisuuden sen illan kanssa ja miettimään, kuinka silloin pyysin ja rukoilin sinua polvillani polvillasiko enkelini, keskeytti herra Snitchey. Niin kyllä, vastasi rouva Snitchey varmasti, tiedäthän sen itse parhaiten, kuinka silloin rukoilin sinua polvillani kavahtamaan sitä miestä, huomaamaan millaiset silmät hänellä on. Ja nyt pyydän sinua sanomaan minulle, enkö ollut oikeassa ja eikö hänellä. Siinä tilaisuudessa ollut salaisuuksia, joita hän ei kellekään ilmaissut. Kuules rouvaseni, kuiskasi miehensä hänelle, etkö koskaan ole huomannut mitään minun silmissäni. En, vastasi rouva Snitchey töykeästi. Siitä et voi hyvitellä itseäsi. Ja kuitenkin sattui meillä kummallakin olemaan sinä iltana sama salaisuus, jota emme tahtoneet kellekään ilmaista, sillä se koski meidän asiatoimiamme, ja me olimme molemmat samasta syystä siitä ääneti. Mitä vähemmin, siis tästä lähteen puhut sellaista sitä parempi. Ota nyt tästä oppia, että vastedes osaat silmilläsi tehdä viisaampia ja rakasmielisempiä havainnoita. Neiti Marion, olen tuonut mukanani yhden vanhan ystävänne. Tule rouvaseni. Samassa tuli siihen hiljaa Clemency, esiliina silmillä, ja miehensä seuraamana, joka oli sangen alakuloinen, sillä hän ajatteli, että jos hänen vaimonsa antoi surun tuolla tavalla vallata mieltänsä, muskottiraudastakin tuli kohta loppu. No rouva, mikäs teillä on? Sanoi lakimies, pidätellen Marionia, joka tahtoi mennä Clemencyä vastaan. Mikäkö minulla on? Virkkoi Clemency, kun hän samassa nosti silmiänsä, kummastuneen ja närkästyneen näköisenä jommoiselle mielelle. Myöskin herra Brittenin kova ärjähtäminen oli pannut hänet, ja näki edessään Marionin kauni. Kasvot, jotka vielä olivat hänellä elävässä muistissa, niin seisoi hän hetkisen ikään kuin hölmistyneenä. Vaan alkoi sitten nauraa, nyyhkiä, itkeä, pitää kovaa ääntä ja syleillä Marionia. Päästettyänsä hänet vihdoin sylistänsä lankesi Clemency rouva Snitcheyn suureksi harmiksi. Herra Snitcheyn kaulaan ja syleili häntä, lankesi tohtorin kaulaan ja syleili häntä. Lankesi herra Brittenin kaulaan ja syleili häntä, vaan sitten pani Clemency esiliinan silmillensä ja alkoi syleillä itseänsä, sillä emävika rupesi häntä vaivaamaan. Herra Snitcheyn jälkeen oli eräs vieras tullut puutarhaan ja seisonut syrjässä portin vieressä kenenkään huomaamatta. Sillä jokaisen huomio oli Clemency raukkaan kääntyneenä, ettei kellään ollut sitä mulle taholle lainata. Eikä vieras näyttänyt tahtovankaan tulla huomatuksi, vaan seisoi siinä yksinään, katsoen maahan. Hänen kasvoillansa oli synkkämielisyyden ilmausta, vaikka kyllä hän oli hyvin kauniin näköinen herrasmies, joka oli sitäkin merkittävämpää, kun kaikki olivat tässä onnellisia ja iloisella mielellä. Kuitenkin oli Martta-täti tarkalla silmällään huomannut vieraan ja lähti heti sitä puhuttelemaan. Hän meni Marionin luokse, joka seisoi siinä lähellä sisarensa ja pienen kaimansa kanssa ja kuiskasi jotain Marionin korvaan. Tämä säpsähti ja näytti kovin hämmästyvän, mutta tointui kuitenkin heti ja meni Martta tätin kanssa suoraan levollisena vieraan luokse ja alkoi sille jutella. Herra Britten, sanoi lakimies, pistäen kätensä taskuun ja vetäen sieltä kartoitetun paperin, saan toivottaa teille onnea. Nyt olette yksinänne sen vapaatalon oikea omistaja, josta teidän on tähän asti pitänyt maksaa voura, ja jossa teillä on ollut oikeudellinen ravintola eli virvoituspaikka nimeltä Muskottirauta. Teidän vaimonne joutui minun klienttini Mikael Wardenin kautta kodittomaksi. Nyt antaa hän vaimollenne toisen kodin sen sijaan. Saan ilokseni eräänä päivänä huudattaa sen oikeudessa teidän nimellenne. Tekeekö se mitä haittaa huudatuksessa Sir, jos nimeä ja kylttiä vähän muuttaa? Kysees Britten. Ei pienintäkään, vastasi lakimies. No sitten pyydän teitä, sanoi Britten, ojentaen luovutuskirjan takaisin hänelle, lisäämään sen nimeen sanat ja sormistin, jos tahdotte olla niin hyvä. Minä maalautan ne molemmat mietesanat vieraskamarini seinälle vaimoni muotokuvan sijaan, joka tähän asti on ollut siellä. Ja sallikaa minun, sanoi yksi heidän takaansa, se oli vieras Mikael Ward. Sallikaa minun myöskin käyttää hyväkseni teidän mietesanojanne. Herra Heathfield ja tohtori Jedler, minä olin tehdä teille kummallekin suuren loukkauksen. Vaan ettei niin tapahtunut, se ei ole minun ansioni. En suinkaan tarkoita sitä, että olen nyt 6 vuotta viisaampi tai parempi kuin olin, mutta kuitenkin olen sillä ajalla tullut tuntemaan millaisia omantunnon nuhteet ovat. En voi esittää mitään syytä, jonka tähden teidän tulisi olla minun vioistani välinpitämättömät, minä olen väärinkäyttänyt tämän talon vieraanvaraisuutta, mutta olen myöskin huomannut vikani häpeällä, joka ei koskaan lähde mielestäni, kuitenkin tohdin siitä toivoa.
hyötyäkin eräältä, hän katsahti Marioniin, jolta heti pyysin nöyrästi. Anteeksi, kun huomasin hänen korkean arvonsa ja oman halpuuteni. Muutaman päivän kuluessa lähden ainiaksi pois tältä tienolta. Pyydän teitä suomaan minulle kaikki anteeksi, kohtele muita niin kuin tahdot muiden itseäsi kohtelemaan. Unhota ja anna anteeksi. Aika, jolta sain lopun tätä kertomusta ja jonka kanssa olen ilokseni saanut olla tuttu lähes 5/4 vuotta, jutteli minulle kevyesti nojautuneena viikatettaan vasten, ettei Michael Warden uudestaan enää lähtenytkään ulkomaalle eikä myynyt taloansakaan, vaan muutti siihen jälleen asumaan ja eli siinä kohtuullista vieraanvaraista elämää vaimonsa kanssa, joka oli koko seudun ylpeys ja kaunistus ja jonka nimi oli Marion, mutta koska olen huomannut ajan toisinaan seoittavan tapauksia keskenään, niin en todellakaan tiedä, kuinka luotettava hänen jutelmansa on. Kiitos, että kuuntelit Charles Dickensin elämäntaistelun loppuun saakka. Tarinan aikana olemme saaneet kurkistaa David Copperfieldin elämän moniin haasteisiin ja kasvuun. Dickensin teos muistuttaa meitä siitä, että elämäntaistelut eivät ole koskaan yksinkertaisia, mutta ne voivat johtaa meitä kohti suurempaa ymmärrystä ja itseemme. Toivottavasti tämä kertomus herätti ajatuksia ja tunteita. Älä unohda tilata kanavaa, jotta et missaa seuraavia äänikirjoja. Nähdään taas.